Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie. Noniin, halo? Okei. Näkyykö nyt? Kuuluuko nyt? Näkyykö ja kuuluuko nyt? Ää. Eli te näette nyt mun kuva. Mä en näe teidän viestejä. Okei, te näette mut. Mitä vittua tää vittuilee mulle? Mitä vittua täällä tapahtuu? Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Räjähtävä itsenäisyyspäivän alku kyllä. Mä en näe oikeesti tätä kuvaa itse täällä. Ei vitsi, mitä täällä tapahtuu? Mä koitan nyt jotain säätää tässä, muuten mä en pysty rentoutumaan, mutta hei, oikein hyvää itsenäisyyspäivää täältä Videospacein toimituksesta. Kyllä se näyttää se livenä olevan sitten, että mä en tiedä. Okei, kyllä nyt mä näen. Okei, nyt mä näen. No niin, tää meni ihan vituiksi heti alussa. Ei se mitään, nyt on aika alkaa kunnolla lähettämään kyllä. Joo. Tosiaan siis mikrofoni tipahti, sit mä aloin säätää sitä ja sitten mä epähuomiossa irrotin tosta ton verkkopiuhan ja sit nettiyhteys katkesi ja sen jälkeen se valittaa, että mun striimiavain on viallinen tossa ja sit mä otan mitä vittua. No niin. Mutta nyt sitten itse asiaan ja hyvää itsenäisyyspäivää. Tervetuloa Videospacein viralliselle itsenäisyyspäivän vastaanotolle ja 1985 vuoden elokuvien huippujännittävään finaaliosuuteen sitten. Eli tossa te näette listan niistä leffoista, mitä siellä katsojat on aikaisemmin jo äänestänyt tolle listalle, ja näköjään Niko äänestää sinne Rocky 4. Rocky 4 on kyllä kovassa huudossa, mutta käytetään termiä Rocky IV tuolla sitten. Elikkä vähän niin kuin nyt sitten kaljaakin siitä avataan sitten. Onko viskivarasto täydellinen? Mulla on kuulkaas tänään sitten tämmönen korkkaamaton Finlandia vodkapullo tässä, että eiköhän tällä sitten päästä juhlatunnelmille sitten kyllä noin niin. Joo, kyllä. Joo, mä korjaan vielä top-listalla siihen Rocky 4, niin vaihdetaan sinne Rocky IV:hen sitten 10 lisää sitten, niin niin saadaan puntit tasan sitten. Eli Rocky 4 on tasan kommandon kanssa sitten. Oi. Joo, tänään puhutaan meidän Rocky 4 sitten kyllä. Se on aivan taattua kyllä. Joo. Nami maiskis. Nyt mä unohdin mä kaikessa tässä hötäkässä unohdin tehdä lantrinkia siihen sit, mutta mun täytyy varmaan mennä tekemään sitten tohon lantrinkia. Mutta hei, kiitos tosiaan niinku, kiitoksia sinne ja toivottavasti tää korvaa viskiä sit vähän. Ja mulla oli muuten synttärit oli tossa tiistaina. Semmosia on
kuulumisia on tässä ollut tässä. Mulla on yleensä samoihin aikoihin, kun on itsenäisyyspäivä on sitten. Joten sen kunniaksi piti ostaa kuohari, mutta unohdin, mutta onneksi nyt sattuu olevaan Videospace champagnea sitten tässä tarjolla kyllä. Nimoshi on ollut jäsenenä 26 kuukautta, tukijäsenä Moron Nimoshi ja jäsenenä Tutipunti 67 kuukautta. Ja homma vaan jatkuu kyllä. 30 vuotta tuli tauteen. Onnea. Niin joo, kyllä, 30 vuotta minä täytin kyllä sitten ja luonnon champagnella juhlitaan sitten ja 172 ihmistä tykkää, tai siis katsoo, kohta tykkää 172 ihmistä. Painakaa sitä tykkää nappia tosiaan joo. Painakaa tykkään nappia ja nyt on ihan sikana filmejä. Mulla oli tarkoitus, että mä olisin käynyt 2 kertaa, olisi ollut vielä 2 lähetystä, mutta siitä alkaa kuule vuosi loppuun tässä, niin mä ajattelin, että vedetään 1 rykäsyä sitten tää loppuun asti sitten tossa. Ville Linnan juhliin. Vittuako mä siepaskassa tein, täällä on paljon hauskempaa on tässä. Näissä juhlissa on paljon hauskempaa. Ensimmäinen shotti votua siitä sitten nyt mulla on tässä, hei tästähän tuli vielä hyvä lasille. Oi. Finlandia vodka, siitä juodaan. Jep. Noniin. Sitten illan ohjelmana tosiaan on siis, mulla on ihan sikana leffoja, käydään ne läpi. Sitten on Video Corner ja Sex Corner sekä uutisia segmentti sitten, että tässä tulee olemaan kiireinen ilta. Ja tosiaan ne, jotka kattelee samana Linnan juhlia, niin voi raportoida sieltä, että kuka taas veti handuun siinä sitten tervetullessa. Ja Seppo Sakari äänestää 10 eurolla kommandoa ja se on 94. Eli tässä listalla on tosiaan ne Commando, Rocky 4, To Live and Die in LA, Pale Rider, Come and See. Miksei tää muuten scrollaa nyt tää lista? Sen pitää scrollata, mutta ei se scrollaa. Oi vittu. No niin, nyt se scrollaa. No niin. Fright Night, Breakfast Club, Back to the Future, Rambo 2, Fletch, Moving Violations, Phenomena ja Police Academy 2, Reanimaattori ja Red Sonja ja sitten on vielä Demonsia ja sitten on Day of the Dead ja Tegonies on siellä vielä ja Quiet Earth ja tietysti Amerikan Ninja. Monesta näistä puhutaan tänään sitten, että mä oon jättänyt monet näistä parhaimmista viimeiseksi sitten kyllä. Kiitos Seppo Sakari hyvästä itsenäisyyspäivän toivottelusta. Hyvää onnea, paljon oloja Suomia sitten Matikan kanssa, Viinaa ja Ville. Mikä on Matikka? Matikan kanssa. Joo. En kato Linnan juhlia, vaan lähden saunaan, Ville väliä. Muista pitää kaiutin siellä päällä sitten, joo. Kuolemanottelu ei todellakaan tullut vuonna 85, se tuli paljon myöhemmin sitten jo. Jep, okei. Oliko mulla mitään muuta ilmoitusluontoista asiaa tässä? Ei varmaan. Ensi viikolla muistaakseni on aikatauluttanut siihen videopörssiin sitten jo, että se tulee vähän nopeasti verrattuna tohon, mutta siinä on jäänyt monta välistä, niin kyllä siellä puhuttavaa riittää sitten. Mä vähän oon fiksailut videopörssi.com-sivua sitten, tänään lisäsin viimeiset muutokset sinne, että siinä käytettävyyttä parannettu ja kaikkea bugeja korjaltu siinä sitten kyllä. Joo. Kuoleman katse. Ihme muuten, kun kuoleman katse ei ole tuossa listalla. Kukaan ei ole äänestänyt kuoleman katsetta. Se on kyllä... Bondi on aina Bondi. Joo. Tuo oli kyllä jännä toi Stream Key-valitus tossa, mikä siihen tuli. Yes. Uno Epsaniassa. Siitä taidettiin puhua... Oliko se kesällä, kun alkusyksystä mä puhuin Uno Epsaniassa. Ai satana, se oli kyllä... Satana, että se oli hyvä. Jumalauta. Kyllä mä tykkään kuoleman katseessa. Siinä on nostalgiaa kyllä. Nostalgista meininkiä siinä sitten. Mutta hei, mennään nyt oikeasti. Mulla on paljon tässä puhuttavaa teille, niin mennään nyt äkkiä, niin aloitetaan tää kyseinen listan läpikäynti. Elikkä ensimmäisenä tässä on mulla
Naapurissa kummittelee, eli Steve Minerin ohjaama elokuva, ja katsojien pyynnöstä nyt sitten hyvä, kun muistutitte mua viime lähetyksestä, eli nyt siinä lukee USA:n ensi-ilta 30.10.86. Okei, se on näköjään 85 tullut väärä päivämäärä siihen, mutta antaa se nyt olla. Ja Suomessa sitten vasta 25.9.1987, eli Suomeen tuli aika lailla paljon myöhemmin, ja tää oli semmonen leffa, mistä mun piti puhua jo silloin viime lähetyksessä, mutta siinä oli joku hässäkkä siinä, että mä en vaan, se jäi Halloweenin lähetyksestä pois kokonaan kyllä. Tää naapurissa kummittelee, mutta ei se mitään, nyt me voidaan siitä puhua sitten. Jumalauta, Ville Komonen heittää matikka on Janne Hölmö, joka kerää elokuva. No niin hyvä, tämä asia. Matikalle myös terveisiä sieltä kyllä sitten. Ja jumalauta, Jip 81, 20 € ja Kommandolle ääni, perkele, Kommando voittoon nyt suu kyllä, karamba, ai baby. Naapurissa kumitee. Se olisi kyllä hyvä Van Damme remake. Mutta hei, tämän katsoin tosiaan Halloweenia varten uudestaan, ja katsoin tästä Arrow-videon tästä tämmöisestä Superboxista sitten, missä on kaikki House-elokuvat. Mutta tässä William Katt näyttelee tämmöistä Roger Cobb-nimistä kirjailijaa, jonka lapsi on hävinnyt sillä lailla, että se niinku muka hukkuu, mutta se hävisi sieltä uima-altaasta. Niillä on semmoinen iso, hieno talo siinä sitten, ja se on ollut vitu stressaantunut tällä. Ja sit se palaa takaisin tänne kotikartanoonsa siinä sitten. Mä en muista kauanko siinä oli mennyt aikaa. Mutta sitten käykin selvää, että naapurissa kummittelee sitten, että siellä on niinku outoja asioita tapahtuu, ja esimerkiksi peilin läpi tulee monstereita, vaatekomerista tulee monstereita, ja täällä naapuri on vähän weirdo. Se on se, mä en tiedä kuka sen näyttelijän nimeä on, se on se sama semmoinen pulskajätkä, mikä näyttelee muun muassa tuossa Michael Jacksonin Black or White musiikkivideossa. Niin se näyttelee sitä naapuria tässä. No, käy sitten ilmi, että tosiaankin, itse asiassa mä en tiedä miksi naapurissa kummittelee, sehän niin kuin on sen omassa kämpässä, missä tässä kummittelee, mutta en mä tiedä, ehkä toi on paljon parempi jos siinä on lisätty toi naapurissa nimi sitten. Niin. Mutta sitten tosiaan niin se alkaa sitten itse niin kuin hommaa semmoisia laitteita, että ne saa niin kuin niitä haamuja kiinni. Ja lopulta se alkaa tajuaan, että siellä talossa on joku, mikä on vienyt sen pojan sinne. Ja tää on aika mielikuvituksekas elokuva sillä lailla, että se menee peilistä niin kuin sen toiseen niin kuin, en mä tiedä, haamuulottuvuuteen, joku tämmönen. Ja siellä on kaikkea tämmöisiä creatureita, ihan hyvin tehty, ja en nyt muista kuka oli tässä erikoistehoste tekijä, mutta niin kun, aika vakuuttavaa jälkeä on kyllä tässä tehty. Älkää kattoko sitä Future-filmin DVDtä, se on ihan sikapaskalla kuvalla. Tässä on tosi hyvä kuva tässä Arrow-video, mutta tässä on tää siisti, ikoninen kansi kyllä tässä tuossa filmissä. Ja tää oli aikamoinen hitti, siis semmonen yllättäjä sleeper-hitti aikanaan, elikkä tää sai jatko-osa. Mä en nyt ulkoon muista, mitä se tienasi siinä sitten, mutta niin kuitenkin oli hyvä hitti, ja ihmisten varmaankin juuri vielä niin kuin löysi yleisönsä vielä paremmin sitten tällainen kotivideolla. Ja mä veikkaan, että tää kansi on ollut se asia, mikä on tosiaan ehkä niin kuin nostanut sen niin kuin tämmöistä prestige-arvoa sitten tää. Ja vielä Suomessa tää hieno nimi, Naapurissa kummittelee. Naapurissa pummittelee, se voisi olla vielä paremmin sitten kyllä. Ja tosiaan House sai sitten paitsi sen toisen jatko-osan, niin sitten se sai ton kolmasosan, mikä ei oikeastaan edes ole yhtään samaa. Ja sitten aika paskan nelososan sinne. Mutta odotan innolla, että pääsen sitten oliko se nyt sitten periaatteessa seuraavana vuonna sitten, vai 87 sitten, niin kun se tuli se kakkonen sitten, niin ehkä niin odotan innolla, että pääsen sen näkemään, mutta muistaakseni se oli ehkä vähän vielä komediallisempi. Itse asiassa se taisi olla muuten aika paska. Eikö se mennyt sinne villiin länteen siinä sitten? Mutta anyway, tää on ihan hauska koktaili tämmösiä niin kuin erikoistehostetemppuja ja ihan hyviä, muutama ihan hyvä jumpscarekin ja pari ihan hyvää tehostettakin. Niin kyllä mä annan tälle 3,5 tähteä, ja tää oli vähän parempi kuin mitä mä muistan. Se oli muuten Georg Wendt, mikä mä puhuin siitä, se pullukka äijä kyllä.
omassa kämpässä kummittelee siellä ja sanoo katsoja, että onko Hausen jatko-osat mistään kotoisin? Mun mielestä 2 oli, nyt kun mä rupesin ajattelemaan, niin se olikin ihan paska. Ja 3 on, no itse asiassa 3 on aika jees, mutta se ei ole mun mielestä yhtään niin kuin naapurissa kummittelee filmi. Ja 4 muistaakseni oli aika paska kyllä. Mutta Death Wish 3, pasifistien suosikkileffa, sanoo Mikko Heinonen, ja on siinä täysin oikeassa kyllä sitten, joo. Siinä ensimmäinen, miltä se tuntui, aletaan vähän venyttelee lihaksia tässä niin kuin epäonnisen tietokonesekoilun jälkeen sitten. Chatissa kummittelee. Miten sä tarkoitat? Eikä siellä taas joku tekninen häiriö. Mä en enää kestä yhtäkään teknistä häiriöä kyllä. Joo. Cheers, eli terve... Niin joo, Cheersista se äijä on tuttu kyllä. Ja sen nimi oli tosiaan, mä just tuossa bongasin sen, niin se oli se. No, George joku, Cheers George kyllä. No niin, tää on muuten aika hyvä Sprite ja toi Vinlandia votu. Ihan ok. Ei suotta hyvä, niin kuin eräs tuttavani tapaa sanomaan. Toka oli huomattavasti komediallisempi ja enemmän koko perheen leffa, melko skeida. Niin taisi olla jo. Nyt kun aloin miettiä niitä. George Wendt oli avaruusboltsissa kyllä, joo. Okei. Ja 4 oli tosi paska. Mitähän linnanjuhlien boolissa on? Mä veikkaan, että siellä on Suomi-viinaa tai pirtua. Joo, se House 3 oli horror show, mutta siinä näyttelee Lance Henriksen ja sitten nyt muistikatkos taas, mutta Blade Runnerista toi äijä toi. Nyt on aivokatkos. Se, mikä on kaikissa filmeissä, kova jätkä toi. Kyllä siellä nyt joku katsojista tietää se heti. Äättö tässä. Richard Papen tässä. Mikä se nyt on se? Brian. Joo, ei ollut Harrison Ford, vaan Brian James. Mikä on Ville lempi joulukauhuleffa? Kyllä mä sanoisin varmaan, että kyllä varmaan on varmaan Black Christmas sitten. Ei Silent Night, Deadly Night, ei sekään huono. Fenomena vittu saatana, no niin vittu saatana, Ville Komonen heittää Fenomenalle rahaa. Kukahan paljon eikö se Fenomena ollut siellä aika peräteloilla sitten? Toivottavasti Fenomena kasvaa sieltä 12, eli se on siinä hyvin sandwichattu 2 samankaltaisen pöljäkomedian välissä, eli Movie Violations, eli autokoulun apuluokka ja sitten Police Academy 2. Poliisiopisto 2. Oletteko koskaan nähnyt Poliisiopisto 2 elokuva? Mä veikkaan, että kukaan Suomen television katsella ei ole koskaan nähnyt Poliisiopisto 2 elokuvaa. Oliko Gremlins 1 ainakin joululeffa, mutta kyllähän, oliko Gremlins 2 myös jouluna? Mä en yhtäkkiä muista. Eilen illalla odottiin Liviä, kuten hokosi, että olikin vasta perjantai. Can't help you, man. No niin, seuraavaan elokuvaan sitten sieltä meikäläisen aiheesta, ja tää oli myös, mä jälleen kerran mokasin taas tässä. Tää oli tarkoitus olla kans Halloweenin lähetyksessä. Elikkä siitä. Blood Symbol. Coenin veljesten aivan loistava debyyttielokuva. Elikkä tämä on niinku hyvin yksinkertainen murhamysteeri, eli aviomies, jota näyttelee Dan Hedaya, pyytää sitten semmoista hunsvottiäijää, mikä työskentelee sen baarissa, niin murhaamaan hänen vaimonsa sitten, koska hän epäilee, se hunsvottiäijä pettää sen kanssa, ja sitten se palkkaa sitten palkkamurhaajaa sitten tappaa semmoisen seriffiäijä, se oli se, saakeli, nyt taas on vähän aikaa kun katsoin tämän, mutta kuitenkin, murhamysteeriä, kaikkien jännittävää tapahtuu ja erittäin hyvät musiikit ja hienosti kuvattu elokuva kyllä. Erittäin tunnelmaikas elokuva. Ja oon nähnyt tämän monta kertaa ja aina tää jotenkin tuntuu, että se vähän niin kuin paranee kyllä
joka kerralla, silloin joskus aikana Aaton kanssa Aatolla katsottiin se VHS ja kaikki oli sillä vähän, että aika paska. Mutta Tutti Puntti heittää 5 euroa. Onko ikinä tullut Lance Henriksen live Back to the Future? Häh? Ei ole tullut. Mä oon luvannut sitä monta kertaa, mutta ei ole tullut. Mutta se olisi kyllä mä luin sen kirjan kyllä. Mutta joo. Niin kuin sanottu, mä en kauheasti tykännyt tästä silloin aluksi, mutta olin ihan killi ja en tiennyt mistään mitään, mutta varsinkin tästä nyt kun 4K:lta katsoo, niin ymmärtää kuinka niin kun hienosti on kuvattu ja kameraa käytetty ja kaikkien väriä ja tunnelmaa ja erityisesti se niin kuin se pienon pimpottaa, pieno musiikki, mikä tässä on, mitä on tosi hallitusti käytetty tässä, niin saa oikein selkäpiit ja karmimaa sitten kyllä. Joo, ei todellakaan yhtään huono Coenin veljesten aloitus. Ja tämä on vähän tämmöinen vakavampi elokuva, vähän niin kuin toi No Country for Old Men. Mutta kyllä se mun mielestä on vielä parempi se No Country for Old Men, mutta tämä on uskomaton startti. Ja kun ottaa huomioon, että aika komediallisia filmejä nämä veljeskaksikko on tehnyt, niin tämä on siinä mielessä aika uniikki kyllä heidän filmografiastaan. Ja se pitää sanoa, että mullahan on joskus oli se VHS, mutta se oli niin paskassa kunnossa, ettei sillä tehnyt kyllä yhtään mitään. Heitin sen roskiin saakeli. Mutta pitkästä aikaa ostin sitten tämän Criterion 4K, eikä todellakaan pettynyt siihen. Että suosittelen ehdottomasti kaikille, jotka tykkäävät film noir-elokuvista. Ja mä en edes tykkää kauheasti film noir-trillereistä. Silti tää on aika hyvä. 4 tähteä annan kyllä Blood Simple, ihan helposti kyllä. Tää on 85 vuoden leffa, kyllä. Ja siinähän lukee päivämäärät, koska se tuli, niin siellä näköjään lukee, että 18.1.85. Suomessa tuli vasta sitten 27.11.87, että pari vuotta oli viivettä tässä, että se tuli. Mutta ihme kyllä, että näin pienen profiilin leffa niin tuli Suomessa kuitenkin ensi ilta. Se on positiivista kyllä. Onko parempi kuin Uno armeijassa? Kyllä se oli parempi kuin Uno armeijassa. Joo, no niin. Joo, kato Tutipunti, en tajunnut että niin kuin Back to the Future oli äänestys. Joo, okei. Okay. Joo, hei, Back to the Future ansaitsee kyllä enemmänkin olla korkeammalla tuolla listalla, ihan taatusti kyllä. Ja siis hei, nyt mä en tiedä, onko mä kiittänyt, mutta siis kaikkia tämän vuoden varrella niin kun, siis tätä listaa niin kun supportanuita ihmisiä haluan kiittää, että siellä on aika kovia listoja. Ja muistakaa, että tämähän resetoitu siinä ikävästi siinä yhdessä kohtaa. Oliko se nyt sitten tokan lähetyksen jälkeen, kun I fucked up. Mutta hyvin se lista on kuitenkin karttunut sitten kyllä. Ja tuntematon sotilas listoille sanoo Ghost Dog ja Damn Straight Man. Tänään puhutaan tuntemattomasta sotilaasta, minkä moni varmaan arvasi tosta tämän videon kansikuvasta kyllä. Kaikki, ketkä nyt katsoo Linnan juhlia, voisi tykätä ja tilata Villen kanava. Kyllä! Ne kaikki, jotka nyt katselee Linnan juhlia. Mä veikkaan kyllä, että mulla on enemmän katsojia kuin Linnan juhlilla. Nyt on 203 katsoja. Mä syön hatullisen paskaa, jos Ylellä on mukaan enemmän katsojia, jossain vittu Linnan juhlilla. Ei taatusti ole. Ei taatusti ole. Isot kiitokset varsinkin, kun pystyy Ville kysymään elokuvista. No, ole hyvä. Se on vähän tämän chatin idea, mutta huomatkaa, että mä en pysty millään kaikkiin reagoimaan kyllä. Samman sanota känni päällä. Eilinen tää päivä. Aivan sama känni päällä. Ja muuten hei Samvanille vielä kiitokset, kun lainas Aleksi Mäkelä boksia. Oottehan te kaikki kattonut kotimaisen elokuvan viikko, nämä kaikki 3 videoa sitten. Niin jos ette ole kattonut, niin tämän jälkeen muistakaa katsoa sitten. Ja hei, talvisota-elokuva, niin siis mä oon nähnyt sen joskus ihan kille. Mä en ole pitkään aikaan nähnyt sitä. Odotan innolla vuotta 88, tai siis 2008, niin sitä ainakin viimeistään pitää katsoa se kyllä. Joo, hei painakaa tykkään nappia, mennään eteenpäin. Ja seuraavaksi onkin sitten uutta matskua. Tätä en katsonut viime lähetystä varten, mutta ai. Lamberto Bava. Jumalauta. Lamberto Bavan filmi.
Demons. Ja mulla on muuten toi vihko tuolla yläkerrassa, että mä luen sitä. Mun oli tarkoitus lukea se tässä, mutta se on ollut 2 viikkoa siellä, enkä mä lukenut sitä. Se on siinä sängyn vieressä. Mutta anyways, Lamberto Bavan ohjaama elokuva ja Dario Argenton tuottama elokuva, joka on kuvattu itse asiassa Länsi-Saksassa. Oliko se Kööpenhaminassa? Ei Kööpenhaminassa, kun Frankfurtissa. No anyway, kuitenkin Saksassa kuvattu tämä elokuva. Ja tässä on joukko nuoria, jotka sitten menevät. Semmoinen muija saa mysteerisen elokuvalipun, mikä tässä on muuten replika siitä tässä mun hienossa Arrow-videon Demons-paketissa. Se saa tämmöisen Metropol-elokuvalipun ja siellä pyörii tämmönen uutuuselokuva, mistä kukaan ei tiedä mitään. Ja elokuvan aikana sitten tämmönen zombi- tai demonivirus alkaa sitten leviää. Se ensin tarttuu sitä yhtä muijaa, Gerettaa, niin siitä semmoista demonimaskista. Ja sitten sen naama alkaa paisua ja siitä tulee semmoinen visvasyylä, mistä roiskuu visvaa ympäriinsä. Ja sitten se alkaa jahtaa toisia ihmisiä. Aina kun se tappaa jonkun, niin kuten zombiet, nämä demonit monistuu. Kyllä. Ihan sikahyvä siis. Niin tää on ihan mahtava leffa. Siis tässä ei ole mitään järkeä tässä juonessa, ja tässä on hirveän tämmöisiä abstrakteja juttuja, niin kuin kummallisia ideoita ja tällä. Siinä siis ne on siellä elokuvateatterisalissa, ja yksi muija kaatuu sitä kankaan läpi, ja sitten se muuttuu demoniksi siinä edessä. Ja sitten on semmoinen kohtaus, missä naamoja hakataan yhteen niin, että kun ne suutelee, niin se hieroo niiden naamoja yhteen, niitä iho repee. Ja sitten on semmoisia, siis tässä on helvetissä splatteria. Lopussa se ajaa moottoripyörällä siellä elokuvasalissa ja samurai-miekalla tappaa demoneita. Ja sitten yhtäkkiä niin kuin helikopteri tippuu sieltä katosta, elokuvateatterin katosta. Ja sitten yksi demoni kuolee siihen, että helikopterin ne propellit leikkaa siltä. Oliko se pää halki tai pää irti tällä. Tämä on siis ihan splatter-elokuva sanan varsinaisen merkityksessä. Ja mä muistan joskus Ossilla mä näin tämän ekan kerran. Ei Ossin Los Angelesille, vaan meidän kaveri Ossilla. Mä ajattelin, siis vittu, miksi mä oon näin hyvä elokuva? Miksei mun anneta näin hyvää elokuvaa? Miksi tätä Suomessa julkaistu ikinä? No, kuten kuvastakin näkee, niin tätä ei ole ikinä julkaistu Suomessa missään formaatissa, mistä mä olisin ainakaan kuullut kyllä. Ja USAssa mä oon pistänyt kysymysmerkki tuohon. Mä oon ihan 100 varma, että tää on esitetty USAssa elokuvissa, koska tässä Arrowin paketissa on kuitenkin, täällä on US Theatrical Cut. Täällä no siinä on Demons 1 ja 2, mutta sitten siinä oli vaihtoehtona katsoa US Theatrical Cut. Se voi olla just näitä tämmösiä, tiedätkö, 42nd Street, niin kuin näitä, tiedätkö, pienissä teattereissa esitettynä semmosia pieniä julkaisuja, niin siitä ei sitten ole jäänyt sellaista virallista rekordia siinä sitten, mutta siis ehdottomasti äärettömän älytön filmi, siis todella villi elokuva. Ja siis niin on ihan mun mielestä keskeisiä teoksia, jos puhutaan italialaisista splatter-elokuvista, niin tää ehdottomasti kannattaa kaikkien katsoa kyllä. Ei tuu pettymään kyllä. Eka oli joskus Netflixissä kyllä. Ai löytyy joskus Netflixistä, okei. Tai nyt tällä hetkellä, joo, okei. Kannattaa katsoa, jos ette ole katsonut, niin ehdottomasti suosittelen kyllä tätä. Mä annan helpot 4 tähteä annan tälle kyllä jo. Mutta niin kun, älkää nyt odottako mitään semmoista niin kun, kauhean koherenttia elokuvaa, vaan niin kun, tää on niin tämmönen splatterihenkinen vuoristorata kyllä. Ja siis nimenomaan semmonen niin hauskanpito-elokuva, varmaan just omiaan siis sillä, että jos on jätkäporukka tai muijaporukka tai porukka, missä on sekä että, ja siinä vähän istutaan iltaa ja juodaan pari ölppää, niin siinä sitten varmasti aika menee kuin siivillä sitten kyllä. Vai onko joku eri mieltä? Onko jonkun mielestä, että niin tämä on ihan vitun paska elokuva? Mä haluaisin kuulla tämän, mä haluaisin kuulla teidän mielipiteet tästä. Oletteko nähnyt? Jos ette ole nähnyt, kirjoittakaa muistiinpanoihin, että tämä pitää katsoa kyllä. Joo. Mitäs mieltä Ville oli, kun Netflix osti Warner Brosin? No ensinnäkään tämä kauppahan ei ole mitenkään
niin kuin kirkossa kuulutettu. Siis se on niin iso kauppa, 82 miljardia dollaria, että se vaatii jopa niin kuin ton kongressin hyväksynnän. Siinä voi tulla monta mutkaa matkaa vielä. Mutta todennäköistä on, että se kyllä toteutuu sitten. Niin siinä oli Paramounttikin oli valittanut jostain epärehellisestä tarjouskaupasta jotain semmoista, niin se varmaankin toteutuu, mutta siinä voi kestää oikeasti vuosikausi. Ja nopeimmillaankin se menee, niin kuin ainakin vuosi menee siihen, että se toteutuu sitten. Mutta sä kysyt, mitä mieltä on, niin ei kauhean hyvää mieltä, nimittäin Netflix ei ole tunnettu siitä, että se kauhean hyvin niin kuin kohtelisi elokuvateattereita, eli ne tekee jonkun leffa ja se on tyyliin 2 viikkoa jossain pienessä levityksessä ja sitten se menee suoraan suoratoistoon. Ja se ei todellakaan ole mun mielestä hyvä asia, jos ne hallitsee sitten niin kuin, näinkin isoa filmikatalogia. En osaa sanoa paljonko Warner Brosilla on filmikatalogissa elokuvia, mutta voisin kuvitella, että ihan vitusti. Ja eikö sinne ole kauppaan kuulunut myös HBO myös? Niin, sit voisin odottaa, että HBO ja Netflix yhdistyy sitten hyvinkin nopeasti sen jälkeen sitten. Joo. Mitä se tarkoittaa sitten fyysiselle medialle? No se onkin mielenkiintoinen juttu, koska sehän periaatteessa Warner Bros. Itse ei levitä näitä fyysisen median levyjä, että se on semmoinen firma kuin SDC, jolla on niin kuin myös Universali ja oliko niillä Disneynkin filmit, niin kuin, se on sellainen iso kattojärjestö. Ja siis ne pistää paljon kamaa pihalla ja siis niin kuin, ne on paljon muutakin kuin pelkkää fyysistä mediaa, niin kuin just jotain vitu ruohonleikkureita ja semmoista, niin mä en nyt yhtäkkiä usko, että ne niin kuin alkaa muuttaa sitä kauheasti ainakaan. En tiedä. Warnerin mutta se olisi niin kuin, musta vähän tuntuu, että niin kuin joku tämmönen Netflixi, niin ei niitä varmaan kauheasti kiinnosta tämmönen niin kuin fyysinen media. Siis, että niin kuin suuntaan tai toiseen. Että niin kuin, se on varmaan niille ihan sama. Myydäänkö vielä leffoja Blu-raylla tai 4K:na? En mä tiedä. Ei mulla kristallipalloa, mutta niin vois kuvitella, että se ei ole. Mä niin näkisin enemmänkin, että siis niitä kiinnostaa nimenomaan toi elokuvateatteritoiminta. Ja siis se back-katalogi kyllä. Mutta niin kuin, ja siis HBO. Siis kun yleensä isot yritykset toimii niin, että ne ostaa niin kuin vitu isolla rahalla kilpailijan pois. Niin mä veikkaisin, että toi HBO ja sitten niinku tämmönen niinku DC, mitä kaikkea täällä Warner Brosin alla, eikö se oli, en mä tiedä mistä se oli, mutta kuitenkin ostetaan niinku isot kilpailijat pois. En mä usko, että ei toi nyt varmasti suoranaisesti kyllä mun mielestä 4K-leffojen hintoja nosta. Niin kuin päinvastoin, siis jos tarjonta pienenee, niin en mä tiedä, en mä usko. En tiedä, katsotaan mitä tapahtuu, mutta siis tuossa menee vielä kauan aikaa. Mä lupaan teille, että siinä on monta mutkaa vielä matkassa, kyllä, ennen kuin se mitään menee läpi. Onko Vilho kätellyt tänään ihmisiä? Siinäpä kummallinen kysymys. No ei kyllä ole. Hyvää päivää. Mä kättelen nyt jokaista 210 katsojaa. Tervetuloa. Hyvää iltaa. Noniin. Niko Setvis, Korodei, Paskahanska, morjes, tutipuntti. No en aio tehdä sitä. No, eikös tuossa keississä ollut mainittu myös Arrow-video jollain tavalla? No mahdollisesti, koska siis Arrow-videohan on lisenssoinut Warner Brosin elokuvia, kyllä. Eikä se ole varmaan ainoa, mikä on niin tehnyt. Siis vaikea sanoa, miten se vaikuttaa tommoseen sitten. Videopresidentti Vilhon vastaanotto. No niin, se on titteli, mitä mä alan käyttää tästä eri. Videopresidentti Vilho. No niin, hei, mennään eteenpäin sitten ja pysytään edelleen kauhussa. Joo, kyllä. Varmaan Vilmi, joka ei kauheasti esittelyjä kaipaa, nimittäin Painajainen Elm Streetillä 2.
Fredin kosto. Kyllä, tässä on tää K18-versio, mikä on sika harvinainen. Ei mulla sitä ole, täällä on toi 16-versio on tossa. Ja sitä perusversio, mitä sitä oli, 5 minuuttia leikattu kyllä. No, tosi paljon leikattu versio on se 16-versio, mutta ei se mitään. Nyt Apassin kanssa ollaan katsottu sitten melkein kokonaan tämä 4K Nightmare on Elm Street-pakkaus, ja voin teille kertoa, että on tulossa ainakin 2 Nightmare on Elm Street-video, ehkä jo vielä tämän vuoden puolella sitten jo. Mutta Freddy kakkosesta, niin semmonen poika, jonka nimi oli Jesse. Jesse on poika, joka on muuttanut Elm Streetille ja sattumalta samaan taloon, missä toi Nancy sitten taisteli Freddy Kruegeria vastaan. Ja sitten eipä kulu kauhean kauan aikaa, kun sitten Jesse alkaa näkeen painajaisia ja sitten Freddy Krueger alkaa periaatteessa manifestoimaan itseään sitten tämän Jessen kautta sitten oikeaan maailmaan, kyllä. Eli tässä on hyvin tämmönen vahva gay-vivahde tässä, että se on se liikunnan opettaja vähän tämmönen gay-äijä, eikä hän vähäkään, se käy siellä gay-klubilla ja se vahingossa joutuu sinne tää Jesse, kun se näkee unta jotenkin tällä ja sitten se antaa vähän piiskaa sille pyllylle sitten siellä, kun se tappaa se opettaja. Ja lisäksi sittenkin Jesse ei vitsi, siis ehkä maailman paras tanssikohtaus tässä elokuvassa, missä Jesse tanssii siellä kämpässään tällä ja pyllyllä pistää sitä laatikkoa kiinni. Sen kohtauksen, kun on nähnyt, niin ei sitä voi unohtaa kyllä. Ja sit se lopettaa ja se hyppää polville ja siitä pops, tulee sieltä nallipyssystä, tai sitä korkkipyssystä poksahtaa se nalli sieltä irti, niin tää on niin gay-elokuva kuin vaan voi olla. Ja lisäksi vielä se, että Jesse menee sen miespuolisen kaverilta, anna minun nukkua vieressäsi tänä yönä, jokin haluaa tulla minun sisääni. Ja siitä paitsi sillä on tyttöystävä, silti se haluaa se pojan kanssa nukkua kyllä. Jack Solderin ohjaama elokuva kyllä, ja oliko se, taisi olla Jack Solderin toinen elokuva sitten, Alone in the Darkin jälkeen. Kyllä, joo, tää on ihan ok filmi kyllä, tässä on hienot tehosteet, se oli Mark Shontefi muistaakseni tehnyt nämä tehosteet. Varsinkin se kohtaus, missä Freddy Krueger tulee se jätkän mahasta ulos, niin se on hienosti tehty kyllä. Ja voitte vaan kuvitella, tässä K16-versiossa ei todellakaan näy siitä yhtään mitään kyllä joo. Ei tää paras Nightmare on Elm Street missään nimessä ole kyllä todellakaan, mutta niin ihan ok, sanotaan näin. Ja tässä voi huomata sen, että tässä on vielä vähän niin kuin tämmönen Elm Street niin kuin, tavallaan niin kuin sapluuna ja semmoinen teema on vähän niin kuin hakusessa. Eli tää on ainoa Nightmare on Elm Street, missä Freddy Krueger yrittää tulla niin kuin oikeaan maailmaan sitten. Ei ole kauhean monta muuta. Ja huomaa vähän, että siinä on ei oikein niin kuin vielä muotoutunut tämmöinen resepti, mikä on oikeanlainen Freddy Kruegeri tällä. Että siinä tavallaan niin kuin on ihan ok, että siis kokeillaan erilaisia juttuja kyllä. Ja siis niin kuin on virkistävä nähdä tämän kaikkien niiden muiden ohella tämmöinen filmi kyllä. Ja sitten se oli muuten hieno kohtaus, missä koulubussi roikkuu sieltä sen kallion kielekkeellä kyllä. Niin se on hieno kohtaus kyllä. Selvästi isompi budjetti kuin ensimmäisessä tässä Freddy 2, mutta ei tää mitenkään yllä kyllä niin kuin alkuperäisen Nightmare on Elm Street niin kuin teholle ja tunnelman ja ylipäänsä niin kuin, niin, laadun tasolla. Ei millään. Mutta annan 3,5 tähteä kuitenkin kyllä ja odotelkaa sitä meidän Freddy Krueger-video. Ja toi tuli tosiaan, niin USAssa tuli 1.11.85 ja vasta 87 vuonna tuli sitten tammikuussa Suomeen. Eli tossa oli niinku melkein, okei, vähän reilu vuosi väliä oli siinä. Ja nämä päivämäärät, mitä mä oon tähän poiminut, mä oon Google Geminin sieltä AIlta kysynyt, mutta nämä Amerikan päivämäärät on ne on Wikipediasta. Se on kohtalaisen luotettava tietolähde. Siis se Gemini on ne sieltä niin kuin
haalinut. Ja sitten noi Suomen päivämäärät mä oon Elonetista katsonut. Että se pitäisi olla aika luotettava paikka. Niin. Mitäs mieltä ootte Elm Street 2? Eikö Ville ole ostanut sitä Elm Street Steelbook Megabox? En osta. Se oli liian kallis. Siis tämän boksin mä sain Amazonista, kun mä tilasin. Mulla sattuu olemaan niitä alennuskuponkeja ja näin, mutta niin kuin ilmankin, niin siis sillä jotenkin postikulut oli ilmoitteeksi, niin vähän vajaa 100 se maksoi tää, mikä on mun mielestä aika ok hinta. Se on kuitenkin 7 leffaa siinä. Niin sitten sen Steelbook, niin mitä se olisi maksanut? Se olisi ollut Amazonissa, se olisi ollut ulkomailta joku 200, ja sehän myi heti loppuun. Niin kuin siis se oli yli 100 sen kalliimpi. Onko järkeä? No, on se hieno, mutta niin kuin, en tilannut. Ai niin joo, hei Janne S. morjes vaan, niin se oli hyvä justiin Freddy 2. Ne koirat, millä on ne ihmisten naamat. Upsi Daisin naamat, joo. Joo, kyllä Painainen Elm Streetillä ensimmäinen osa on VHS:llä leikkaamaton versio kyllä. Joo, siis Elm Street 2 VHS, siis se on niin leikattu versio, jos puhutaan K16-versiosta, niin siis siinä ei mitään järkeä kyllä. Ja mun tietääkseni toi elokuvateatterissa oli leikkaamaton versio. Mutta videolla sitä reippaasti saksittiin. Ja mulla on semmoinen teoria, että Elm Street 2 ja 3, ne masterit on tullut Ruotsista. Kun ne on niin vitusti leikattuja. Mun mielestä ne on samat leikkaukset kuin Ruotsista. Te Sampola, Demons, hyvää itsenäisyyspäivän iltaa, yes! Noniin, kiitos te Sampola. Nyt on kyllä mukava juhlistaa itsenäisyyspäivää ja myös meikäläisen syntymäpäiviä sitten. Se oli tiistaina sitten. Sanotaan sen vielä uudestaan, jos se on tullut tyyppejä myöhemminkin. Arvatkaa paljonko minä täytin. No, ei saa vastata, jos on Videospacein Discord-serverillä, koska siellä mä sanoin jo sen. Kiitos Korodei, onnittelut. Ja hei Korodei, tuuhan säkin sinne Discordin serverillä. Kato sitä ohjeet tosta. Olet jäsen, niin sä pääset sinne sitten. 15. No 15 on henkinen ikä varmasti. Ja mä täytin 69. Hehehe. Synttärisankarit rivat levällään. Ai. Onko nuo samalla arvontanumero? Ai mikä on arvonta? Ja noin ikänumero. I don't think so, pal. Timposoni täyttää huomenna 49. No niin. Onneksi olkoon ja hyvää syntymäpäivää Timposoni ja kaikki, kenellä sattuu nyt syntymäpäivät kohta olemaan. Mutta sitten me pitäydymme vielä vähän aikaa kauhussa, voi perhanani. Tää oli muuten, mä muistan, että tää oli listalla joskus. Joku äänesti tätä, mutta oliko se nyt vielä tässä? Ei ole enää, mutta ihan varmasti alkuvuodesta oli ja silloin mä oon sitä, ai saakeli, tää pitää kyllä katsoa tää elokuva nimittäin. Onhan tää kyllä, tää on niin sikakova elokuva. The Mutilator, kyllä, 27. syyskuuta 85 tullut USAssa. Okei, tohon nyt jäi joku Gemini, joku ihan typerä päivämäärä, siis se heittää päästä noita. Mutta Suomessa The Mutilatoria ei todellakaan ole koskaan julkaistu. Tässä on ehkä maailman paras mainoslause. Buy pick, buy sword, buy pick, buy axe, bye. Hyvin yksinkertainen slasher-elokuva. Tässä joukko nuoria menee semmoitteeseen, se on joku kalastaja, Lomasaari, joku tämmönen, ja siellä se joku yhden niistä tyypeistä, niin sen iskellä on tämmönen kalastaja hökkeli siellä, tai semmoinen kalastaja tupa siellä, ja se on sitten niinku käsketty siihen niinku vetää ne niinku, talviteloille siinä, ja sitten ne menee, joukko nuoria menee porukalla sinne vähän bailaan tällä, ja
No, siitä voitte arvata sitten, mitä tapahtuu. Totta kai siellä on murhaaja, joka alkaa sitten tappamaan näitä nuoria ja vähän muitakin tyyppejä siellä saarella sitten. Öö, siis tässä juonessa ei todellakaan ole mitään erikoista ja tässä on tosi paljon tyhjäkäyntiä ja sitten tässä on tosi paljon sitä, että äijät yrittää saada muijilta pesää siinä ja ne keskustelee siitä, että oletko sinä neitsyt, tällä se jatkuu ja jatkuu tää keskustelu tässä ja se on vähän jopa turhauttavaa tässä. Mutta se, mikä tekee mun mielestä Mutilaattorista uniikin elokuvan, on ehdottomasti, siis tää on aivan älyttömän raaka elokuva. Tää on raaka ja nihilistinen elokuva, siis nämä murhat on tässä se suola, ja ne on hyvin tehty. Ja tää on selvästi tämmöistä unrated väkivaltaa kyllä, että se R-rated versio, mä en ole ikinä nähnyt sitä, mä uskoisin, että siellä ei mitään jätetty. Mutta kuitenkin, yhdeltä ajalta leikataan pää irti ja sitten yksi siinä ihan mahtava kohtaus, kun se yksi äijä menee sinne johonkin vajaan tällä avaa ove ja murhaaja tulee sitä moottorista. Tällaisen, se on se jatkuu oikein, se äijä huutaa, vaikka verta roiskuu sieltä mahasta, en mä tiedä kuka reagoisi tolla lailla, kun sitä sahataan mahaan moottori. Se veistelee sitä moottorissa, se pysyy paikallaan vaan karjuu ja sitten kaatuu maahankin, se on se karjuu vielä siinä. Tässä kohtaa muuten niillä oli semmoinen tehoste, mikä meni pieleen. Niillä olisi pitänyt olla semmoinen, näyttää lähikuva, missä toi moottorisaha menee mahasta sisään, mutta se meni pieleen se tehoste. Myöskin se, missä se yksi muija piti pestää lihakoukkusta, siltä se terä tulee suusta ulos. Niin, oliko se se vartalo piti tulla, se lihakoukku vartalosta, se meni pieleen kanssa se tehoste. Mutta ehkä kaikkein häijyin kohtaus Mutilaattorista, se mistä tämä elokuva muistetaan, on kun tämmönen kalastuskoukku, niin se vedetään sitä yhtä muijaa pillusta sisään ja se koukku tulee mahasta läpitte ja sitten siinä koukun päässä on suoli ja tällainen. Siinä on yritystä jo. Siis tää poikkeaa tässä, tämmöisessä väkivallan graafisuudessa ja tämmöisessä julmuudessa poikkeaa huomattavasti about mistä tahansa amerikkalaisesta slasherista. Että se on tää Mutilaattorien suola kyllä mun mielestä. Ja sinänsä tää on se on tiedätkö, matala otsaisuus, niin tekee tästä mun mielestä merkittävä ja viihdyttävä elokuvan kyllä. Ja sitä mä tykkään kanssa, että tää murhaaja tässä Mutilaattorissa, niin se ei ole mikään tiedätkö, semmoinen, tai mikä semmoinen who done it -tarina, että mietitään, kukahan se murhaaja voi olla. Onko se yksi meistä? Ei todellakaan ole. Se heti tehdään selväksi, että se on sen oma äijä, mikä on siellä vittuuntunut siitä, että ikävä ampuma-ase onnettomuus, mikä tapahtui silloin, kun tämä sankari oli pikkupoika, niin se ampui vahingossa äitensä pyssyllä, niin siitä asti tämä isä on hautonut kostoa omalle pojalleen ja nyt sitten se sai nakitettua nämä kaikki samaan paikkaan ja sitten alkaa tappaa niitä. Ai niin joo, sitten lopussa yksi äijä menee kahtia autolla ajetaan sillain päin seinään, että se menee kahtia ja se leviää siihen nokkapellille ja mä olisin niin toivonut vielä, että se olisi siis siinä oli, eikö niin olihan siinä, joo siinä kyttä tuli tutkimaan sitä ruumista, niin sitten ruumis vielä heräsi ja leikkasi sitä kytältä jalat poikki. Okei, wow. Tää oli kyllä sinnikäs jätkä kyllä tää. Kannattaa katsoa The Mutilator. Ei tää nyt mikään klassikko tai mikään ikimuistettava elokuva, mutta ehdottomasti tutustumisen arvoinen vilmi kyllä, ja siitä saa, varsinkin isommalla porukalla varmasti voi saada ihan hyvät nauhot irti. Ai, oliko se perämoottori eikä moottorisaha kyllä? Jaa, okei, mä muistin, se oli moottorisaha, mutta okei, mä muistin väärin sitten kyllä. Joo, siis tässä mulla on Mutilaattori, tää on tää Arrow-videon, tää on leikkaamaton versio, unrated versio, ihme kyllä, vaikka tässä on se pillukohtaus, niin tässä on, tää on varmasti out of print ja kyllä löytyy vihko vielä täältä sisältä, niin varmasti harvinainen Blu-ray vielä, kun on slipari siihen vielä, niin varmasti harvinainen Blu-ray on siinä kyseessä ja se piti vielä sanoa tästä leffasta, siis mä muistan tän aina siitä, kun Gorehoundissa oli se joku tää elokuvasensuuri, joku artikkeli ja siinä Jukka Halttunen sanoo, että kun katsoo semmoistakin paksua paskaa kuin Mutilaattori ja joku sensuuri, okei, mä aloitan alusta.
että siinä, jos joku sensuuria puolustava tantta vetää taskustaan esille mutilaattorin, niin kuin sensuurin tärkeellisyyttä puolustaessaan, on siinä paha mennä sanomaan mitään vastaan. Niin paksua paskaa se on. Okei, ensinnäkin. Miten joku sensuuritantta, mistä se olisi ikinä löytänyt The Mutilatori? Tämä ei todellakaan mikään tunnettu elokuva. Mä muistan, mulla joskus oli semmonen Video for Pleasuren pikkukoppainen, semmonen hollantikasetti. Mistä se olisi just tämän elokuvan kaivannut? Sillä olisi varmaan ollut paljon helpompiakin maaleja sitten. Ja toisekseen, ei tää ole mitään paksua paskaa. Tää on ihan hauska elokuva kyllä. 3,5 tähteä. Soijamakkarata löytyy Mutilaattori-hyllystä kyllä. Nolte lähtee itsenäisyyspäivän saunaan kyllä. Julkaistiinko Suomessa VHS? No ei todellakaan. Mutilaattori ei ole missään muodossa julkaistu Suomessa kyllä. Hyvää iltaa, Suomi sanoo Richard Paappen. Äättö tässä. Onkos? No niin, Aatta. Onko sä nähnyt The Mutilatori? Ja hei, tähän loppuu vielä, ennen kuin lopetetaan The Mutilatorista puhuminen, niin on pakko, mun on ihan pakko, mulla on tämmönen vittu Tourette-syndroom, mun on pakko sanoa tää. Come on, you remember the case, the mutilator case, he molested, murdered and mutilated her. Yes, come on, yeah. Jäkäri 66 sanoo, että 2 euroa ja perkeles tuntematon sotilas. Kyllä, sinne se menee. Montakos top-listalla on tuntematonta sotilasta? Se on nyt vasta 4 on. 4. viimeinen tuolla listalla. Ja Deathwish vasta 3. viimeinen, herranjumala. Deathwish 3 puhutaan kanssa. Ja tuntemattomasta sotilasta. Voisiko sanoa niin, että toi New Yorkin tuntematon sotilas, toi Deathwish 3. Paul Kersey. Posti teki taas kiva, tuli Severin 4K Steelbook. Onneksi se boksi oli, mutta se paperi oli mikä leffa? Onko Severinillä Steelbookia? Ei kun mä luin, okei, sorry, lukihärä. Sevenin Steelbook, eikä Severinin Steelbook. Joo. Ziti on mitä on Ziti? Se on ainakin uunissa. Come on. Vielä 2 kauhuelokuvaa. Otetaan kauhut tästä pois alta. Ja tää olikin hyvä filmi. Ja mä veikkaan, että moni ei ole tätä edes nähnyt. Elikkä, joo. Warning sign, tuhon siemen. Elikkä ohjaus on semmoinen kuin Hal Barwood, ja tässä näytteleekin hyvät näyttelijät. Tässä on Sam Watterson, Kathleen Quillan ja sitten toi Japhet Kottokin on siinä kyllä. Joo, tässä on semmoinen seriffi ja sitten sen Mors Maikku, semmoinen muija, joka työskentelee tällä laboratoriossa, jossa muka tutkitaan jotain tämmöisiä maataloustuotteiden kehitys geneettisesti asioita, mutta tosiasiassa se onkin CIA:n tämmöinen savuverho sille, että siellä tutkitaankin tämmöistä bakteerisotaa tai virusta. Bakteerin saatanan paska, saatanan vittu. Niin, se on semmoinen tohtorismies, tää poliisiopiston kappariäijä siinä sitten, joka tumpeloi sillä lailla, että tämmönen lääkeputeli tipahtaa, tai semmoinen koeputki tipahtaa, ja sitten sieltä alkaa sinne rakennuksen virtaamaan tämmöistä virusta, ja se virus tekee ihmisestä murhanhimoisia tappajia. Sitten nämä ovet menee kiinni, kaikki jää sinne jumiin,
ja siellä on sekä saastuneita että terveitä on siellä samassa rakennuksessa. Ja sitten tämä seriffi päättää sitten omin neuvoin mennä sitten sinne rakennukseen ja päästä pelastamaan tämän tulevan vaimansa tai tyttöystävä, joka on sitten, se on paksuna siinä, se käy ilmi myöhemmin. Joo, tää on ihan mielenkiintoinen pienen budjetin elokuva, tai se on pienieleinen elokuva, ja mun mielestä aika jännittäväkin paikko. Tulee aika paljon mieleen Georgia Romeron toi Crazy tästä. Tosin se on paljon parempi leffa, mutta tää on mun mielestä ihan hyvä tämmönen vähän niin kuin NS Mainstream-versio siitä leffasta kyllä, tää Tuhon siemen. Ei tää mikään kauhean raaka ole tai mitään semmoista, mutta kyllä tässä on niinku muutama ihan kuumottava kohtaus kyllä ja näin. Ehkä loppu olisi voinut vähän terävöittää, vähän terottaa paremmaksi, mutta niin kuin sellaisenaankin ihan miellyttävää katsolle. Ja tää on ollut mulla hyllyssä varmaan niinku, en mä tiedä, siis varmaan 95 vuodesta lähtien. Siis tää on varmaan ensimmäisiä, tai siis semmoisia varhaisimpia leffoja, mitä mä oon kerännyt, mikä on vieläkin hyllyssä tää sama. Tampereen elokuva-aitasta joskus ostettu sitten, en muista mikä hinta. Todennäköisesti 60 markkaa ja jotain on viety vaihdossa siellä. Ja kansi on mun mielestä aika jees. Mä tykkään tästä kyllä. Ja siis mä olin nähnyt tämän viimeksi tyyliin just silloin 90-luvulla. Oli hieno nähdä uudestaan, ja varsinkin niiltä uusilta videolta. Mä katsoin tämän oikein videonauhalta sitten, HDMI-välityksellä sitten, ja oli kyllä mahtava fiilis. Ja kyllä, olin samaan aikaan juoksumatolla siinä sitten. Tämä on Warning Sign, se lukee tässä alhaalla, ja tämän ensi-ilta oli 23.8.85 USAssa, ja Suomessa tulikin sitten aika lailla, 7 kuukautta myöhemmin, enemmänkin, 9 kuukautta myöhemmin sitten, 23.5. vuonna 1986 sitten tuli pienelle elokuvateatterilevitykselle sitten, mun mielestä 1 kopion voimiin sitten tuotiin Suomeen. Tämä on Warning Sign, kyllä siis, tossa jos ette huomaa, siis tässä lukee aina, mitä mä käsittelen, tässä lukee tää alkuperäinen nimi ja noi päivämäärät siinä sitten. Mutta jos ei siellä samaan aikaan välttämättä kaikki ei kato, mitä mä puhun, niin jos sä niin katso ruutua välttämättä, jos sä teet jotain muuta, niin voi mennä vähän asioita ohi. Onko Jalmari Helander uusi Renni Harli? Aika näyttää. Voiko edes nykyään olla mahdollista edes niin huikea ura enää elokuvateollisuudessa? En tiedä. Jes, Tutipuntti heittää 10 € ja nyt otetaan kyllä, otetaan terävää siitä. Death Wish 3, tänään puhutaan siitä. Toi Tuhon siemen kiinnostelisi, enkä ole nähnytkään samantyylinen juoninäyttely kuin Linda Blairin leffassa. Mitä nää juot? Mulla on tänään suomalaisuuden kunniaksi ja syntymäpäivää juhliaksi, ja mulla on oikein juuri tuore pakasta vedetty Vinlandia Votu. Votu on tässä kyllä työn alla sitten. Varoituksen sain. Suomeksi varoituksen sain. Okei. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Mie, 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 mie. Au! Kiitos Tutipuntti. Koira teki tuossa itselleen pesää sohvalle ja pysähtyi kuuntelemaan Vilhommia. Koirakin hiljeni se oli sieltä, nyt pitää hiljentää, nyt pitää niinku kunnioitusta osoittaa. Missä Ahtisaari? Niin, hyvä kysymys. Missä Ahtisaari on? Mihinkä mä oon muuten pistänyt sen Ahtisaari, mä en tiedä, siis missä se kultainen Ahtisaari-koru on?
No niin, ottakaa screen cappi siitä. Pistään ahtisaan. Mihinkähän nyt mä rupesin miettimään, missä se kultainen, se minkä mä tilasin silloin huutonetistä. Joo, toi ei ole Finlandia hyvin. En mä kyllä, Finlandia on niin monitasoinen biisi, että mä sitä osaa kyllä miemettä. Mie, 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 mie. Joo, no niin. En mä kyllä osaa. Noniin, hei, nyt mä menin ihan sekaisin tosta. Vielä yksi kauhukuva ja sit siirrytään iloisempiin asioihin. Tää katsottiin just tällä viikolla Mätsin ja sen poikien kanssa ja tätä ei kyllä ikinä kyllä sovi unohtaa kyllä. Tää on niin klassikkofilmi kuin vaan voi olla. Avaruuselokuva. Alienin jalanjäljissä sitten kyllä. Elikkä Creature, jonka on ohjannut William Malone, ja USAssa se sai ensi-iltansa 25.4.85, ja Suomessa se tuli suoraan Eurooppa-vision videolle suoraan, ei tullut elokuvateattereihin, ja tässähän me katsottiin sitten ihan vimpan päälle tää Vinegar Syndromen, tää hieno Blu-ray-julkaisu, missä on huomattavasti parempi kuva kuin tässä tuhnossa VHS:ssä, mikä joskus mulla on ollut. Mutta nyt ei tarvi enää sitä katsoa, nyt on hyvällä laadulla Creature. Ja tässähän tää on melkein yksi yhteen Alien kanssa, että on siellä Titanin, se Saturnuksen kuu vai Jupiterin kuu, se Titan, niin siellä löydetään semmonen joku avaruusolioiden base, ja se on ikivanha ja hylätty, ja sitten siellä on semmoinen metallimuna sitten, josta heti ensimmäisen astronautin persereikään tulee semmoinen alieni siitä, ja sitten yhteydet katkee sinne, ja pelastusalus lähetetään tutkimaan, että mistä hän mahtaa olla kyse. No, sitten ne saapuu sinne ja huomaa, että se alus on hylätty ja kaikki on tapettu, ja siellä sitten Creature vaeltelee käytävillä ja syö uhrejaan siinä. Ja löytyyhän sieltä kaapista sitten Klaus Kinskikin sitten, joka oli tämä kilpailevan yhtiön sitten palkkalistoilla, ja hän tietää, miten Creature voidaan tuhota siinä sitten. Ottaen huomioon, että tämä on tosi pienellä budjetilla tehty, niin tämä on aika onnistunut elokuva. Mun mielestä tehosteet on tässä aika hyviä. Ne avaruustehosteet on hyviä, ja myöskin tämä Creature-tehosteet on aika hyviä kyllä, että vaikka se on aikamoinen Alien rip-offi se itse Creature, niin siitä huolimatta, niin tämä on aika impressive kyllä, että oliko se 700 000, kun tämän budjetti, tämän koko elokuva, niin ootas nyt, mä katson, mulla on tässä toi Video Space-arvostelu, mä avaan sen tohon. 700 000 joo, on tehty, niin tää näyttää niinku ihan paljon isommalta elokuvalta kyllä joo. Tää on nähty monta kertaa, ei tää nyt sillain päässyt yllättäen nyt tällä kertaa, kun se katsottiin. Mutta kyllä tää on semmonen, okei, on tässä vähän haahuilua käytävillä tällä, mutta kyllä tässä oli vähän paljasta pintaa myös, ja sitten oli myös semmoinen gore-kohtaus, missä äijän pää räjähtää ja sitten yhden äijän pää irtoo. Oliko se peräti 2 päätä, mikä irtoo tässä elokuvassa sitten. Ja sitten nämä Creaturein uhreista, niistä tulee tämmöisiä zombeja vielä, joka naama verissä sitten jahtaa ja yrittää kusettaa tätä pääyleisöä, miehistöä sitten, joka sinne on pahaa aavistamattoman saapunut kyllä. Kyllä tämä on parempi kuin Predator Badlands, ihan helposti jo. Mä sanoisin että jopa, että tää on niinku parempia näitä Alien ripoffeja kyllä, mitä on koskaan tehty. Tää on aina ollut kyllä meikäläisen suosikki. Ja jotenkin mä tykkään näistä lavasteista. Ne on hirveän semmoitteet niinku kolkkoja, mitä tässä on nää. Semmoitteet vähän sinertävä harmaat maisemat, mitä tässä on. Ja itse se Saturnus tai se Titan, sen pinta, niin se on aika creepy. Onnistuttu saamaan kyllä siitä kyllä.
Ketäs tuossa on irtopääosissa? Ei tässä kyllä ketään kauhean tuttuja ole. Tässä on siis Klaus Kinski on se ei ole pääosassa, mutta se on sivuosassa kyllä jo. Joo, mutta joo, ei siis, mä oon varmasti aikaisemminkin tästä kerennyt jo puhun kyllä, ja siis tää on semmonen klassikkofilmi, joka jaksaa viihdyttää vuodesta toiseen kyllä, ja varmasti tulen katsomaan tämän vielä monta kertaa. Se pitää vielä sanoa, että tässähän on tää joku 4 minuuttia pidempi, tää Director's Cut. Silloin kun mä sain tän, niin mä katoin senkin, tai no sillä sivusilla mä katsoin. Siinä oli pikkusen enemmän gore, mutta siis enimmäkseen niin tylsää jutustelua. Ja siis niin se kuvanlaatu on ihan perseestä siinä Director's Cutissa, että niin verrattuna tähän restauraatioon, niin se on helvetin hyvän näköinen se restauraatio, mutta se oli aika käppäkuvalla verrattuna siihen kyllä. Että kuriositeettina se on kiva, että se on tässä, mutta ei se nyt sillain niin ihan must see ole kyllä se, että en välttämättä mitään menettänyt ole kyllä joo. Onko Alien Ripoff live jo ollut? No en mä tiedä, onko live ollut, mutta on mulla ainakin ollut joku video niistä. Videosäkki live on, video on ainakin ollut kyllä. Mä annan tälle, kyllä, no mä annan nyt, taas aidosti taas varmaan 3 tähteä tai 3,5 ehkä jopa, mutta kyllä mä nostalgian takia kyllä mä heitän 4 tähteä kyllä tälle. Okei, 3,5 mulla lukee Videospace-arvostelussa, mutta okei, nyt on itsenäisyyspäivä, niin heitetään 4 tähteä. Ehdottomasti suosittelut on kyllä siinä. Ja ei tää mun mielestä mikään älyttömän harvinainen tää Euroopan Visionin kasetti ole, että sitäkin kannattaa etsiä. Mun mielestä tää on aika style. Ja tää on leikkaamaton tää teatteriversio, mikä on vähän ihmeellistä, koska tää on paikoin aika verinen elokuva. Tää on näitä tämmöisiä harvoja Suomessa julkaistuja splattereita leikkaamattomana kyllä. Joo. Ei sitä sen enempää sitten. No, mutta hei, siellä toi kysyttiin, niin kato kun, joo, Volvo Tommi kun kyse, siis siinä on sillä kun ne löytää sen metallimunan sieltä planeetalta, niin sitten ne menee ottaa valokuvan siitä, ja sitten se menee, pieni halkeama tulee siihen munaan, ja sitten se äijä istuu sen päälle, kun se menee poseeraan siihen. Sitten se alkaa hytkyyn tällä, ilmeisesti, mä oletan sen, että tulee perseestä sisään, niin sitten se niin visiiri täyttyy verestä, että se on varmaan tullut se monsterin käsi suoraan perseestä sisään. Niin. Hyvää itsenäispäivää Videospace, kiitos samaa Joonas Highlanderi sitten, joo. Magic Move sanoi, että Creature on oikeastaan, muistaakseni oikein pätevä, pitää katsoa taas. No niin, kuunnelkaa siitä kyllä. Ja Chakari sanoi, että kiinnostaisi nähdä kyllä. Ja näin. Siellä kukas siellä kysyi Creature on kovaa kamaa, sanoo toi JK. Aate Sakari kysyy, toi on hyvä kysymys, ei ole tullut muuten leffavisaa aikoihin, sitä kaipaisin. Se oli hyvä livejen loppuihin. No joo, ei ole tullut kyllä, ja siis se oli ihan kiva pitää niitä kyllä, mutta mähän vähän niin kuin lopetin ne, koska siis mä katson noita analytikseja, niin siis mä huomasin, että aina kun tulee visa, niin katsojat aina niin kuin tipahtaa siinä, koska ne, varmaankin se, että tiedetään, että se on loppua, että niin kuin nyt se loppuu, niin sitten mä en niin kuin jaksanut pitää niitä sit, tai enää ottaa sitä ohjelmistoon, koska niin kuin, musta vähän tuntuu sen, että se on vähän niin kuin, vähän niin kuin ajahaaskausta, siis se, että, ja siis varsinkin sen, noiden visojen tekeminen, se on kuitenkin aika, siis siellä menee aika paljon aikaa kuitenkin, niin mä otan niinku puntaroin käsissäni niin, että siis niinku ei jaksa niinku, ei maksa vaivaa tehdä tämmöisiä, jos ei niitä niinku ihmiset sinänsä niinku odota tällä. Mutta kiva kuulla, että siellä on joku, joka tykkäsi niistä tosi paljon, niin olisi se hauska joskus niinku joku tämmöinen special niin tapaus sitten ottaa, että missä olisi joku tämmöinen vastaava visa kyllä. Hei, Atte B666, 5 €, Detvis 3. Kyllä Detvis kuuluu ehdottomasti paljon korkeammalle. Kyllä se, ehkä jopa Rambo 2 ohi se pitäisi kyllä mennä. Se on jo 18, herran jumala, Detvis kirii kyllä. Ja hei, sit kun satku tulee täyden, niin sitten otetaan arvontaa ja sitten
Mä kaivan siihen sitten 85 vuoden filmejä tai sitten trash-videofilmejä. Mulla ei ole palkinnoksi antaa Skifi-trilogiaa. Monelleko se on jo tullut postissa sieltä? Joo. Visat olisi kiva, mutta kun täällä on liian päteviä tietoja, niin ei voi voittaa. Niin aivan. Semmoinen olisi hyvä, semmoinen pelkästään live, pelkästään visoja live. Tiedätkö, vähän niin kuin pupivisa. Siitä mä tykkäisin. Semmoinen niin kuin, tänään maistellaan olutta ja sitten pelataan vähän Videospace-visaa. Että, tiedätkö, kun on aina visa, se kestää se joku, 20 minuuttia. Sitten on 20 minuutin tauko ja sitten seuraava visa, seuraava erä. Mulla odottaa Skifi-trilogia seuraavassa lähetyssatsissa. Viimeinen. Trailerit olisi kans siisti katsella porukalla. No sekin ne on kans, joo. Kun niistä ei ikinä tiedä, tiedätkö, että mistä tulee copyright-häläri ja mistä ei. Ne pitäisi periaatteessa tehdä sillä tavalla, niin pitäisi ladata ne trailerit, mitä katsotaan, ne pitäisi niin kuin ladata etukäteen tonne, niin kuin, ja sitten katsoa niistä, onko niissä copyrightia ei. Ja sekään ei vie takaa sitä, etteikö se myöhemmin tulisi sitten. Hyvää iltaa, Tommy Lee Cooper. Reaktiolive paskimpia AI-slop-traileri. Siinä olisi kyllä paljon kyllä, työsarkaa kyllä, savottaa siinä. Ai saakeli, Joonaksella on tulossa Radianse ale-lähetys. Oi joo, siellä on italialaisia rikosleffoja, alle 10 puntaa. Hyvä, onneksi olko. Hei, mennään eteenpäin ja nyt sitten on periaatteessa kauhut käsitelty ja sitten mennäänkin. Tämmönen, joo. Tässä oli komedia, mitä mä en ole ikinä ennen nähnyt. Mä en ole ikinä kuullut tästä mitään puhuttavan, enkä mitään. Se on sinänsä tosi ihmeellistä, koska tässä on aika kovat näyttelijät. Ja mä puhun nyt sitten Apua, meitä autetaan, tai Volunteers. Ja tässä on Tom Hanks, John Candy, ja sitten, oliko Rita Wilson oli tällä. Ja ohjauksesta vastaa Nicholas Meyer. Elikkä muistetaan ehkä parhaiten Star Trek 2 Wrath of Khanin ohjaajana. Mutta tässä elokuvassa Tom Hanks näyttelee tämmöistä lieroja kusipäätä, semmoista niin kuin brittiläisellä aksentolla varusteltua assholea, joka on semmoinen rikas upper class tyyppi, ja sitten on se hirveä peliongelma sillä, että se pelaa rahoja ja sitten se niin kuin jää velkaa sitten tälle mafiosoille, ja sitten pelastaakseen oman henkikultansa se sitten vaihtaa roolia sen yhden hänen kaverinsa kanssa, jota muuten näytteli Xander Berkeley Terminator 2. Niin sen kanssa vaihtaa rooleja ja sitten se menee lentokoneella sitten, se ei tiedä mihin se menee ja lopulta se päätyy tonne, se oli joku, mä en tiedä, oliko joku Thaimaan sinne lähistölle, joku tämmöinen Burma tai joku tämmöinen, se on semmoinen niin kuin hätäapuporukka, mikä on mennyt auttamaan paikallisia väestöjä. Ja sitten ensin se yrittää päästä sieltä hirveästi pois, koska se on sleazebag, näin. Mutta sitten se vähän niin kuin rakastuu tähän naiseen ja haluaa jäädä sinne. Ja sitten siellä on semmoinen sotilasjuntta sitten, joka on aivopessy Tim Thomersonin näyttelemän tämmöisen ex-Vietnam-veteraani, tai Vietnam-veteraani sitten. Ja ne sitten jotain, siellä on joku juttu, että ne jotain yritti jotain CIA:n asekauppaa tehdä siellä sitten ja näin. No, hyvin tämmönen tyypillinen veijarikomedia. John Candy näytteli tässä sitä kaveria, joka oli kans mukana, semmonen hikipinko täällä, ja se joutuu kommunistien aivopesemäksi, ja siitä tulee tämmönen kommunistien totuuden torvi tälle.
Nicolas Meyer on ihan hyvä ohjaaja. Tässä on aika paljon tämmöistä drivea tällä, mutta se ei kyllä oikeastaan pelasta sitä siltä, että ei tämä nyt mikään kauhean tässä ei oikein ole sellaista koukkua, mikä hyvässä komediassa pitäisi olla. Ja tässä puuttuu kunnon sketsit ja hyvä huumori, vaikka siis tämä on R-rated komedia. Tässä on paljon fakkia ja kiroilijaa tällä, mikä on vähän kummallista, kun miettii, että tämä on paljon ennen tehty sitä, ennen kuin Tom Hanksista tuli Tom Hanks. Niin se on ollut tässä tämmöisessä R-rated-komediassa, missä se on semmoinen epämiellyttävä hahmo. Niin jo pelkästään sen takia tämä kannattaa ehkä katsoa. Mutta en mä kyllä usko, että tämä nyt kenenkään suosikkielokuva on tällä, eikä mitään. Mutta oli ihan kiva nähdä tämä nyt sitten. Tämäkin on saatu nyt sitten pois päiväjärjestyksestä. Ei mun tätä uudestaan tarvii ikinä enää katsoa kyllä varmastikaan. Tämä on ihan semmoinen hyvän päivän elokuva. Kyllä te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Hyvän päivän elokuva. Että kyllä tätä nyt katsoo, mutta sillä lailla, että tuskin sä muista siitä kauheasti vähän myöhemmin enää sitten kyllä. Joo, mä annan tällä ihan 3 tähteä ja tällä me käynnistetään nyt sitten komediaputki sitten tässä. Tai no, ei kauhuputki. Niin. Mitäs, ootteko ikinä nähnyt siellä ainakin Chakari on nähnyt tämän TV:stä. Apua meitä autetaan nähty Suomen TV:ssä joskus yhden taitteessa. Suomikin DVDkin taitaa löytyä. Joo, okei. Siellä on kuitenkin jengi nähnyt kyllä. Bloodsport on kuvattu 85, mutta se sai 88. Siinä oli hirveä, se meinattiin, että se hyllytettiin koko elokuva, mutta tarina kertoo, että Van Damme sitten leikkasi sen uudestaan uuteen uskoon ja sitten siitä tuli hyvä. Ja loppu on historiaa kyllä. Tätä striimua kyllä katselee mieluummin kuin Linnanjuhlia. Rock, hyvä! Kiitos, mukava kuulla, lippyperkele. Pistäkää, painakaa tykkään nappia ja sitten jos siellä on joku, joka ei vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava ja jos siellä on joku kaveri, joka sun vieressä, joka ei ole tilannut kanavaa, niin käske sen tilata kamera. Mä mietin, että saiskohan tämän vuoden puolella vielä 6800 tilaajaa täyteen. Ei se mahdotonta ole. Nyt meinaan tällä hetkellä tilaajia on kanavalla 6722. Kyllä se voi onnistua. Mutta jos viittit auttaa, niin auttakaa sen verran, mitä kykenette. Kiitos. Ja nyt mä taidan ottaa sitten superchatti-paukun tässä. Mulla nyt ei ole lantrinkia siitä. Hei joo, Ville Komonen, onneksi tuli jotta toi noin. Ei ole nyt lantri. Hei, tää on ihan hyvän makusta ilman lantrinkiakin kyllä. I fucking love this shit. Olikos Murder Rock Suomi VHS ja Black Cat Suomi VHS arvonta? No sori, mulla ei ole noita. Se oli viimeinen noista Inferno-videoista sitten, että mitä mulla oli. Kyllä mä voisin ne pistää, mutta kun can't help you, man. Pois Finlandia on ollut jo ajat pois Suomesta. Ai jaa. Eikö sitä tehdä enää Suomessa? Vittu, mä oon kusetettu niin. Linnanjuhdessa ehkä joku pukeutuu pilluksi, mutta täällä saa kuulla kusilaulu. Joo, mä kuulin tosta. Nyt täytyy juoda nopeammin, että tulee kusilaulu sitten. Noniin, mennään eteenpäin. Elikkä seuraavaksi Explorers 85. Ensi-ilta marraskuussa 85 USAssa ja Suomessa sitten seuraavan vuoden syyskuussa vasta sitten. Elikkä tosiaan Joe Danten elokuva kertoo sitten tämmöistä pikkupojista, tai pojista, jotka on sitten kaveruksia, vähän niin kuin tuossa Gooniexessä. Ja yksi niistä pojista sitten, jota näyttelee muuten erittäin nuori Ethan Hawke,
näkee untansot tästä mikropiiristä ja sitten muuten River Phoenix näyttelee sen kaveria, joka on tämmöinen tietokoneekspertti. Ja sitten se River Phoenix kätevästi toteuttaa sen mikropiirin, mistä se uneksi se kaveri, ja tuloksena onkin semmoinen laite, joka tekee sotteen, en mä tiedä mikä, joku kuplan, jolla pystyy niin kuin lentään. Sinne pystyy menemään sisään ja sillä pystyy leijumaan ja siitä tulee niin suuri menestys, että ne päättää leijua tai lentää sillä niin kuin syvälle avaruuteen sitten. Ja lopulta ne tapaa sitten nämä tyypit, jotka on lähettänyt signaalin, siis niin kuin unisignaalin sen aivoihin tästä mikropiiristä. Se on ne luojat siitä sitten, joo. Tää on kummallinen leffa, niin kuin Tutipuntti sanoi. Ja itse asiassa tää on oikeasti tosi lämminhenkinen, tää, niin kuin sanotaan ensimmäinen 45 minuuttia tässä. Sitten kun ne lähtee tänne avaruuteen, niin siinä tulee on kummallinen juttu. Eli ne menee sinne UFO-äijien alukseen, ja sitten siellä on semmoinen Robert Picardon esittämä humanoidu sitten ne, Black Cat, hetkinen, Murderrock Suomi VHS, Black Cat Suomi VHS. Onks mulla niitä? No, joo, mutta... Noniin. Nyt mä menin sekaisin. Niin, Robert Picardo esittää sitä alienia, joka sitten niin kuin kommunikoi vähän niin kuin maapallon televisiolähetyksillä, vanhoina lähetyksillä. Ja tässä tulee tää niin kuin Joe Danten tämmönen niin kuin viehtymys 50-luvun kulttuuriin ja tämmöiseen niin kuin vanhan ajan elokuviin tällä. Tässä on hirveästi näitä filmipätkiä tällä ja niinhän se oli, että Joe Dantehan aloitti niin kuin elokuvauransa traileritten tekijänä ja se on tehnyt sen Movie Orgy-nimisen elokuvan. Sillä on niin kuin tämmöinen elokuva mishmash, mihin on yhdistelty eri elokuvia sitten. Sen muuten justi Agfa julkaisi tuolla Vinegaarin, niin mä pistin sen tilauksen. Meni heti out of printtiin se. Niin täytyy katsoa mikä se on, mutta selvästi Joe Dante tykkää 50-luvulla, sillä on paljon nostalgiaa kyllä, mihin se haluaa niin kuin takertua. Mutta saakeleita, kun tää on vähän se väsyy sitä loppua kohti. Siinä on se, tosiaan se Robert Picardon alien, niin kun se hulluttelee, siinä kertoo ihan liikaa aikaa. Siinä menee niin kuin tosi paljon aikaa, kun se laulaa siinä ja puhuu ihan sekopäisiä tällä. Ja sitten lopulta käy niin, no niin, spoileri nyt. Eli ne onkin vaan kurittomia lapsia nämä avaruusoliot ja niiden iskä tulee sinne, että perkele, te olette varastanut avaruusaluksen ja lähettänyt tämmöisiä signaaleja. Ne vaan halus leikkikaverin sitten maapallosta. No, sitten ne palaa kotiin ja loppu hyvin, kaikki hyvin. Siis jos tässä on vähän niin kuin saatu jotain niin kuin, tiedätkö, ulottuvuutta siihen loppuun, niin tämä voisi olla ihan mun mielestä niin kuin, yksi niin kuin legendaarisimmista nuorisoelokuvista 80-luvulla. Mutta ei se nyt ihan mene maaliin, mutta tällaisena ihan ok. Mä sanon, että kyllä tämä on varmaan 3,5 tähden arvon. Ja tehosteet ILMltä on todella hyviä tässä kyllä, näyttäviä tehosteita. Ja hei, check this out. Tää on mun mielestä semmonen, mikä on 80-luvun elokuvan kansi. Tää on Stranger Things. Tää on niinku just sitä, just sitä hyvää settiä. Niinku. Mä niinku rakastan tätä tyyliä. Tämmöistä tyyliä, tämmönen amerikkalainen lähiö. Siellä lasten polkupyörä, leluja tällä. Ja kummallinen valo, mikä uhkaa koko tätä niinku tasapainoa. Top notch, kyllä. Mutta 3,5. Ei Joe Danten parhaimpia, mutta vähän vajavainen, erikoinen lasten seikkailuelokuva sitten kyllä. Niin, siis Inferno perus VHS, Suomi VHS, en mä tiedä, siis ei mulla ainakaan esillä tässä ole kyllä, että, ja siis ne on mun hylly arkistokamaa kyllä tossa, jos ne on tossa. Varmaan Black Cat mulla on, mutta se mulla menee aina sekaisin sen siihen Vincent Pricen filmiin, tai siihen, niin. Tommy Lee Cooper, 10 € pikkubonari syntymäpäivän kunniaksi ja kiitos hyvästä kanavasisästä. Ei mitään kuule, kiitos sinulle Tommy Lee Cooper. Nyt ollaan ihan kohta lähellä arvontaa sitten kyllä. UFO-fanaatilkolle tuo kansi iski kyllä heti, todellakin kyllä. Siis joo, toi on 80-luvun estetiikkaa, mistä mä tykkään tosi paljon. Ja hei, syntymäpäiväsänkari kiittää täältä sitten Tommy Lee Cooper jälleen kerran. Oho,
Melkein 250 katsojaa, se on mun mielestä aika hyvin. Ottaen huomioon, että siellä joku yleisradio lähettää jotain ihan bullshit-ohjelmaa jostain vittu Linnajoista. Ihan paskaa tommoset satana. Joo, mä täytin, mulla oli syntymäpäivät tiistaina. vuoden paras levy on Kate Bushin Hounds of Love. Niin piti mun piti se 85 vuoden pelitkin lähetys tehdä, mutta ei vaan taas ollut aikaa. Tuntuu, että ei ole aikaa. Aina vaan selitä, että ei ole aikaa, mutta kyllä se näin vaan on. Se olisi ollut hieno, siis vaikka sinne, teekö, pelibunkkeriin mennä vähän pelailemaan 85 vuoden pelejä, mutta ei saatu aikaa siinä. Ei. Ai niin joo, kävikö Samuan? Eikö sä kävit keskiviikkona joo? En mä osaa laulaa Finlandia. Sori vaan. Oliko Ride Over Moscow 85 vuoden peli? En ole varma. John heittää 2 €. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Ui. Ihan justiin arvonta sitten tulee. Joo. Mun täytyy opetella ensi itsenäisyyspäivän toi Finlandia-hymni sitten. Niin. Missäs me oltiin? Oho. Juman kautta. Kello on puoli 9 jo. Miten voi olla? Minkä linkin sä pistit Facebookin mies? En ole nähnyt Nürnbergia, missä on Russell Crowe pääosissa. Mä en tiedä, onko se edes tullut onko se tullut Finkinoon? Pyöriikö se tällä hetkellä elokuvissa? Noniin. Sitten. Joo, mä en tykkää Tenetistä kyllä. Mutta sitten Amerikan tuntematon sotilas, aikamme legenda, Charles Bronson, elokuvassa Death Wish 3. Ai saakeli. Hei, mihin mä pistin Death Wish 3? No ne, täältä löytyy. Multa löytyy Death Wish 3, ensinnäkin hollantilainen VHS. Haluaako Ville Komonen hollantilaisen VHS? Täältä löytyy tämmönen kunnon ryppyinen molo kanssa. Ryppyinen molo siitä sitten. Sitten on sikaharvinainen suomalainen Showtime väkivallan vihollinen 3. Oliko tää nyt 56 sekuntia leikattu versio sitten jotain ulkomuistista vedäntä. Mutta tää on hieno, harvinainen sitten. Ja sitten löytyy, no on mulla se kotimainenkin Blu-ray tai Soul Median Blu-ray. Mutta nyt katselin Death Wish 3 sitten tältä kyseiseltä 4K Ultra HD-levyltä, joka on siis ihan uunituore Kino Lorberin levy sitten. Ja kyllä se on hyvän näköinen kuva. Ja Death Wish 3 ei ole koskaan näyttänyt näin hyvältä, kun se näyttää tässä kyseisellä fyysisellä tallenteella. Ja tosiaan Antti Kökkö heittää 5 € kommando. Kaikki se on nähnyt, mutta kaikki sitä puhutaan, mutta ei syyttä. Nyt arvontaan kyllä. Kiitos Antti Kökkö. Cheers. Ja nyt otetaan, mä puhun Death Wishin 3 loppuun ja sitten mennään arvontaan kyllä. Joo, väkivallan vihollinen. Tämä mies on todellakin väkivallan vihollinen. Mä uskoisin näitä, mun ei varmaan tarvitse selittää tätä elokuvaa, siis juonellisesti mitenkään. Mä sanon nopeasti, että Charles Bronson palaa New Yorkiin kotiseudulle ja hänen vanha kaverinsa sitten joutuu katujengi hakkaamaksi. Joten siitä suivaantuneena Bronson päättää jäädä sinne hengailemaan juutalaisyhteisöön ja sitten tilaa Vilde Magnumin postimyynnistä ja alkaa ammuskelemaan jengeläisiä. Ja siis vittu se loppukähy tässä on ihan uskomaton. Siis
oliko se niin, että Bronson ampuu 86 ihmistä tässä elokuvassa? Ottaen huomioon, että se ampuu, en mä tiedä, montako se ampuu, ehkä 5 ensimmäisessä ja varmaan ehkä 4 tai 5 siinä kakkosessa, niin nyt on kyllä semmoinen overkill pistetty päälle kyllä Bronsonin toimille tässä. Siis tää on niin absurdia, tämmönen niin musta komedia kuin vaan voi olla, ja tän on ohjannut Michael Winneri, ja mä oon ihan varma siitä, että se on täysin tietoinen, mitä se tekee. Että hän haluaa tehdä niin kuin äärisynkän kakkosen jälkeen, niin hän haluaa tehdä vaan niin kuin vähän niin kuin parodian niin kuin tästä sarjasta, niin ettei varmasti tehdä enää lisää. Eikä sitten, kyllä sitten vielä tehtiin. Ja tämä oli muuten viimeinen elokuva, missä Michael Winner ja Charles Bronson teki yhteistyötä, ja Colin Bronson ei yhtään tykännyt tästä elokuvasta, ja se oli, niin kuin valitteli sitä, että hän ei tiedä, että tämä on näin väkivaltainen elokuva, että tähän on kuvattu niin kuin näitä ylimääräisiä ampumisia vaikka kuinka paljon. Todellakin, tässä tämä viimeinen taistelu siellä kaupungissa, niin siis siellä niin kuin, siis se on niinku semmoinen kaupunkisota, jengisota ja siis naula menee äijän naamaa ja ammutaan äijä, palavia mummuja ammutaan ja singolla ammutaan äijä ja mitä kaikkea siis niinku, siis tää on yksi mun suosikkifilmeistä kautta aikaa ja siis tapahtumat ennen tätä loppukähyä, nekin on jo aika hyviä kyllä, mutta niinku sit tää on niinku elokuva, mikä lupaa paljon, mutta se todellakin lunastaa korkojen kerran niinku kaikki kyllä, että niinku huhhuti huija. Tätä en voi enempää suositella kyllä kenellekään. Täydet 5/5, 10/10, ihan minä päivänä tahansa. Tää on niinku absurdein väkivaltakomedia, mitä on koskaan tehty kyllä, että tää on niinku ehdottomasti kaiken hypen arvoinen kyllä ja vähän päälle kyllä. Mitä mä voisin tästä enempää vielä sanoa? No, mä tykkään myös tää Fraker, se pahisten johtaja, se mikä näyttelee oliko se Daniel O'Hare? Ei kun se oli Dan O'Herlihy on se sen äijä, mutta joku O'Herlihy oli se Magan O'Herlihy, joku semmoinen vähän kummallisempi nimi oli tällä. Gavan, kiitos Eisman. Gavan O'Herlihy, mä tykkään siitä, kun se on mun mielestä legendaarisia repliikkejä se, että sinun vuoksesi tapan yhden mummelin, katso se kello 6 uutisista. Ja myöskin se, että they killed the Kigler, se ampuu sitä äijää magnumilla selkään ja sitten koko kylä hurraa sille sitten. Oh, ihan mahtavaa. Ja sitten hey, what are you doing? Äijät pöllii sen autoa tällä ja sitten hey, what the fuck you doing? What is it you, motherfucker? It's my car. Se ilman mitään varoitusta ampuu niin jengiläiset magnumilla ja menee takaisin syömään ja ne sen juutalaiskaverit, ne vanhukset, hei, niinku hyvä juttu, niinku jes, tää oli niinku parasta ikinä kyllä. It's my car. Joo. Ja myöskin sitä mä aina vähän ihmettelen, että minkälainen asuinseutu tää on. Tää on niinku täysin tämmönen absurdi kannon maailma, missä tää elokuva tapahtuu. Niinku, minkälaisella seudulla asuu niinku just kilttejä juutalaisia mummoja ja pappoja. Ja lisäksi sitten tämmönen niin vitu häikäilemätön jengi, että ne voi niinku keskellä päivää ammuskella ja raiskata ihmisiä, niille ei tapahdu, poliisi ei voi mitään, poliisi on täysin voimaton. Ja missä kaupungissa on tämmöinen poliisi, että poliisipäällikkö sanoo, että hei, mä tiedän, että sä oot the vigilante, että tehdään semmoinen diili, että tapa kaikki nämä street punksit ja me ei tehdä sulle mitään, mutta annat me joskus pidätetään joku, niin annat meille semmoinen joku hot tip. Se ei muuten ikinä tippaa ketään kyllä niin kuin siihen, että ne pidätettäisiin, vaan kyllä Charles Bronson ampuu hänet kyllä julmasti kuin koiran kyllä. Joo, ihan, oi, en voi sitä enempää sanoa, että tää on ihan mahtava. Ja hei muuten, tässä uutuutena, tässä Kinolorberin Blu-ray 4K. Tässä oli erilainen loppu. Mä en ollut ikinä nähnyt sitä. Onks kukaan nähnyt sitä loppua, mistä mä puhun? Onks jollain tää sama ja katteli sen ekstran siitä?
Minnerin piti kulman 4:nkin tehdä ja uhosi se tulee 3:stakin villimpi, mutta Bronsoni sotki nämä suunnat. Se olisi ollut kyllä, ja siis hei, don't get me wrong, mun mielestä 4 on kans ihan hyvä filmi. Mutta ei se tämän tasolle pääse kyllä. Mutta okei, kukaan ei arvaa sieltä poistettua kohtausta, tai poistettua erilaista loppua, niin siinä ei mitään muuta. Siinä on, mä ihmettelin, että miksi tässä on, miksi tää on näin pitkä, se on 15-minuuttinen videopätkä siinä. No se on ihan samanlainen kuin tämä tavallinen elokuva. Siinä on itse asiassa kommenttiraita, kun ne selittää ne 2 tyyppiä, mikä on kommenttiraidalla. Kuuntelin muuten sen kommenttiraidaakin, tai siis en koko leffaa, mutta sen vaihtoehtoinen loppu. Niin siinä on semmoinen loppu, kun lopputekstit loppuu, niin siinä on ihan lyhyt pätkä sillain, että Charles Bronson kävelee sen asekassin kanssa ja sitten kytät tulee, no niin hei jätkä, no niin, tuus kamerille, sä oot pidetetty. Sitten vielä auto ja se lähtee pois ja sitten musta. Eli Bronsoni pidätettiin tähän lopuksi. Ja kuulemma se oli kuvattu sen takia, että varmuuden vuoksi, jos tulee ongelmia sen kanssa, että tämä jätkä ampuu näin paljon ihmisiä eikä se joudu mihinkään vastuuseen, niin sit me voidaan lisätä niihin versioihin tämä poistettu kohtaus. Joo, Bruce Willis on tehnyt sen Death Wish remake ja se on nyt kyllä mun mielestä aika kasapaskaa, aikamoinen kasapaskaa kyllä. Mutta joo, 5/5 ja siis julkaisulle kyllä ihan kuvanlaatu kyllä 5/5 kyllä joo. Ja me tehtiin kyllä Jeren kanssa video. Ja kyllä Marina Sirtis, niin kuin Tutipunttisia mainitsee, niin Marina Sirtis Star Trek The Next Generationista parhaiten tunnettu. Niin siinähän on raiskauskohtaus, missä se on alaste siinä sitten. Joo, kyllä se aika paska on se remake. Me tehtiin tosiaan Jeren kanssa video silloin, oliko se nyt viime kesänä? Ei kun toissa kesänä, en mä muista. Ei, no kuitenkin niin, siinä käytiin myös se remake läpi. Joo. No niin, hei, sitten arvontaan. Kyllä vaan. Kyllä vaan, hyvät herrasväki, daamit ja herrat, min damen och herror. Niin nyt mennään sitten poimimaan sieltä superchattaajat ja palkintonahan on videopaketti, johon voi kuulua sitten Trash-videofilmejä, 85 vuoden filmejä sitten kyllä, joo. Sieltä sitten otetaan niin, arpajaisi. Ensimmäinen erä, toivottavasti ei viimeinen. Kopsataan nimet, ja tähän nyt taas tulee tää @merkki jostain syystä, mutta kaikki nyt pitäisi siinä olla, ja sieltä se lähtee. Terminaattorien tappopeli. Raatteen tie. Ja sieltä se lähtee. Kyllä nyt on porsaat saapuneet kotiin porsimaan meina. Tämä on itsenäisyyspäivien raatteen tiellä. Kyllä tänään me olemme kerääntyneet muistelemaan sitä uhrausta, mitä maalle on tehty. Raatteen tiellä se räkä lensi ja ruumiit repesivät palasiksi maamiinasta, telamiinasta, kaikista maailman pommeista. Mitä ikinä sinne keksitkään. Saatana siellä äijä kuolee perkele. Mutta ei se mitään. Kyllä tuntematon sotilas Suomi-poika kyllä voittaa. Kuka se tuntematon on? Tässä lähetyksessä se paljastetaan, kuka se tuntematon on. Siellä on helvetin monta tuntematonta ehdokasta, mutta vain yksi voi olla voittaja. Todellakin tästä ei todellakaan ole mitään kissanäintiä, vaan se on kyllä periaatteessa tuntemattoman sotilaan arvonta. Friikasoid on vaan Seppo Sakarinen. Friikasoid tulee todella kovaa sieltä perästä, mutta onko se voittaja? Ei sitä voi tietää. Otetaan äkkiä huikkaa, ettei ään lopua jo. Friikasoid tälle jäi tulee makaamaan, sieltä tulee Seppo Sakari tulee heti perästä ja sieltä tulee, mutta kyllä Friikasoid täytyy olla kyllä todella vahva, se Friikasoid on hyvää peliä, mutta älä nyt jää uneksimaan, Seppo Sakari, älä sinäkään jää uneksimaan, ei Seppo Sakari perkele. Seppo Sakari perkele, voitto. Sinne tuli Seppo Sakari perkele voitto. Hurja spurtti. Se oli kyllä oikein itsenäisyyspäivän spurtti. Nyt jäi kyllä Hei, tästä tuli muuten mieleen, niin
Ikonolastisen, mulla ei osoitetta, ja Jakeille mä en ole vielä lähettänyt, kaikille muille on lähettänyt arpajaispalkinnot. Jakeille varmaankin annan sitten käteen, kun on tapana ollut sitten. Vilho selvästi urheiluhullu. Joo, selvästi. Ja 230 urheata ihmistä vieläkin katselee. Joo, palkintona on tosiaan ensi vuoden linnanjuhliin pääsy sitten. Menkää vaan, sanokaa, että mä sanoin, että joo. Mä sanoin, että voi tulla. No niin, sitten hei, kuulkaa, sitten olisi aika sitten ottaa uutisia, kuten tapana on ollut, että kun puhutaan 80-luvun tapahtumista, niin silloin puhutaan myös vanhoista uutisista. Tää on semmonen osasto, mitä mä henkilökohtaisesti tykkään pitää, koska olen kiinnostunut historiasta. Ja täällä on aina mielenkiintoisia juttuja, saattaa olla tapahtunut. Joskin 85 ei ollut mikään älyttömän kiinnostava uutisvuosi, mutta katsotaan mitä siellä kuitenkin tapahtuu. Eli me ollaan nyt tähän mennessä käyty lokakuun loppuun asti nämä uutiset. Aloitetaan marraskuu ja joulukuu on sitten vielä enää jäljellä sitten kyllä. Nobody, jos olisi linnan juhlissa, niin katsoisi kännykällä Videospacein live. Minä myös vessassa. DVD oli väkivallan vihollisesta leikkaamaton versio. VHS oli se muistaakseni 50 sekuntia leikattu. Ja semmoinen kummallinen maininta tuossa, kun se tuli elokuviin siinä kuitenkin Suomessa. Siinä on maininta, että tarkastus oli TV-versio tarkastettu elokuvateatteriin. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa sitten tarkalleen ottaen. Joo. 13. marraskuuta 1985 tulivuori Nevado de Ruiz purkautui Kolumbiassa. Purkaus aiheutti maanvyöryn, joka surmasi 23 000 ihmistä. Herran jumala, tää on kyllä ollut iso katastrofi kyllä. Ei ole vielä Rocky 4 mennyt. Voin sen verran spoilata, että se on aika lailla lopussa sitten. Näin. Ja voin kertoa sen verran myös spoilata. Katsoin molemmat versiot siitä kyseistä. 13. marraskuuta, sama päivä kun tulivuori purkautui. Nyt helsinkiläiset korvat hörölle. Kauppakeskus Foorumi avautui Helsingin keskustassa. Se on vielä tänäkin päivänä siinä, jököttää siinä. Ja mun mielestä eikö se nimikin on vielä Foorumi siinä sitten? Sitten 15. marraskuuta. Tää on mielenkiintoinen. Tätä mä en tiennyt, mutta mä en tiennyt sitä, että 15. marraskuuta eduskunta siirsi loppiaisen ja helastorstain arkipyhät viikonlopusta takaisin omille paikoilleen. Muutoksen oli tarkoitus tulla voimaan vuoden 1987 alussa. Työmarkkinajärjestöt olivat vastustaneet muutosta niille koituneiden lisäkustannuksien vuoksi. Suomessa helatorstai oli vuosina 73-91 siirrettynä sen viikon lauantaihin. Sama juttu koski loppiaista myös. Silloin helatorstain nimi oli Kristuksen taivaaseen astumisen päivä. Eli vasta 91 on sitten palautettu helatorstai ja loppiainen, ja silloin on ollut arkipyhiä. Joo. Okei, tää oli mulle uutinen. Mä en tiennyt tämmöistä asiaa. Ei tainnut Foorumissa olla tuohon aikaan roadmaneja pöllimässä vaatteita ihmisten päältä. Saatana onko siellä semmosia persereikiä. Kyllä mä sanoin, että vittu Charles Bronson pitäisi soittaa sinne ja vittu ottaa Wildeön Magnumia ja ampua tuosta vittu roadmania suoraan naamaan, saatana. Ihan oikeesti. Öö, 85 oli erittäin kova leffavuosi. En mä vielä tiedä, oliko se kaikkien aikojen leffavuosi, mutta kyllä mä sanon, että kyllä se ainakin top 5 menee kyllä.
Se on kyllä ihme, että työmarkkinajärjestöt ei ole yrittänyt tätä niin kuin taas overridata, että niin kuin menisi loppiainen ja helatorstai taas niin kuin viikonlopulla. Ensimmäinen internet-domain 85. Tämmöistä uutista mä en ainakaan nähnyt kyllä. Okei. 19. marraskuuta kylmä sota-aihe. Yhdysvaltain presidentti Ronald Reagan ja neuvostoliittoiden Mihail Gorbatsov tapasivat Genemässä ensimmäistä kertaa. Että tiedätte. Ne sit puhuu, että voi vittu, ei se tänä hirveä krapula. Kattelin Charles Bronsonin Death Wish 3 ja otin viinaa siinä. Ja prosenta, harra voitko sinä näyttää minulle tämän kyseisen elokuvan? Minä olen kiinnostunut Charles Bronson elokuvista. Totta kai, Mihail, tule mukaani, menen Amerikkaan. 13. joulukuuta. Ensimmäinen maailmassa Tanskan kansankäräjät päätti, että Tanska lopettaa kaiken kaupankäyntinsä Etelä-Afrikan kanssa vuoden 87 alkuun mennessä. Syynä oli siis apartheid. Tanska oli maailman ensimmäinen valtio, joka teki tällaisen päätöksen. Niin. Puhukaan Gorbatsov Rocky 4, sehän oli siinä. Siinä on samannäköinen ukko kieltämättä kyllä jo Rocky 4. 16. joulukuuta New Yorkissa mafiaponot Paul Castellano ja Thomas Bilotti ammuttiin. Murhan järjestäneestä John Gottista tuli Gambino-perheen johtaja. Vähän mafia-uutisiakin siinä sitten. Ja sitten 27. joulukuuta palestiinalaisterroristit tappoivat automaattiaseilla 19 ihmistä Rooman ja Viinin lentokentillä. Nyt jos mietitään niin kun, se, että niin kun, minkä takia esimerkiksi Suomen valtio tai EU niin ei ole kauhean kiinnostunut niin kun, tunnustamaan Palestiinan itsenäisyyttä, johtuu ihan tästä. Se on terroristivaltio. Ne. Että huolimatta siitä, mitä siellä nyt on tapahtunut, niin näin siellä on käynyt. Että jos joku miettii, että mikä se syy mahtaa olla siinä. Gambina perheen johtaja. Hei, Epis 313 heitti hyvää itsenäisyyspäivää, 5 euroa. Vähän ehti livekin seuraa, vaikka oli pitkä vapaapäivä virallisia menoja juhlahommissa. Nyt olutta ja leikattua konjakkia. Mahtavaa, Epis. Toivottavasti nyt pääset vähän rentoutumaan sitten. Tulipa katsottua 85 vuoden tunnelman. Oli kyllä puuduttavaa ja turhauttavaa katsottavaa. Älä nyt viitti. Päästään kohta siihen sitten puhumaan. Sitten, no niin. Uutisia oli siinä, mutta nyt jatkaa Video Corner. Eli tässä on ideana käydä nopeasti läpi tämmöisiä elokuvia, joita on Suomessa ilmestynyt videona. 85 vuoden elokuvia tai sitten 85 vuonna ilmestyneitä elokuvia sitten kyllä. Joo, tää on vähän häilyvä tää käsite tässä Video Cornerissa, mutta ei se mitään. Tässä on hyviä filmejä kyllä. Ja ensimmäisenä Miami Golem. Joo, siis okei. Toi näyttelee, hei, kiitos Kimmon leffavlogi sieltä 149. Ja itse asiassa, saakeli, nyt unohdin, mun on ihan pakko näyttää teille tää pätkä niin kuin tästä elokuvasta. Tässä pääsette repeen kyllä tähän ihan täysille. Missä se nyt on? Tossa. Joo. Mutta joo, tässä elokuvassa, tää on niinku ihan, siis tää on italialainen UFO-elokuva. Tää on kuvattu Miamissa oikeesti. Tän on ohjannut joku, en mä tiedä,
Alberto De Martino, onko se oikea nimi? Tää näyttelee toi Beyondistakin tuttu toi David Warbeck näyttelee tässä tämmöistä lehtimiestä sitten, tai uutisreporttia, joka menee kuvaan semmoista niinku geneettisesti muunneltua, manipuloitua geneettistä materiaalia, joka on löytynyt jostain meteoriitista. Ja sitten se tulee sähköisku vahingossa siinä, ja siitä tulee semmoinen joku portaali avautuu, ja sitten semmoisia humanoidia tulee sitten leijumaan siihen. No, käy ilmi, että tämä matsku, mikä siinä meteoriitissa on itse asiassa jonkun ikivanhan saatanan matskua, ja sitä yrittää semmoinen pahisjengi sitten herättää. Ne tappaa kaikki ne laboratoriossa ne ihmiset. Ja sitten semmoinen hyvis UFO-palvelujen porukka sitten haluaa auttaa tätä kyseistä sälliä. Tässä on tämmöistä New Age-ihmepaskaa meininkiä ja tällainen niin kuin, ja myös tämmöistä telepaattista sotaa. Ja sitten on myös ihan sikahauska se niin kuin alien vauva, mikä sitten telepaattisesti uhkaa koko maailmaa. Ja sitten tulee loppukähy, missä tämä tosiaan David Warbeck taistelee tätä vastaan, tätä alien vauvaa sillä lailla, että se hyppii itse pitkin seiniä tällään, kun se vauva muka heittelee sitä telepaattisesti. Tämä on ihan pelle esitys kyllä, ja siis oikein viihdyttävä elokuva kyllä, mutta ehkä vähän tylsä paikoin, mutta siis niin kuin, just tämmöistä niin kuin italialaista, jos verrataan Demonsiin, niin jumalauta se on niin kuin Stanley Kubrick-tason mestariteos. Tämä on siis kalkkuna elokuva. Ja tämä on niinku hyvä esimerkki siitä, vähän sellainen myrskyvaroitus siitä, että nyt on kyllä niinku lama tulossa italialaisen elokuvateollisuuteen kyllä. Että sehän alkoi sitten 85 vuonna viimeistään hiipumaan siinä sitten, oikeastaan lopullisesti siitä sitten. Joo. Mutta se, minkä mä haluan näyttää, on teille tästä elokuvasta. Ja tee Sampolla 5 €. Hei, jes, hyvä. Kohti seuraava arvonta. 85 Sallassa mitattu pakkosta 50 astetta. Mitä vittu. Aikamoinen pakkassetti. Tuommoista uutista ei ollut tuossa Wikipediassa. Kansi on aika hyvä. Ja itse asiassa nämä asiat kaikki tapahtuu tässä elokuvassa. Tässä oli hurjastelua tuolla tämmöisiä, mikä nämä ne suolla olevat, ne moottoriveneet, missä näitä sanotaan, niitä semmoisia, missä on se iso propelli. Semmoinen kaahailu tuossa. Ja helikopteriakin ammuttiin. Mutta se, minkä mä haluan teille näyttää tässä, on tää alkutekstibiisi. Kertokaa ihmeessä, jos tää kuulostaa yhtään tutulta. Okei, aloitetaan alusta. Mä haluan olla teidän mukana. Noniin, nyt. Ei tääkään ei toimi. Okei, haista sitten vittu. Ei toimi. No mä saan sen varmaan tästä toimi. Noniin. Noniin. Nyt pitäisi kuulua. Noniin.
Mä ajattelin maanantaina voi vittu. Maanantaina ajattelin ensitöikseni tehdä niin, että mä soitan Alexander Stubbille ja sanon, että olisiko mitään, jos toi voitaisiin vaihtaa maamme lauluksi tilalle sitten Suomen niin kuin kansallislauluksi kyllä. Yes. Mieluummin Videospace kuin linnanjuhla, näin on perkele. Noniin, jatketaan videosäkkiä sitten, Olikos toi muuten? Joo, tästä mun piti puhua. Eilen kattelin, tää oli viimeinen leffa. Mä halusin katsoa tän uudestaan sillä lailla, että mä kattelin tän, missä se on se American Street Fighters? Ei kun, tossahan se. Mä kattelin tässä on Kung Fu Wars, missä on leikkaamaton VHS. Tai VHS-rippi tästä kyseisestä elokuvasta. Samalla mä pyöritin läppäriltä siinä sitten ja katoin aina, että kun jotain tapahtui, niin mitä on leikattu. Niin American Street Fighters tai Ninja Turf. Tää on Cinemadromessakin esitetty joskus. Ja tässä on joukko tämmöisiä opiskelijoita, jotka on oikeasti 30-vuotiaita äijiä. Näitä karate-äijiä. Se on aasialaisten jengiä. Ne tekee kaikkea jengijuttuja ja sitten yksi löytää tyttöystävän tällä. Mutta tosiaan se pahis jengi sitten, joka haluaa vetää näitä turpi, jota esittää muuten toi James Liu, tuttu stunttiäijä sitten. Ja tässä on muuten siinä mielessä tärkeä elokuva, että tämä on Philip Reen ensimmäisiä elokuvia, eli muistetaan Philip Ree tosta Best of the Bestistä. Niin, no kuitenkin ne sitten päätyy vähän niin kuin puolivahingossa pölliin satteen huumeporukan rahat sitten, ja ne lähettää pari semmoista tappajaa, japanilainen ja amerikkalainen tappaja, niin lähettää niiden perään. Ja sitten tuleekin tämmönen Tower of Death-tyylinen niin kuin välien selvittely ja näin. Joo, tätä oli leikattu. Mä sain lopputuloksen joku puoli minuuttia saksittu tätä kasettia. Mä lisäsin ne Videospaceen ne tiedot siitä sitten, että nämä on mun mielestä tärkeitä videoarkeologiaa, kun selvitetään, että paljonko ja mitä on leikattu. Kirjoitin yksityiskohdat siinä. Joo. Ehkä tämmönen astetta ehkä vähän nihilistisempi väkivalta-elokuva. Siinä mielessä, että kun hakataan ja lyödään ja viiletään, niin kaikki niin kuin jättää verisiä jälkiä. Niin kuin tämä uhri tuntuu kärsivän niistä. Että tämä ei ole ollenkaan semmoinen, tiedätkö, että heitetään vitsi sen jälkeen, vaan siitä joutuu oikeasti sairaalaan jo. Mistä mä tykkään kyllä. Ja täytyy sanoa, että vähän samanlainen asetelma kuin myös tuossa paljon paremmassa elokuvassa toi Miami Connection. Eli siinäkin oli koululaisia, jotka on selvästi paljon vanhempia kuin mitä pitäisi. Mutta tässä vielä enemmän jo. Joo, mutta ei tämä nyt niin kauhean viihdyttävä elokuva ollut kyllä, että siis siis tosi paljon tyhjäkäyntiä tällä, mutta toimintakohtaukset oli ihan hyviä. Kai mä annan tälle kuitenkin välttävä 3 tähteä kyllä, ja toivoisin kyllä, että jonain päivänä tästä tulee joku Vinegar-syndroomen julkaisu, koska siis tämä VHS oli paljon parempi kuva kuin tässä DVDssä. Tämä oli ihan vitun tumman paskakuva. Niin kun mä vertasin niitä, niin mä huomasin, että siinä VHS, niin esimerkiksi siinä yhdessä kohtauksessa oli strippi luolassa vai mistä, niin mä näen tuon naisen kasvot tässä. Tässä ei näe mitään, niin kuin tässä paska Kung Fu Wars-levyssä. Siis tää on ihan amatööritason DVD. Tässä on 4 muuta elokuvaa. Crippled Masters, yes. Deadly Kick. The Fist of Bruce Lee. Ai saatana, se on Bruce Lee. Hei, mun täytyy varmaan katsoa tää. Bruce Lee. No joo. Mutta joo, American Street Fighter suoraan videolla. Ja kyllä Suomessa sitten tuli kokonaan kieltopäätös siitä sitten kolahti tälleen, että 80, mä kirjoitin tähän. Vaikka tää on leikattu puoli minuuttia tää VHS, sitä yritettiin tarkastaa 9.8.89 sieltä valtioneuvoston tarkastama vastaista kokonaan kielletty ja raaistava. Ja vielä 92 vuonna 9.10. kokonaan kielletty ja raaistava. Mä kirjoitin tänne tämän lapun, niin ei ollut mikään hellävaraisesti käsitelty tätäkään elokuvaa Suomen elokuvatarkastamalla kyllä.
Joo. Tin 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 tin. Videokornerissa sitten, kaikkiin aikojen mun suosikkielokuva Sloane. Tämähän se kansi sanoo parhaimpi. Philip Sloane jatkaa siitä, mihin laki loppuu. Hän lupasi tuoda tytön takaisin. Eli Philip Sloane, tämmönen seikkailija Playboy-äijä, lähtee Filippiinille, koska sen semmoinen rikas äijä on pyytänyt sen etsimään semmoinen tytön, joka oli sitten ex-tyttöystävä tälle Philip Sloanelle. No, sillehän se lähtee sitten, ja se, mikä nyt on aika perustoimintajuoni, siellä löytyy semmoinen tukikohta ja siellä sitä pidetään vankina. Näin. Ei juonessa ole mitään erikoista, mutta mä oon nähnyt tämän vaikka liian monta kertaa. Mutta se, mikä tästä tekee hauskan tästä Sloanesta, on se, että tämä Philip Sloane on ihan vittu mulkkuäijä. Siis täydellinen ääliö ja siis niinku tämmönen niinku sovinisti sika. Jos joku on sovinisti sika, niin se on Philip Sloane. Se koko ajan on sellainen, mama san, niin se menee ilotaloon, niin sitten on Kaljalla siinä, että okei, Philip Sloane sanoo, että okei, hei, mulla on idea, että voisi kuvitella, että se, hei, nyt me ratkaistaan tämä juttu, ei se sano, lähdetään huoriin. No sitten ne menee ilotaloon, ja sitten siellä on se joku lapsuuden, tai siis semmoinen, kun tämä Philip Sloane oli 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten asu Manilassa, niin silloin se oli tavannut tämän bordellin pitäjä muija ja sitten sen tyttären, mikä oli silloin ollut ihan pikkukilli. Niin nyt sitten Philip Sloanen iloksi tämä pikkutyttökin on kasvanut isoksi ja päätynyt bordelliin. Ja Philip Sloane ilmeisesti ei ole mitään ongelmaa siinä, että tämä oli iloinen yllätys vaan, että hei, mä tiesin, että olet niin hyvän näköinen lapsena, mutta nyt oikeasti, onneksi nyt on, kuka on kypsynyt, jotain tämmöistä, tiedätkö, että. Ja siis tämä elokuva ei mitenkään yritä, se ei näe mitään vikaa tässä, vaan se on okei, cool. Ja lisäksi, kun Philip Sloane, siis se ampuu konepistoolilla baarillisen ihmisiä kuoliaksi ja nauraa sen jälkeen. Lisäksi Philip Sloane ampuu konekiväärillä kallion kielekkeeltä, se ampuu varmaan 20 ihmistä. Philip Sloane, kun se on baarissa, niin se yksi estää biljardimailalla sitä, että vittu sä et pääse tästä ohi. You better put that stick away before I shove it up your fucking ass. Sitten Philip Sloane, niin kun se ajaa autolla ja pahikset ajaa siinä vieressä, heittää käärmeen sinne autoon, se ottaa sen käärmeen ja puree sen käärmeen pään irti ja heittää sen käärmeen sinne niiden pahisten autoon ja sitten se shove it up your fucking ass. Tämä on aktion sankari, siis ihan, siis vain 80-luvulla, vain Filippiineillä olisi tehty tämmöinen elokuva. Ja siis mielenkiintoista, että näin ei ole juuri missään muissa elokuvissa ollut, ja tämä on tämän ohjaajan Dan Rosenthalin ainoa ohjaaja kyllä. Jostain syystä tämä on tullut katsottua liian monta kertaa. Katsoin tämän uudestaan tosiaan ja oli se vieläkin viihdettä. Ai niin, mä en edes muistanut sitä, mutta siinä on se pahisten tukikohta siellä luolassa, niin se kun ne karkaa sieltä syvemmälle sen luolaan, niin se sattuukin jollain kannibaalibykmien luola, semmoisia kannibaalikääpiöitä on siellä ja ne syö sen yhden äijän siinä. Joo. Ja tosiaan Matchin arvotuksessa oli tämä kyseinen elokuva siinä sitten. Muistatko vielä Hekon ja Jeepin rekkarit siitä? En muista, mutta siis kyllä ne on siinä elokuvassa ne on selvästi nähtävissä siinä kyllä. Mä nauroinkin siinä, kun mä kattelin sitä. Niin jo, tossa oli se arvuutus kyllä. Ja lopussa se heittää ne granaatit sinne taloon ja se talo räjähtää ja ne pahikset kuolee. Philip Sloane on siitä tulee pysäytyskuva, missä se nauraa ja sitten tulee lopputeksti. Kyllä, suosittelen ehdottomasti Philip Sloane, Sloane kyllä kaikille Videospacen kanavan katsojille, ja tämä saattaa olla jopa aika harvinainen nykyään. Tämä oli joskus semmoinen hirveä riasakasetti, mutta en ole kyllä pitkään aikaan nähnyt, että onkohan se, että mä aina puhun Sloanesta, niin aiheuttanut sen, että tämä nyt Sloane on kysyttyä tavaraa kyllä. Joo. Ehdottomasti helposti 4 tähteä kyllä Philip Sloanelle kyllä. Joo, sitten, mitäs mulla oli vielä tuossa, nyt täytyy vähän luntata tuosta.
Mä en muista ihan ulkoa nyt tossa. Joo. Sitten vielä yksi Video Corner-elokuva. Tää on kans tämmönen niin kuin lapsuuden suosikki. Odotas ensin. Hei, Ossi Los Angeles sanoo, että terveisiä täältä vuoden 85 Los Angelesista. Aivoja on turrutettu itsenäisyyspäivän liepeillä Molbergin tuntemattomalla Resident Evil Marathon. Alright, hei, hyvä Ossi. Go Ossi, go Ossi, go. Niin. Sitten. No otetaan tähän vaikka Malibu Express. Eli tää oli yksi katsojien toive. Mä en tiedä, oliko se enää siinä listalla, mutta jonkun mielestä tää on 85 vuoden parhaita filmejä. Mä oon vähän eri mieltä. Tää on siis ton Andy Sidariksen elokuva, ja en muista monesko on, mutta tässä on tämmönen yksityisetsivä nimeltä Cody, joka sitten, se on ihan tumpella, se ei osaa ampua eikä osu aseella mihinkään. Mutta eräänä päivänä se sitten saa tehtävän, että sen pitää soluttautua semmoiseen vanhan rouvan kartanoon, missä on paljon tyyppejä. Ja siellä tutkia jotain vakoiluvyyhtiä tällä. Tämä on niin vitun tylsä juoni. Ja sitten siellä murhataan yksi tyyppi ja sitten ne alkaa selvittää, että kukahan sen tappaa. No, on paljon countrymusiikkia, paskaa huumoria ja siis tää tuntui pitkältä, vaikka mä katoin tämän kuntomatolta, tää siltikin onnistui tuntuun tosi pitkältä. 96 minuuttia muistaakseni, joo, ihan liian pitkä kesto. Tämmöisen filmin pitäisi kestää 80 minuuttia, mieluummin alle. Tää on tämmönen yhden idean filmi, mutta se täytyy kyllä sanoa, että Jesus Christ, siinä on Sybil Dunning ja lukuisat muut hyvin kauniit naiset, niin ne on tässä kyllä tässä on paljon paljasta pintaa kyllä, ja toimintaelokuva parhaaseen Playboy-tyyliin, se on jo ihan kaukaa haettu toi mainoslause, että tässä on paljon alastomia naisia tällä, mutta vähän tuntuu, että tässä on taas tätä pidennystä, että siellä on se yksi kohtaus, missä ne taka-ajo siellä aavikolla, niin musta katsoin, että se varmaan kestää melkein 15 minuuttia, teekö, juoksentelee ympäriinsä, tällä välissä ottaa moottori, jotain tällä, pahikset seuraa perässä, ja sitten taas ne jatkuu tällä, niin oli vähän sieltä, okei, this is getting old real fast, man. Joo, ei tässä toimintaa kauheasti ollut, niin kuin Tabukissa sanoo, mutta paljasta pintaa senkin edestä, siitä pitää antaa pari tähteä kyllä, mutta kyllä tämä aika Scheitzendalia muuten kyllä on, että siis jos joku haluaa yhden Andy Sidaris-elokuvan katsoa elämässään, niin parasta sen olla kyllä Harttikin tuhaavaji, se on ihan taattua kyllä. Joo. Sitten, toi. Mihin mä pistin? Tossa. David A. Prior-elokuva Killzone, tappokone, vuodelta 1985. Fritz Matthews, eli mun ymmärtääkseni toi... puhuin paskaa. Ei se ollut Ted. Se ei ollut David A. Priorin veli. Ted Prior on hänen veljensä. Ne on tehnyt ihan sikana yhdessä action-elokuvia. Niin tämä elokuva on yksi näistä randomeista. Ja siis tässä on ideana se, että on sotaharjoitus tuolla jossain USA-mettissä, missä harjoitellaan sitä ilmeisesti, että kuinka paljon amerikkalainen sotilas kestää kidutusta. Ja siellä on ihan vietnamilaisia jostain palkattu sinne kiduttamaan sitä. Ja siellä on se kusipääkenraali tai joku kappari, mikä vetää sitä harjoitusta. Ja sitten tämä McKenna-niminen sotilas sitten niin menettää järkensä ja pakenee metsään ja alkaa tappaa niitä amerikkalaisia sotilaita siellä Amerikan maaperällä, aivan kuten John Rambo konsanaan kyllä joo. Tämä on ihan sikahyvä B-action-elokuva ja Suomessa myös kokonaan kielletty. Elokuvatarkastamo kielsi tämän välittömästi, koska
on tässä brutaaleja kohtauksia. Onko se joku ansassa joku pää lähti irti jotain tällä ja sitten koko ajan hakkaamista ja tappamista on paljon kyllä. Ja tästähän löytyy MVD Digitaalin tää Blu-ray, minkä innolla ostin kyllä ja katselin sen ja on nähnyt tämän monta kertaa. Jostain syystä yhdellä pojalla meidän talossa silloin kun mä asun Arkkitehdin katu, mikä numero 40 se oli silloin ihan 90-luvun alku, 80-luvun loppua. Niillä jostain syystä oli videot, tai siis oli videot, mutta niiden hyllyssä oli tää filmi. Ja me katsottiin se monta kertaa, että jee, ihan sika hyvä tappokone, on ihan sika hyvä kyllä. Ja näin. Se on jäänyt kummittelemaan siitä lähtien mielessä. Ja sit joskus löysin tämän ja olin tosi iloinen, kun kuulin, että se tulee myös Blu-rayna, niin se oli pakko ostaa. Ihan helposti varmasti 3,5 tähteä tappokoneelle kyllä ja väkivaltoelokuvan ystävälle ja roska toimintaelokuvien ystävälle ehdotonta kassaltava. Mutta sama pari Ted Prior, Fritz Matthews, David A. Prior ja Fritz Matthews on tehnyt vieläkin paremman elokuvan samasta aiheesta, Deadly Prey. Se on semmoinen, mikä kannattaa etsiä kyllä käsinsä hinnalla millä tai hyvänsä kyllä. Joo. Tappokone. Siinä oli Videocorner ja sitten tervetuloa Sex Corneriin. Ai, Sex Corner perkele. Sex Corner. Mulla on ainoastaan yksi Blu-ray tässä, siinä on 2 elokuvaa ja näistä muutama sana. Mihinkäs mä ne pistinkään? Sex Corner. Kuka tykkää Sex Cornerista? Tappokone vaihtui panokoneeksi. Tässä se löytyy. No niin, Sex Cornerista mulla on tänään Energize Me, Amber Arrowset, missä näyttelee sitten Amber Lynn. Ja sitten toinenkin filmi samalta Blu-raylta on tää Slip into Silk. Tässä on tämmönen Vinegar Syndromen Blu-ray sitten, joka on tätä P-Karama-seriesiä, mikä on 22 järjestysnumeroltaan sitten. Ei parane kauheasti näitä levitellä, koska muuten sitten varmaan YouTuben sensuuri taas vie voiton. Mutta tää oli ihan hauska tää Amber Aroused. Tässä oli semmonen vähän niinku futuristinen, se on tämmönen kotiapulainen tää Amber Lynn tässä näyttelee. Niin sitten siinä on semmonen robotti. Mitenkäs se meni? Mun täytyy taas vähän luntata. Siinä oli se robotti, joka... Ootas ne. Joo. Eli Amber saa työn palvelijattarena pariskunnalta, jolla on seksuaalisia ongelmia. Ja sitten kun se työhukki on loppumassa, niin sitten niin kyllä nämä ongelmat selvitetään. Sen verran mä voin spoilata kyllä joita. Sasha Gabor näyttelee tässä. Se on joku random äijä, joka se panee ennen kuin se pääsee tänne kämpille. Ja Ron Jeremikin näytteli tässä kiimaista naapuria siinä sitten. Mutta paras kohta tässä tosiaan oli se, kun tässä on tämmönen kotitalousrobotti sitten, joka tulee mieleen Rocky 4 robotti, mutta tällä kotitalousrobotilla on semmonen dildo sitten ja kyllä siinä se yksi kohtaus saadaan sitten kyllä. Ja se oli semmonen mieleenpainuva tästä kyseisestä filmistä. Ja sitten tää Slip into Silk, niin mitäs tässä sanot? Joo, montakohan elokuvaa tämmöstä on, näitä aikuisviihde-elokuvia, missä on joko TV-asema tai joku tämmönen uutistoimisto tai tässä tapauksessa radiotoimitus, että niitä uhkaa tämmöinen lopettaminen, mutta sitten ne päättää vähän virkistää, tiedätkö, ohjelmiaan sillä niin kuin panemalla keskenään sitten, niin, että ne saa niin kuin enemmän kuulijoita sitten jo. Tässä on tämmöistä puheliseksi hommaa ja tämmöistä niin kuin
ne ihmiset soittelee tällä ja sitten vastaa ja sitten se niinku puhutaan tuhmia tällä ja totta kai nämä aseman työntekijät paneskelee. Tämä ei ollut mitenkään kauhean merkityksellinen elokuva. Siis Amber Aroused on selvästi tämä se niinku se main attraction tässä kyseisellä Blu-raylla sitten kyllä tämä Slip into Silk ja Amber Aroused. Kuka on nähnyt nämä samat filmit sitten jo? Mä en välttämättä ehkä tähtiä nyt osaa antaa tälle, mutta sanotaan, että molemmissa oli hyviä toimintakohtauksia kyllä. Mulla on semmoinen uuden vuoden lupaus, että mä ehkä ensi vuonna voisin ehkä enemmänkin koittaa keskittyä näihin erotiikka-elokuviin sitten. Mun täytyy keksiä keino vaan, miten niin kuin, puhutaan sillä lailla, että se ei suoraan ettei tule sensuurilta bannia sitten. Jeppe ja Sabina vieraaksi. Joo. Mutta se oli tässä tää Sex Corneri tällä kertaa. Vähän nysä, joo, tiedän kyllä, mutta parempi se kun ei mitään. Teemalliset pokeleffat on ihan kultaa, esimerkiksi joku Edward Peniskäden. Mä haluaisin nähdä sen Edward Peniskäden kyllä. Nyt sitten vielä on paljon leffoja, katso. Eipä tässä mitään. Klassikkomatskua. Amerikan Ninja, 85 vuoden elokuva tämäkin kyllä. Ei voi olla kyllä paljon kovempaa leffavuotta kyllä. Sam Firstenbergin ohjaama elokuva ja alunperinhän Chuck Norriksen piti näytellä tässä, mutta Chuck Norris ei ilmeisesti halunnut olla naama peitettynä. Tämä ei ole mikään vahvistettu huhu kyllä, että se on vaan tämmöinen ehkä urbaani legenda. Tässä VHS:ssä mulla on itse ohjaajan nimikirjoitus Sam Firstenberg, jonka tapasin sitten, oliko se 2018 Night Visionsilla, kun se oli Amerikan Ninja esitettiin filmiltä. Enkä ollut sen koommin nähnyt sitä elokuvaa, mutta nyt sitten katselin sen tästä vanhalta sotaratsulta 88 Filmsin täältä Amerikan Ninja Collectionilta, jossa on 1-4 elokuvat sitten. Se tuli katsottua siitä ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä tässä on imua. Tässä on paljon imua, vaikka tämä ei ole kauhean verinen elokuva tai mitenkään nihilistinen tai mitenkään, mutta tämä on tämmöinen vanhan ajan kunnon toimintaseikkailu. Tässä elokuvassa toi näyttelee toi Michael Dudikoff, ei Dudi Karjala, vaan Dudikoff näyttelee Amerikan Ninja Joe-nimistä miestä, joka on muistin menetyksen saanut, koska oli lentokoneella crashannut viidakkoon ja siellä sitten semmoinen aasialainen äijä on kouluttanut siitä ninjaan sitten ja sitten se on semmoisella amerikkalaisella sotilaskasarmilla sitten palvelemassa sotilaalla. Ja siellä sitten joukko tämmöisiä ninjoja sitten yrittää varastaa aseita sieltä sotilasvarikolta, jotta ne voi myydä niitä sisseille ja jotain tämmöistä. Ja no eiköhän siinä sitten Joe lähde sitten kaverinsa kanssa selvittää, sitä kaveria näyttelee Steve James tietysti. Ja sitten vedetään vitusti lättyyn tyyppejä ja ninjoja tällä. Ja toi pahis ninja näytteli toi kova jätkä toi Tadashi Yamashita, joka on siis Bronson Lee nimelläkin tunnettu henkilö kyllä jo. Joo. En tykännyt junnuna Amerikan niistä eikä tykkää nykyään. Mikä siinä muka Evil voi reteen voi olla? Ei voi olla tuommoista ihmistä. Selitäpä nyt miksi. Mutta ei siis kyllä munkin mielestä Avenging Force on vielä parempi, mutta kyllä tässä on hyvä tämmönen seikkailufiilis ja varsinkin se loppukähy. Niin kuin sanotaan, että tämä oli ihan ok, mutta se loppukähy nostaa tää mun mielestä ihan uusille sfääreille kyllä. Siinä ninjat ampuu laaseria ja ninjat ampuu tulta ja sitten jotain raketteja sitä hihasta ja helikopteriin hypätään ja äijä pistetään kyllä niin lakoon kyllä, ettei mitään kyllä joo. Joo, siis annan 4 tähteä, ja siis se oli uskomaton fiilis silloin, kun tämä näytettiin siellä Night Visionissa filmiltä kyllä, niin se oli silloin ihan 10 elokuva, mutta ei se nyt ihan niin hyvä ole kyllä, mutta joo. Mutta joo,
Avenging Force, mikä siis piti olla Invasion USA 2, niin se on sitten vielä seuraavan vuonna. Puhutaan ensi vuonna siitä sitten. Se on ehdottomasti mun yksi kannon suosikkeja kyllä jo. Joo. Kyllä, 4 tähteä tälle filmille. Vittu kun ne Kino Lorberin, ne pisti vaan sen Blu-rayna pihalle sieltä sitten, että vittu kun ne ei pistänyt 4K:ta. Mä olisin heti päivittänyt, mutta en mä nyt jaksanut Blu-rayta päivittää vaikka se on ihan varmasti parempi, kyllä toi aika käppäinen Blu-ray, mikä tuossa 88-filmissä on kyllä joo. Hei, nyt sitten. Kuselle taas, mä menen kusemaan, itsenäisyyspäivänä vaan mä käyn kuusella taas. En paskalla yrjöllä, enkä runkullakaan, aina vaan uudestaan kuusella taas. Kusella taas, mä olen kusella vaan uudestaan. Mä olen kusella taas. Mä olen kusella vaan. Amerikan ninja. Mä katselen kusella vaan. Whoops. Kusella taas. Mä olin kusella taas. Au! Kusella taas. Mä olin kusella vaan. En paskalla yrjöllä, enkä runkkaamassakaan. Aina vaan uudestaan. Kuusella taas. You fucking shove it up your fucking ass. Kuka mä oon? Sloan. Täyttääkö kusilaulu ensi vuonna 40 vuotta? Mitä että? Richard Papen, mikä elukka? Joo. Mennään nyt eteenpäin sitten. Mulla on vielä sikana filmejä tässä vielä käytämällä läpitte kyllä. Vähän ehkä tuli ahnehdittua kyllä tähän. No ei se mitään. Mä tykkään puhua leffoista live-lähetyksessä. Noniin. Let's fucking do this shit. Kiitoksia Miikalle, joka lähetti tämän Molberg-boksin. Niin kattelin täältä elokuvan Tuntematon sotilas sitten. Olin tietysti nähnyt sen aikaisemminkin siinä ja näin. Mutta 85 vuoden elokuva ja on tehty 30 vuotta siis sen alkuperäisen jälkeen. Mun täytyy häpeäkseni tunnistaa, mun on tosi pitkä aika, kun mä oon viimeksi katsonut sen ton Edwin Laineen elokuva. Mutta kuitenkin tämä 85 vuoden elokuva ehkä jopa tutumpi mulle kuin se. Välivotkaa väliin sanoo Aate Sakari, yes! No niin, sieltä tulee välivotkaa, kyllä, otetaan välivotkaa. Välivotkaa, yes sir. Se sopiikin hyvin aiheeseen, koska siellähän joku sanoo, että Tuntematon sotilas on ihan paska Mollen versio. Mä oon täysin eri mieltä, tää on aivan loistava sota. Jesus! Valot hyppii päällä. Se tipahti. Tää on vaan uusi tulkinta. Ja siis mun täytyy häpeäkseni sanoa, mä en ikinä lukenut Väinö Linnan sitä kirjaa kyllä. Mä en tiedä kuinka uskollinen tää on. Mutta voisin kuvitella, että tää on ehkä niinku pystyy käsittelemään ehkä vähän vapaammin kuin 50-luvun versio sitä kirjaa. Ehkä sinänsä mä en osaa sanoa. Ehkä Rauli voi tehdä tästä niinku kirja vastaan elokuva videon sitten, mutta joo. Eli siis ei tätä varmaan, kaikki varmaankin tietää, mistä tässä on kyse, eli siellä on sellainen komppani, joka seikkailee sitten ensinnäkin Itä-Suomessa ja sitten ylittää rajan ja menee sitten Karjalan kannakselle. Ollaan siis jatkosodassa siinä sitten, ja Hitlerin käskystä sitten on Marsalkka Mannerheim sanonut, että Suomipojat pitää hyökkää sitten tonne
Viipuriin sitten, vai oliko se, niin Viipuriin ne menee valtaan sinne. Ja periaatteessa niin kuin tässä on hilpeä sotaretki, mutta jatkuvasti ihmisiä kuolee sinne. Loppua kohden sitten alkaa tulemaan takkiin ja ryssäpoika rynnii sieltä päälle ja suomalaiset joutuvat vetäytymään sieltä sitten ja tullaankin jalat kintussa sitten häntä koipien välissä niin sanotusti takaisin sitten kotimaahan tappion kärsineenä tällään. Tää on niin kuin jotenkin hirveän niin kuin melankolinen elokuva, vaikka tässä on iloisia hetkiä, mutta se ei sitä poista, kuinka paskaa niin kuin sota on. Ja tämä mun mielestä jotenkin onnistuu tosi hyvin kuvaan semmoisen sota-ajan paskuuden. Niin kuin se kaiken arjen, niin kuin, paitsi vaarallisuus, mutta myös tylsyys siihen sitten, että niin kuin, eikä sekään mun mielestä kauhean hyvin välity, siis, että onko ne niinku kavereita loppujen lopuksi siinä sitten. Niinku, se on vähän niinku koko ajan kaikkien välillä on eri puraa. Tietysti mun huippuhetki on tässä se, kun toi Antti Rokka tulee sieltä. Älä siellä kuule perkele kekkuli ala vittuilemaan minulle. No ei sano vittu, mutta älä siellä kuule kekkuli ala perkele, älä perkele lupee minulle kuule, että niinku pistää niinku. Tästä välittyy hyvin tämmönen niin kuin herraviha. Herraviha, niin kuin, tiedätkö sä, kun niinhän se oli, tiedätkö, että se oli niin kuin, periaatteessa upseerit oli näitä valkoisia sotilaita, mikä oli, ei sitä kauhean kauan ollut sitten, että kun oli vedetty, niin kuin, oli Suomessa ollut sisällissota, niin se, että työväenluokka joutuu siellä ryynään saatana juoksuhaudassa ja tällä samalla kun herrat sitten vaan niin kuin kuvittelee jotain tämmöisiä asioita, mitä ei ole olemassa ja mikä täysin ei ole mahdollista eikä niin kuin välitä yhtään mitään siitä, että niin kuin mitä näille niin kuin, tälle niin kuin tavalliselle, tiedätkö, sotamielle tapahtuu. Vaikka sekin, että kun se Koskela sanoo, että heittäkää noi konekiväärit tuohon suohon, että pystyy niin kuin kantaa haavoittuneita paremmin siinä sitten, niin sitten kun ne tulee takaisin, niin ne kapparit on niin kuin vittuuntuneet siitä, että minkä takia sä oot kantanut näitä ihmisiä, jotka on haavoittuneita, eikä niin kuin kantanut konepistooleita sieltä, konekivääreitä, että kantanut siellä sitten, että niin kuin, ja nyt menette takaisin sitten niin kuin tekee hyökkäyksen. Okei, millä muskeleilla? Vittu, tämä on täysin ylivertainen voima, mikä siellä on vastassa näin. No. Kyllä mä tykkään tästä. Joo, jos joku sanoo, että tämä on tylsä elokuva, niin joo, mä voin ymmärtää, mutta ei tämä mun mielestä ole yhtään tylsä elokuva. Mun mielestä tässä on paljon tämmöistä niin kuin no ei nyt välttämättä jännäriä, mutta tämmöistä sotadraamaa. Tämä on jatkuvasti mielenkiintoinen elokuva kyllä, ainakin mun mielestä kyllä. Joo. Siis helposti, siis kyllä mä annan, jos en nyt 10 tähteä tai 10, niin kyllä mä annan 8,5. Mistä mä puhun? 9/10 tälle, 4,5 tähteä kyllä. Että niin kun. Ja mä tiedän, että tästä on se Blu-ray, mikä on pidempi versio. Siis tää DVD, tämä kesti vain 3 tuntia ja 20 minuuttia, tää leffa. Mutta siinä ilmeisesti Blu-raylla on se pitkä versio, mikä on 4 tunnin versio sitten. Niin mun täytyy se katsoa seuraavaksi sitten jossain vaiheessa, jos saa semmoisen käteen. Ja tässä vaiheessa taas niin kuin, olisi kiva, jos niin kuin, tulisi näitä suomalaisia 4K-hommia niin kuin enemmänkin. Siis, tämä on ehdottomasti elokuva, mikä haluaisin nähdä niin kuin kunnolla restauraationa 4K-versiona kyllä joo. Hessu Hopo heittää 6 euroa Vote for Runaway Train ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Hessu Hopo, kiitos sinne ja hyvää itsenäisyyspäivää sinnekin kyllä. Ja hei, älkää nyt tulko hakkaa mua, älkää tulko linjoja pitkin vetää mua turpaan, mutta niin kuin mä tiedän, että siis mun täytyy myöntää, mä en ole nähnyt Aku Louhimiehen versio vielä tänäkään päivänä. Muistaakseni me puhuttiin ihan samasta asiasta viime itsenäisyyspäivän tiinoilla, ja mä lupasin katsoa sen, mutta guess what, I fucking lied. En mä oon nähnyt sitä nyt. Ja Runaway Trainista muuten puhutaan vielä tänään sitten. Itse asiassa aika pitkaa kyllä sitten. Mutta semmoisen mä vielä haluaisin sanoa tässä näin itsenäisyyspäivänä ja nyt kun tästä tämmöisistä hommista puhutaan, niin ajat on kyllä nyt niin kuin on äärimmäisen hankala, kyllä varmaan hankalammat sitten niin kuin, tiedätkö, en mä tiedä kuinka pitkän aikaa vittu laman jälkeen kyllä ja miettii siis niin kuin okei, mitä nyt kaikkea on
huomattavasti ilmassa eri puraa, hallitus tekee sitä ja tätä. Mä en todellakaan väitä olevani mikään niin kuin, tiedätkö, taloustieteen asiantuntija. Mä en osaa sanoa, mikä on oikea tapa hallita maata ja nostaa taloutta ylös. Mä en pysty siitä keskustelemaan. Mutta se, mikä mua eniten ehkä huolestuttaa, on se, kun kuulee uutisessa, siis että nuorten ihmisten niin kuin, tiedätkö, usko tulevaisuuteen ei ole kauhean korkealla. Se johtuu monestakin asiasta, myös näistä talousasioista, mutta myös sota, satanan venäläiset siellä puskee menemään ja malauta. Nyt varsinkin mitä nyt tapahtuu nyt tuolla, että ilmeisesti, no tämä ei ole mikään yllätys, mutta ilmeisesti USA nyt virallisesti on sitä mieltä, että ne ei aio enää mitään olla Euroopan puolella. USA on hylännyt Euroopan, koska mä en syytä siitä, koska jos mä katson vaikka Trumpin perspektiivistä, tiedätkö, miten se katselee maailmaa, niin Eurooppa on heikko, saatana. Vittu, kaikki maat täällä, keskeiset maat on täällä ihan kurapaskaa, tiedätkö. Ihan vitusti velkaa, helvetin huonot talousnäkymät kyllä, ja täällä vaan täällä ei osata oikein päättää yhtään mitään. Vittu, ei edes omasta turvallisuudesta. Fuck those motherfuckers. Nyt pitäisi ottaa pieni ryhtiliike, mutta varmaan sä et pysty tekemään siellä kameran toisella puolella yhtään mitään. Enkä mäkään kyllä. Me voidaan vaan jauhaa paskaa tässä. Ja vittu oikeesti vuonna 2026 niin en tiedä mitä tulee tapahtua, mutta sen mä vaan sanon, että ei pidä jäädä tuleen makaamaan saakelin pojat, että se mihin sä voit vaikuttaa, niin vaikuta siihen. Niin esimerkiksi vaikka omaan terveyteen tai mielenterveyteen ja kropan terveyteen, siihen sä voit vaikuttaa. Ja voit vaikuttaa siihen, että sä voit ehkä yrittää pyrkiä eteenpäin elämässä. Kaikki voi tehdä semmoisen asian, vittu. Mä en osaa sanoa, mitä tulee, mutta sen mä voin sanoa, että vittu ei hyvältä näytä, mutta fuck those motherfuckers. Kuten satana Rokka sanoisi, niin perkele siellä kekkuli vittuille, että nyt vaan eteenpäin, älä kuule hankeen makaamaan, saatana. Ranska ei nyt kauhean heikko, no itse asiassa on. Katoppa Ranskan valtiovelkaa ja katoppa, siellä on 4 pääministeriä vaihtunut tässä vuoden sisällä. Hirveä poliittinen kriisi, hirveä maahanmuuttokriisi, sama kuin UK, hirveät kriisit. Perkelee. Onko siis Areenassa toi louhimiehen tuntematon? Kyllä se varmaan siellä on. Kaikki 3 krapulassa putkeen tuntematonta sotilasta. Joo, Saksa, hirveä kriisi, maahanmuuttokriisi, hirveä kriisi. Tuntuu siltä, niin kuin monet järjestelmät vaan niin kuin on sortumassa. Joo. Ja tuntematonta sotilasta ei siis olla USAssa nähty, mutta Suomessa se sai ensi-iltansa tasan 40 vuotta sitten. No Puola taitaa olla ainoa Euroopassa, mikä edes jotenkin loistaa. Suomi vittu vetää ihan vittu pohjamuudissa kynnitään täällä. Ruotsikin taitaa olla vähän nousussa kyllä. Kyllä mä oon nähnyt Scarface-elokuvan kyllä. Joo, mutta eipä siitä nyt sen enempää yhteiskunnallisista asioista, kunhan nyt halusin vielä vaan sanoa tällä itsenäisyyspäivän aattona, että ei hyvältä näytä, mutta ei anna sen, ei hyvältä näytä, mutta ei anneta sen lannistaa kyllä. Jep, noniin, seuraava elokuva uunista ulos.
Don't worry, se oli siinä. Seuraavaksi ihan toisiin poliittisiin asioihin ja puhutaanpa rutkusta. Mulla on rutkutupla nytten seuraavaksi. Flesh and blood. Lihaa ja verta. Ai että nyt onkin sitten jälleen kerran kyseessä on sodankäyntiä, mutta vähän erilaista sodankäyntiä sitten on tässä kyseessä sitten. Eli sijoittuu keskiajalle johonkin siihen, en muista mainittiinko se siinä, mutta olettaisin näitä, oliko se 1600-lukua tai jotain semmoista, että niin kuin tosi käppäistä aikaa Euroopan historiassa kyllä. Ehkä jopa pahempaa kuin nyt vielä. Mihinkäs toi nyt meni toi? Tuolta. Tuolta, joo. Noin. Mutta tässä elokuvassa tosiaan Rutger Hauer näyttelee Martin nimestä tämmöistä jonkin sortin palkkasoturi-tyyppiä. Ja ne alun perin on töissä sieltä saattaa aatelismiehellä sitten, joka sitten pyytää tätä rosvoporukkaa niin auttaa sitten valtaamaan takaisin kaupunkiinsa. Eli täytyy muistaa, että siihen aikaan ei ollut vielä varsinaisesti valtioita, vaan oli kaupunkivaltioita. Ne valtaa sen kaupungin ja sitten tämä aatelismies kusettaa niitä ja Rutger Hauer rosvoporukoinen vannoo kostoa. Ja sitten ne saakin kostoon siinä sitten ja kidnappaa tämän Jennifer Jason Leigh esittämän semmoinen nuoren Mors Maiku, joka on luvattu tämän aatelismiehen pojalle sitten. Ja ne sitten kidnappaa sen ja sitten menee sinne linnaan, linnoittautuu sinne ja sitten tämä mikäs tän on, Andolfini vai mikä, Arnolfini, niin se yrittää vallata sen linnan takaisin jo. Tää on oikein hyvä elokuva, siis on nähnyt tämän vaikka kuinka monta kertaa. Tää on niinku tämmönen raadollinen, oikein groteski elokuva, tää on keskiajan, tässä on tätä ruttohommia ja tämmösiä, niinku, ja mässäillä ja syödään, ja sitten tämmöistä niinku panemista on siinä, sellaista niinku, ei kauhean eroottista, mutta on tässä erotiikkaakin. Nuori Jennifer Jason Leigh, niin sitten Rutgerin kanssa alkaa paneskeleen siinä. Siinä tulee vähän, se on niinku, mä sanoisin, että se on niinku ehkä siis ehkä elokuvan pahiksi, kovin pahis tää Jennifer Jason Leigh, joka manipuloi nämä kaksi miestä niinku toistensa kurkkuun kimppuun sitten. Niinku. Ja tää on siis Verhoeven just, se on niinku juuri oikea mies tehdä tämän tyylistä elokuvaa. Se semmoinen tosi moniselitteinen ja monisyinen motivaattori hahmoilla ja puhumattakaan siitä, että tässä on brutaaleja väkivaltakohtauksia ja kuumottavia seksikohtauksia ja tosiaan niin tämä on täysin tämmöinen pidättelemätön niin keskiajan toiminta-elokuva. Ja siis tämä on semmoinen genre, mitä mä toivoisin enemmän näkeväni, tiedätkö, että keskiaikaan sijoittuva toiminta-elokuva, missä ei ole mitään sellaista niin yliluonnosta, niin kukaan ei lennä tai käytä taikaa tai mitään semmoista, vaan tämä on ihan niin kuin, tiedätkö, no en mä tiedä kuinka realistista se on, en oo elänyt keskiajalla, mutta niin kuin, kuitenkin varmaan voisin kuvitella, että aika realistista, ainakin sen verran realistista, mitä olen lukenut näistä ajoista sitten kyllä. Flesh and Blood. Tämä on ihan loistava elokuva. Tämä on niin mun mielestä 4 tähden elokuva, helposti, ehkä jopa 4,5 tähden elokuva. Tämä on viihdyttävä ja tämä on jännittävä ja tämä on niin mielenkiintoinen. Ja se rutto, justiin tulee oikein paha olo siinä, kun se on niitä ruttokohtauksia. Niin on se, ei saatana, kun on vastenmies ja tällä. Joo, tämä oli jostain, tämä on tämä tosi harvinainen, tämä Nordicin kasetti, missä on sairaan siisti kansi, niin tämä on ihan kumma kyllä leikkaamaton versio. En tajua mitenkään, millä järjellä kyllä, mutta mä kattelin sen tästä jo jonkun aikaa vanhalta Eureka-levyltä ja tiedättekö muuten, siis tässä on muuten elokuva, mikä ehdottomasti kaipaus restauraatio. Tää ei ole kauhean hyvin restauroitu tää Blu-ray. Tää on monessa kuvassa, tää on siis sellainen, niin kuin, värit on jotenkin aivan jossain hevon perseessä. Välillä se on liian oranssinen, välillä se on liian harmaa kuva ja siis semmoinen, siis tosi niin kuin flat kuva. Jumalauta, jos tulisi joku Arrow-video, mikä restauroi sitä niin kuin 4K Dolby Vision, niin jumalauta. Meidän tää on hyvin kuvattu. Jan de Bont oli
tässä kuvaajana. Eli se äijä, mikä ohjasi muun muassa Twisterin ja Speedin, niin sehän on kuvannut myös Die Hardin, niin oli tässä kuvaajana, on hienosti kuvattuja kohtia, hyvin tehtyjä juttuja, ja hyviä tehosteita, siis sellaista, niin kuin sanottu, tämmöinen realistisen oloinen niin kuin keskiaikainen toiminta-elokuva, missä on mielenkiintoisia asioita, esimerkiksi portaat, mikä nousee, mikä räjähtää sinä sitten, ja mitä kaikkea. Niitä hauskoja ruutitynnyri, mikä räjähtämisen sytytyslanka, ja sitten se semmoinen niin kuin, vähän niin kuin panssarivaunu, mikä suojaa nuolilta. Ja Rutger Hauer, come on. Tää äijä on karismapesä, niin kuin siis kaikki on tässä tosi hyviä kyllä. Mutta Rutger Hauer on kyllä niin kuin mies paikalla, ja niinhän tarina kertoo sitten, että siis tää oli se leffa, mikä pisti Rutger Hauer ja Verhoevenin välit poikki, eli Rutger Hauer olisi halunnut olla niin kuin hyvä, niin kuin näytellä niin kuin kiltimpää hahmoa, koska sen tähti oli niin sanotusti nousussa siinä. Mutta Verhoeveni sanoi, että vittu, ei kun sä oot mulkkuäijä. Se koko ajan yritti muuttaa sitä, mutta niillä meni monta kertaa rupesi riiteleen siellä. Ja kuulemma nämä olosuhteet kuvata tätä elokuvaa oli ihan karmeet, tiedätkö? Ne oli kylmässä linnassa, hotelli oli pitkän matkan päässä, ihan vitun kämänen hotelli ja kaikki oli ihan paskaa, paskat kelit ja kaikki, mutta ihme kyllä, tästä on tullut näinkin hyvä elokuva sitten, että täytyy arvostaa. 4,5 tähteä Flesh and Bloodilla ja ehdottomasti iso suosittelumerkki täältä kyllä, niin kun, jos ei ole nähnyt ja jos niin kiinnostaa tämän keskiaikainen seikkailuelokuva sitten. Jan de Bondin ura on kyllä yksi rajummista pyllymäistä koskaan. No joo, mitäs se teki? Se teki ton Speedin ja sitten Twisterin. Mitäs se sitten teki? Eikö se tehnyt sen joku se kummituskartano-elokuva? Mä en muista, onko mä ikinä nähnyt sitä. Mutta mitäs sen jälkeen? Flesh and Blood on sen verran reipasta menoa, että eli uusinta katselua ei halua milloin tahansa, mutta kun heti koittaa, ei se pedä. Joo, Rutko ja Jennifer seuraavana vuonna sitten Liftaris. Niin aivan! Vittu, niin on! Ui, vittu. Ensi vuonna puhutaan Liftarista. Miten, jotenkin tää meni multa ihan ohi tää. Mä en ajatellut sitä tolla tavalla, mutta joo. Pitäisi päivittää Suomi DVDs ja Eureka Bluukkaan. Joo, siis mä veikkaan, että tää on tämmönen elokuva, mitä ei ikinä niinku restauroitu hyvin. Se Blu-ray ei ollut kauhean hyvällä kuvalla sekään kyllä. Niin sen takia, että tää olisi just sellainen, kun tiedätkö, nyt olisi sen aika. Nyt tulee Excalibur, niin vittu, vetäkää Flesh and Blood kanssa Arrow-video. Please. Onkohan tää studiokanali? Se saattaa lukea tässä. Ei se kyllä tässä lukee Park Circus, MGM ja Orion Pictures, joten ei se välttämättä ole. Se saattaisi hyvinkin olla mahdollista, että se tulisi Arrow-videolta. Siis se just, että kun on elokuva, joka kertoo niin tuollain menneestä ajasta, keskiajasta näin, niin yleensä siihen sekoitetaan sitten jotain tämmöisiä fantastisia elementtejä, mutta tossa ei todellakaan ole mitään semmoisia. Mutta nyt kun ollaan aiheessa sitten, niin otetaan tämmönen. Tää oli mulle ihan ekaa kertaa kattelin. Mä en ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa. Siis uskokaa, Lady Hawk, eli Legenda Haukasta. Tässä näyttelee Rutku ja sitten Michelle Pfeiffer ja sitten tää Matthew Broderick. 85 vuoden elokuva ja ensi ilta oli USAssa 12.4.85 ja sitten vielä aika nopeasti, mitä vittua, Suomessa on 5.4.85. Voiko se pitää paikkaa? Suomessa on ollut ennen ensi ilta kuin USAssa. Kyllä se varmaan voi, koska tämähän on aika lailla eurooppalainen elokuva sitten, tämä Legenda Haukasta, Lady Hawk. No niin. Mä oon jotenkin, siis mä luulen, tiedätkö minkä takia mä en ole välttämättä katsonut tätä? Koska mä oon nähnyt tämän DVD. Tää kansi on niin vitun paska. Tää ei oo houkutellut yhtään mua katteleen. Niin siis kattokaa nyt tätä. Siis tää on niin vitun tylsän näköinen kansi. Siis ei vittu. Siis mulle tulee mieleen joku, teikö semmonen nuorisoelokuva. Joku Poika ja Haukka. Joku Poika ja Ilves, Poika ja Haukka.
I don't give a shit. Niin kuin, tää tuli mulle yllätyksenä, että okei, tää on niin kuin keskiaikaiselokuva. Aha, okei. Ei se tästä kannesta kauheasti niin kuin paista läpi sitten kyllä. Joo, jäis hyllyyn kannen perusteella. No mutta, hei, tää paljastui kyllä, siis oikein hyväksi filmiksi. Tässä on no Rutger Hauer on taas keskiajalla ja tää on tämmönen seikkailuelokuva. Tää Matthew Broderickin esittämä tyyppi, niin se pakenee sitten semmoista jostain vankilasta heti alkuun ja tulee toimintakohtaus. Tämän muuten on ohjannut itse Richard Donner, eli isovuosi Donnerille oli tullut Goonies ja sitten tämä elokuva. Ymmärtääkseni molemmat oli suuria menestyksiä sitten. Toki Goonies oli paljon isompi, mutta noin. Se pakenee sitä vankilasta ja sitten se törmää tämmöiseen äijään, joka on Rutger Hauer, tämmöinen miekkamies sitten ja mystinen miekkamies, jolla on tämmöinen kotka mukana. Ja sitten kun ne lyöttäytyy sitten, vetää hynttyyt yhteen ja näin alkaa matkustamaan yhdessä sitten tässä vaarallisessa keskiaikaisessa maailmassa, vältellä näitä sotilaita ja mikä yrittää vetää niitä nirrin pois, niin käy ilmi, että tämä mies, kun tulee yö, se muuttuu sudeksi. Ja sitten se kotka, joka on tämän miehen mukana, muuttuukin ihan vitun kuumaksi Michelle Pfeifferiksi sitten öisin sitten. Eli käy ilmi, että tämä on kirous langetettu tämän pariskunnan ylle sitten tämä Kusimuna, saatanan piispa, joka oli tehnyt saatanan kanssa diili. Niin kirous, mikä tekee tämmöisen, että ne on aina yhdessä, mutta ei koskaan saa toisiaan, koska ne ei ikinä vietä samaa aikaa yhdessä, koska toinen on silloin tiedoton elukka ja toinen on silloin ihminen sitten. Hei, tosi mielenkiintoinen idea. Siis niinku, okei, ei olisi tullut mulle yhtäkkiä mieleen tommonen, niinku, joo. Ja siis tää on hyvin tehty, tää kantaa tää idea koko tän niinku leffan ajan ja sitten ne matkustaa sinne sen piispan tykö sillä, että tulee suuri miekkailutaistelu sitten, että saako ne sen kirouksen peruttua siinä ja näin. Joo, tää oli yllättävä, siis mä olin ihan niin kuin kokonaan tässä messissä ja niin kuin tykkäsin tästä. Se pitää vielä sanoa, että musiikit on kyllä erikoiset. Tässä on tämmöistä niin kuin syntikkapoppia, sellaista siis mulle tulee ihan mieleen niin kuin semmoinen lauantai-aamun niin kuin, tiedätkö, seikkailusarja, nuorille suunnattu seikkailusarja, niin tulee siitä musiikista mieleen. Niin kuin. Mä olin sitä, okei, tosi kummallista ensin, mutta siis tää on aika groovy musaa, niin kuin mitä mä kuuntelin. Sitten lopulta mä niin kuin tajusin, että okei, tässä on varmaan haettu vähän tämmöistä seikkailusarja-meininkiä. Ja okei, mä aloin tykkää tästä musiikista sitten jo. Mutta tosi epätavallinen musiikkivalinta. Se tietäkää sitten, jos alatte tätä katsoa sitten. Kyllä mä voin suositella tätä. Ei tää nyt niin hyvä kuin Flesh and Blood, mutta siis kyllä mä sanon, että kyllä tää on varmaan niin kuin... No, vahva 3,5 tähteä tai 4 tähteä kyllä, niin annan sinne kyllä jo. Joo. Mutta joo, siis kansi ihan paskaa, mutta sisältö oli yllättävän fine. Joo, Michelle oli samana vuonna sitten myös Yön selkä elokuvassa. Siitä puhuttiin vähän aikaisemmin tässä ohjelmassa sitten. Joo. Jedin paluu VHS-vuokrassa on toi Legenda Haukasta mainos. Onko? No, joo. Mutta siis jos ette ole nähnyt, niin älkää antako typerän kannen hämätä. Että toi on oikeasti viihdyttävä. Tämmönen fresh-elokuva mun mielestä. Veli-Pekka Koskinen sanoi, että Lady Hawk on sen verran sympaattinen, että vieläkään voi keksiä sitä mitään pahaa sanoa. Niin. Fury to Freedom, vihasta vapauteen, se kristillisen filmipalvelun leffa on vuoden 85 elokuva. En muista, onko sitä käsitellyt sitä. Me itse asiassa katsottiin se porukalla tuolla Discordin serverillä Samvan. Onko sä muuten Samvan siellä Discordissa? Tuu sinne Discordille kanssa. Ohjeet on tuossa alhaalla. Se oli kyllä niin paska filmi. Mutta joo, siis hei, mä en mitenkään voi kaikkia niin edes name-dropata 85 vuoden elokuvia. Siellä on niin paljon elokuvia kyllä tullut, että niin kuin, periaatteessa näitähän voisi periaatteessa ensi vuonna koko 2006 vuoden, joka lauantai aina. No niin, palataanpas 40 vuotta ajassa taaksepäin ja keskustellaan vuoden 86 elokuvista sitten. Periaatteessa ei varmasti loppuisi matsku. Ei loppuisi matsku kyllä. Niin, no niin mäkin mietin, että kyllä sä siellä oot.
Mutta sä varmaan missasit sen yhteiskatselun siitä sitten. Mikä on alkuperäisen kesto? En mä tiedä. En mä muista ulkoa tätä. Mikä oli vuoden 85 katsotuin elokuva Suomessa? Kyllä se oli varmasti Uno. Uno Epsaniassa, kyllä. Joo, hyvä kysymys kyllä. Elonetistä, mikä se oli se ses.fi? Mun mielestä sieltä löytyy noi katsojaluvut sitten. Ootas nyt. Mistä se näki? Katsojaluvut ja tilastot. ses.fi, katsojaluvut ja tilastot löytyy täältä. Okei, tää lataa. No. Okei, vuosi 2024 lukee tässä. Mutta voiko tässä valita sitten vuoden? Jaha. No joo, kai se sieltä löytyy. Mulla nyt ei ole tässä sitä tietoa. Lisää ääniä kommandolle, sanoo Juuso Paakko, yes! Tuleekohan meillä toinen arvonta sitten vielä tänään? Kyllä varma, kyllä. Itsenäisyyspäivän toinen arvontaa kohti sitten. Lisää ääniä kommandolle. Eli sehän kommandohan on tunnetusti amerikkalainen tuntematon sotilas. Mä en usko, että se on tuntematon sotilas, koska niin kuin siellä sanoo, CB Finn sanoo, se tulee vasta joulukuussa. Ei se pysty kerään niin kuin 3 viikossa. Ei se pysty kerään niin kuin miljoonia katsojia kyllä. Vodka-hörppyä ääni Demonsille 2 € kummidus, kiitos kummidus. Ja Demons on kova filmi. Toivottavasti näit kun puhuttiin sitä aikaisemmin kyllä. Alrighty then. Siinä oli se. Sitten palataan Cannon Groupin herkkuihin. Elikkä. Joku luuli jo, että puhutaan pakojunasta, mutta ei. Pray for Death, Ninjan kosto 2, rukoile kuolemaa. Elikkä tämä ei ole siis Revenge of the Ninja 2. Tämä ei ole mitenkään liity siihen, tämä ei ole kanonin tuottava. Tämä on vaan kotimaisen levittäjän tämä nimi, Ninjan kosto 2, rukoile kuolemaa. Ja täytyykin sanoa, että on muuten aika saatanan kova takakansiteksti tässä. Kuunnelkaas tätä. Minä kostan. Nuo saatanan mafian eläimet eivät tule jäämään rankaisematta. Niin totta kun olen ninja, vannon, että he tulevat rukoilemaan kuolemaa. Elikkä Sho Kosugi näyttelee tätä tyyppiä nimeltä Akira, joka muuttaa USAhan perheensä kanssa ja muutti vähän väärälle alueelle, nimittäin ne vuokraa satteen liiketilan, jonka kellaria tai sellaista komeroa sitten tämmönen mafioosat käyttää niin kuin tavaran välityksen ja semmoinen timanttikoru viedään sinne ja sitten se häviää, koska se yksi kyttä, minkä vei sen sinne, niin kusettaakin se. No nämä mafioosat sitten luulee, että tämä kiinalainen tai japanilainen mies sitten otti tämän kyseisen korun ja alkaa sitten hiilostaa sitä ja ne hyökkää perheen kimppuun ja lopulta sitten vaimo pahoinpidellään ja sairaalassa tapetaan. Joo. Tässä näyttelee tämä James Booth, mikä on ihan vitun täydellinen kusipää kyllä se. Mun mielestä monessa Cannonin elokuvassa näyttelee tämä sama äijä, mutta tässä se on kyllä ihan niin kuin virtuosimainen asshole kyllä sitten. Se on se mafia-bossi tällä ja näin. Oikein hyvä ninja-elokuva, vaikka sitä vähän epätasainen kyllä niin kuin siinä alussa ja näin. Mutta kyllä tämä lunastaa kaikki lupaukset sitten viimeistään loppua kohti, kun tulee loppukähy, mikä kestää tyyliin se joku 20 minuuttia siinä sitten.
Se mikä tässä on vähän tylsää on se, että tässä ei ole muita ninjoja kuin itse tämä Akira Ninja, eli kaikkihan sen tietää, että vain ninja voi tuhota toisen ninjan, joten sen tietää, että ei näistä mafia-assholista, ei niissä ole mitään vastusta niitä. Ja niitä kyllä pistetään halkipoikkia pinoon tässä. Tässä on monta brutaalia kohtausta. Ei tietenkään tässä VHS ei ole, mutta meikä katsoi sen täältä vanhalta kunnon Tausend Augen der Ninja, tämmönen saksalainen Mediabook Blu-ray, mikä on aika siisti kyllä. Niin, siinä on kyllä lätty lätisee ja siis, tässä on aika monta brutaalia kohtausta, esimerkiksi kahvilassa ammuskelu ja sitten se vaimon tappo siellä sairaalassa ja näin. Ja tätähän jouduttiin leikkaamaan tosi paljon siellä Jenkeissä niin R-ratingia varten, mutta tämä on se unrated-versio. Mä en tiedä mikä lähtöversio tässä on, mutta sen mä tiedän, että tää on leikattu. Sori, mä en ehtinyt tätä nyt tarkastamaan leikkaustietoja tästä kyseisestä kasetista sitten. Olisi ollut hieno. Joku päivä se täytyy vielä tehdä sitten. Mä veikkaan, että tässä on paljon kohtauksia puuttuu kyllä jo. Heittotähtiä heitellään ja miakalla viillellään ja just tämmöistä ilkeää ninja-aseistusväkivaltaa, mistä minä kyllä pidän. Täysin siemauksiin kyllä. Joo. Mutta ei ole sukua siis varsinaisesti kanoni ninjoille, mutta kuitenkin erittäin varten otettava elokuva siinä sitten. Ootteko nähnyt Pray for Death? Ja, siis jos tää toivottavasti Kino Lorber, nyt kun ne tekee ton kanonin Ninja-trilogian, Enter the Ninja ja sitten Revenge of the Ninja ja sitten Ninja 3 Domination, vittu, kun toivottavasti ne tekis ton Pray for Deathin kanssa. Nimittäin tämä on MGM:n elokuva. En mä usko, että se on mitenkään mahdotonta, mutta mistä sitä tietää sitten. Mutta varmasti ostaa, jos se on tulossa sitten. Kyllä mä varmasti helpot 3,5 tähteä kyllä varmaan tälle annan kyllä. Joo. Hei, Ghost Dog, 6 €! Ghost Dogi, kohta ollaan 200 lähellä, joo. Lähellä seuraavaa arvontaa sitten. Muutama lippuarvonta ja lisää ääniä definitiivisen itsenäisyyspäivän elokuvalle Come and See. Kiitos Vladimir Lenin, kyllä. Hei, siitä puhutaan tänään. John Matrixille ääni. 6 € simpula. Ai. Molemmalle jalalle otetaan nyt sitten. Kyllähän se Finlandia näin raakanakin uppoo ihan hyvin kuin veitsi vanhaan naiseen. Joo. Mutta pysykäämme vielä Cannon Groupin tuotannossa ja nyt ottakaamme tämä elokuva käsittelyyn sitten ja se on tietysti Runaway Train. Ohjaus Andrei Konkolovski ja se on puolalainen ohjaaja. Eikö se ollut puolalainen vai venäläinen? Puolalainen mun mielestä. Pakojuna. Ja mun täytyy sanoa, että tää on varmastikin, siis Death Wish 3 on ihan vitu hyvä, mutta siis jos puhutaan oikeasti hyvistä elokuvista, niin tää on mun mielestä Cannon Groupin niin kun se kulmakivi niistä oikeasti hyvistä elokuvista. Tässä on mahtava kokonaisidea, tai siis se perusidea on se, että 2 vankikarkuria, jotka pakenevat vankilasta sitten, niin ajautuvat vahingossa sitten tämmöiseen junaan, josta sitten veturikuski sattuu samalla hetkellä heittämään veivinsä sydänkohtauksen takia. Ja sitten tämä juna on sitten niin kuin ilman kuskia ja vauhti täysillä niin kuin matkalla kohti vääjäämätöntä tuhoa, kuten nämä elokuvan sankarikin sitten jo. Eric Roberts näyttelee sitä Aisa-paria tässä ja sitten myös Rebecca de Mornay sitten on tuolla on siellä junassa kanssa sitten jo. Siis tää on älyttömän hyvin kuvattu, tää on kylmän näköinen elokuva, siis tää on huikean upeasti kuvattu kyllä nämä maisemat siellä. Mä en tiedä missä se on kuvattu, olisiko se Rocky Mountains tai joku semmonen. Ja se junan, niin kuin mitenkä se on tehtykään, mitenkä ne on saanutkaan kuvattua sen junan niin kuin keskellä sitä lumiaavikkoa niin hyvin kuvattu. Varmasti osa näistä on pienoismallilla tehty, mutta tää on niin kuin ehdottomasti niin kuin taidokasta elokuvan tekoa aivan parhaimmillaan kyllä jo. Niin. Ja John Voight,
oi herran jumala, tämä mies on kyllä elämänsä kunnossa tässä elokuvassa. Siis se on niin kuin mun, siis John Voight on ihan loistava näyttelijä, mutta niin kuin ehkä mun kaikkien aikojen suosikki hänen roolisuorituksensa on nimenomaan tämä Manny tässä elokuvassa ja Eric Roberts. Eric Robertsinkin, siis ei nyt missään nimessä saman kaliberin näyttelijä ole, mutta mun mielestä Eric Roberts vetää kyllä kanssa tässä todella hyvän roolin. Eikä pidä unohtaa myöskään John P. Ryania, joka näyttelee tätä vanginvartija Kusimuna Rankin nimistä äijää, joka sitten haluaa niin kuin ehdottomasti saada tämän John Voightin tapettua siinä sitten pakomatkan aikana sitten kyllä. You're an animal, worst! You're an animal, worse, I'm human. Joo. Siinä on kovaa settiä, todella kovaa settiä kyllä joo. Keskiön kaupojen on parempi John Voight. No joo, no siis ne on vähän makuasioita. Ei mun mielestä, mutta siis en mä nyt lähde väittelemäänkään siitä, että kumpi on parempi. Siis se on ihan loistava kyllä kas toi kyllä myös toi Midnight Cowboy. Mutta siis tykkään ehkä enemmän tämän tyylisistä elokuvista, mitä tämä edustaa sitten Eikö Van Damme tehnyt tästä remakein Derail? No joo, siinä mun mielestä saa aika paljon mielikuvitusta käyttää, jos pitää Derailin ja tämän sukulaiselokuvana kyllä. I'm very sorry. En tiedä. Angelina Jolie ei tunnu arvostavan isänsä mitä lukenut. Siis en tiedä tästä. Joo, voi olla. Mutta joo, tämän pystyy näkemään Yle Teemalta myös, jos et ole ikinä nähnyt, niin siis se suurin mahdollinen suoritus kyllä. Suurin mahdollinen suositus kyllä, että 4,5 tähteä helposti tälle kyllä joo. Ja siis siinä mä tykkään se kohtaus, missä Manny ja sitten toi Eric Roberts, kun ne alkaa I kill you Manny, I kill you, fucking sweat, I kill you, come on, punk, come on, motherfucker. Näin, ja ne alkaa tappeleen siellä veturissa, ja sitten se Rebecca de Mornay tulee pureen sitä Mannyä käteen, ja sitten tulee sellainen, että se on pieni hetki, kun ne kaikki ymmärtää, että ei vittu, meistä on tullut elokoita tällään, niin se on jotenkin kaunis hetki siinä elokuvassa kyllä. Ja kaunis on koko elokuva muutenkin kyllä, ja mä tykkään siitä kyllä, come on, watch me, I fucking do this, kun Manny hakkaa sen ikkunan paskas ja menee siihen, teekö niinku, siihen veturin siihen kannelle ja hyppää siitä siihen toiseen veturiin, niin holy shit, niin siinä on, tässä on niin tehokasta elokuvan tekoa, ja täytyy kyllä sanoa sekin, että siis Kino Lorberilta piti tulla 4K, mutta ei ole kyllä vieläkään kuulunut, että heti kun tulee 4K Kino Lorberilta, meikä poika tilaa, mutta ei tää huonon näköinen tää Arrow-videon Blu-raykään ole kyllä tässä, vaikka tällä on kyllä jo ikää jo, varmasti enemmän kuin 10 vuotta sitten, niin joo, mutta joo, ehdottomasti suosittelen kyllä niin kuin for sure, että niin kuin se kannattaa katsoa kyllä ehdottomasti tämä kyseinen elokuva, jos et sitä ole vielä nähnyt kyllä. Mitä mieltä niin Kummitus sanoo, että täytyypä katsoa ehdottomasti sieltä Areenasta. Joo, kannattaa katsoa. Tulette pitämään. Ja hei, mä oon muuten nähnyt toi jopa elokuvateatterissa. Se oli Tampereen elokuva-arkistolla. Mä muistin, että se oli varmaan joku 5 vuotta sitten. No, mä katsoin mitähän se oli, olikohan se joku 2015 vai 2013, miten se oli ollut? Alright. Mä jos katselen, että tää on nyt uusi versio tästä OBS, se ilmoittaa, että jos
rendauksen teho on liian kovalla. Ja siis tää tuntuu sahaavan välillä tosi kovissa tehoissa, mutta, tai siis CPUn käyttö, niin kuin, että siis se on jo hyvä asia kyllä. Varmaan pitäisi siellä läppärillä aina striimata. Niin kuin, siis se tuntuu olevan niin kuin aina smooth sailing koko ajan. Mä en tiedä, onko tää nyt jotenkin joku ihme juttu täällä jossain prosessi käynnissä täällä, mutta no. Ei tässä nyt enää kauhean montaa filmiä ole, että varmaan joku 10. Hei, mulla on Photoshop auki tää. Pitäisikö se sulkea? Sen vois kyllä sulkea. Ottakaas vähän. Antaa olla sitten. Antaa. No niin, se on siinä. Joo, siis nyt on, niin kuin sanottu, niin siis jumalauta, 85 vuosi oli kyllä erittäin kova elokuvavuosi, että niinku kattokaa tota listaa justi. Joo, ihan älytön elokuvavuosi ja sit toi, piti vielä sanoa tuosta Runaway Trainista, niin sehän tuli Suomessa sitten 86 vuonna, heinäkuussa sitten. Joo. Mutta aika jännä valinta, että toi Runaway Train tuli Suomessa niin kuin ei kun siis USAssa niin kuin tuolla, niin kuin aika lailla lähellä joulua kyllä. No on se kyllä lumielokuva, että joo, kyllä, miksei. Harvinainen kannonen Oscar-ehdokkuus Jon Voight. Okei, en tiennyt tota. Kiitos tiedosta, että Jon Voight sai Oscar-ehdokkuus. Siis mun mielestä se olisi ansainnut kyllä voittaa. Ihan ilman muuta. Joo. No niin, sitten mennään eteenpäin sitten elokuvan vuodessa. Eli nyt on käyty noin Kannonit ja Flesh and Blood ja sitten on vielä viimeinen hei hetkinen, mä oon ton käynyt, ei tässä kun 4 elokuvaa. Okei, tätä elokuvaa mulla ei ole. Ei oo hyllyssä. Mä olin nähnyt tän silloin joskus telkkarista, kun tää on tullut joskus, tiedätkö, 90-luvulla tällä. Enkä nyt oo ajatellut sitä sen enempää. Ja nyt sitten oikein otin asiakseni ja vuokrasin tämän YouTubesta sitten ja katselin The Breakfast Clubin uudestaan nyt monen 10 vuoden jälkeen. Ja kaikkihan tätä sanoo, että joo, tää on tämmönen niinku 80-luvun tämmönen niinku must see nuorisoelokuva ja mä uskoisin, että he ovat kyllä varmaan oikeassa. Tää on aika loistava elokuva. Tää on tosi yksinkertainen elokuva premissi siitä, että siinä oli 5 nuorta, jotka menee joutuu jälki-istuntoon ja siis mä en tiedä, onko tää juttu niinku USAssa tää lauantai-aamun jälki-istunto, mutta ilmeisesti on kyllä, että siis ne on kaikki istumassa niin kuin lauantai-aamuna 8 joutuu menemään sinne koululle ja 8 tunnin jälki-istunto, niin se on aikamoinen jälki-istunto sitten kyllä. No mutta kuitenkin, siinä kun alkaa lusimaan siinä sitten, niin pikkuhiljaa alkaa jutteleen siinä ja alkaa riiteleen siinä ja pikkuhiljaa ne alkaa tekemään kolttosia siinä ja sitten
lopulta ne alkaa niinku sekoilemaan siellä ympäri koulua ja sitten alkaa ystävystymään siinä ja lopulta tulee, siis siellä tulee itkut ja naurut tulee tässä ja tää on niinku tämmönen sukupolvikokemus kyllä, niinku voisin jopa samaistua siinä, että siis hyvät näyttelijät on Emilio Estevez ja sitten toi, kukas se sanoi se toinen äijä, se vittu. Okei, no mun täytyy luntata. Mulla ei ole nyt tätä, mistä mä kattoisin sitä, niin Breakfast Club. Mä sanon ne näyttelijät tuossa, mä en muista ikinä. Se on se Jude Nelson ja sitten Anthony Michael Hall on se jätkä, joka on siis myös näyttelee tuossa se, mikä se nyt, Weird Science, niin siitä puhuttiin muuten oikein. Tämäkin muuten, John Hughilla oli helvetin kova vuosi, tämä 85 vuosi, eli tuli Breakfast ja sitten toi Breakfast Club ja sitten Weird Science kyllä. Molemmat on tietyllä tavalla klassikkoelokuvia. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että tässä on imua. Ja siis tämä niinku, ei tarinalta kuulosta niinku, yhtään mitenkään mielenkiintoiselta, mutta siis se mikä tässä tekee niinku, mun mielestä niinku, hyvän tästä elokuvaa, on se, kuinka niinku, luonnolliselta nämä tuntuu, nämä hahmot. Ja kuinka tavallaan niinku, hauskoja juttuja siinä on, ja myös koskettavia juttuja tässä on kyllä jo. Joo. Ei siis... Mulla ei ole mitään nostalgista sidettä tähän, ei mitään whatsoever, mutta kyllä mä tykkäsin, kun mä kattelin tämän uudestaan kyllä. Mä annan tällekin 4 tähteä. Ei tää ole mikään mun suosikkielokuva. Mun mielestä Planes, Trains and Automobiles Hughesilta on vielä parempi. Se kutkuttelee enemmän mun elokuvamakuaistia kyllä. Mutta kyllä tää on semmonen elokuva, niin että tää pitää katsoa, mutta ehkä ei välttämättä semmonen elokuva, minkä mä haluan ehkä hyllyyn ehkä pitää siinä. Ja nyt kun mä puhuin vain miehistä tossa, niin totta kai ei voi mitenkään unohtaa, siis ei voi olla mainitsematta tietenkään niin kuin Molly Ringwaldia tässä, joka näyttelee sitä teinityttöä siinä. Ja sitten tietysti aina ihana Ally Sheedy, joka oli myös ihastutti War Games-elokuvassa sitten. Ja oli muuten myös Sean Pennin kanssa siinä Pahat pojat -elokuvassa, joo. Jep. Mutta... Mä voisin, siis on varmasti porukoita, jotka kattelee tän niin kuin, tiedätkö, uudestaan ja uudestaan, mutta ei tää nyt semmonen kulttielokuva mulle ole, mutta niin kuin, tämmönen hyvän mielen elokuva kyllä tää varmasti on. Niin kuin, voisin kuvata, siis kyllä mä varmasti tuun kattoon tämän, mutta uudestaan, mutta en mä tiedä, tuleeko mä sitten uudestaan sitten, tai ostamaan sitä hyllyyn kyllä, joo. Joo, 8 tunnin jälki-istunto lauantai-päivänä. Mieti mikä rangaistus. Joo, siis mäkin muistan meidänkin koulussa 2 tuntia oli ehdoton maksimi, mitä voi pitää. Joo, Ally Sheedy oli se. Joo. Mutta tiesittekö sitä, että Breakfast Clubin nimi oli alun perin ja tosi pitkällä. Tiesittekö mikä se alkuperäinen nimi oli? Jos joku tietää, niin vastaa chattiin sinne. Heppo sanoo, pystyn ymmärtämään, mitä vaihetta nuorille Breakfast Club pitäisi näyttää. Ei välttämättä sellaisia. Mä näin sen vasta myöhemmin, mutta olisi pitänyt nähdä 17-vuotiaana. St. Elmo's Fire on erittäin hyvä Brat Pack-filmi. Reksi 2. ei ole Reksi 2. Alun perin tämän kässärissä tämän käsikirjoituksen nimi oli... Mikä se on? The Lunch Bunch. Joo, en kuseta. The Lunch Bunch. Ja hei, okei. Mä tykkään tästä Lunch Bunchista. Mutta kieltämättä Breakfast Club on parempi nimi. Mutta Lunch Bunch. Meidän trash-videon pitäisi tehdä The Lunch Bunch. Vittu, 500 tunnin jälki-istuntoa esti ja sitä Jammu ja Rantala ja Kipe on siellä. Sätänä vittu, kun vittu jälki-istus, sätänä vittu, koska me päästään vittuun täältä, sätänä vittu, pitsi, sätänä opettaja vittu, haista sätänä vittu. Se voisi olla juhlajätkä se koulujakson nimi, The Lunch Bunch. Löysin Kirppalta Flash Gordon-leffaan perustuvan sarjakuvalehden.
Wargamesikin on kanssa Areenassa. Joo, ehkä Lunch Bunch kuulostaa vähän niin kuin hassuttelulta. Eikä tää ei ole mun mielestä, niin kuin, mun mielestä tää ei ole komedia-elokuva ollenkaan, eikä niin kuin draama-elokuva. Tää on John Hughes-elokuva. Joo, ja hyvät musiikit. Tässä oli tosi monta hyvää biisiä oli tässä elokuvassa. 5000 tunnin jälki-istunto. Joo, siis Don't Forget About Me oli ainakin alkuteksteissä. Eikös John Hughes kuollut aika nuorena? Joo. Mikä teidän mielestä on paras John Hughes-elokuva? Kyllä mun mielestä on Vauhdilla Chicagoon, Planes, Trains ja Automobiles. Se on meikäläisen nostalginen elokuva kyllä. Ja Breakfast Club muuten, tää pitää vielä mainita, kun se nyt ruudulla lukee, niin se oli helmikuussa 15. päivä 85 tuli rajoitettu ensi-ilta USAssa. Ja Suomessa tuli yllättävänkin nopeasti, se tuli jo elokuussa 16. päivä 85 tuli sitten Suomeen elokuvateattereihin toi. Korodei sanonta Vauhdilla Chicagoon, ehdottomasti. Ei kai se nyt Home Alone 3 ohjannut kyllä. Niin joo, tostakin piti mainita se kansikuva tässä, mikä on Texas Chainsaw Massacre, teki pilaa siitä jo. Se on ihan loistava kansi, mä tykkään siitä. Joo, Jackeri, tuntematon sotilas käsiteltiin vähän aika sitten. Mutta ei se mitään, tervetuloa takaisin. Sitten. Linnan juhlien jatkot alkoi. Nyt tulee kaikki Linnan juhlia katsomet tulee tälle kanavalle katsomaan. Videospace Linnan juhlat, Videospace itsenäisyyspäivän vastaanotto. Ja seuraavaksikin nyt sitten hymy hyytyy nimittäin. Come and see. USAssa ei saanut ensi-iltaansa, mutta Suomessa se sai ensi-iltaansa 18.10.85. Ja puhun sitten tietysti tästä venäläisestä elokuvasta Idi Ismotri. Eli tämä kertoo venäläisistä partisaaneista ja tämmöinen nuori poika liittyy heihin siinä sitten ja joutuu kyllä sodan helvetin niin kuin ihan koko kauheudessaan. Ei tämä ole varsinainen mikään juonielokuva, tässä on hyvin vähän mitään hahmokuvausta, mitään juonikehitystä. Tämä poika vaan menee ympäriinsä siinä ja ensin se lyöttäytyy sen muijan kanssa siinä yhteen ja seikkailee vähän aikaa siellä, että se menee kotikyläänsä ja siellä on kaikki tapettu ja sitten menee sitten suosaarekkeelle, jossa on tämmöisiä äijiä, jotka sitten pestaa sen sitten hyökkäämään, tai menee hakemaan lehmiä jostain maatilalta ja siellä niitä ammutaan kohti valojuovilla ja tällä. Ja lopussa sitten niin siis aivan järkyttävä kohtaus se, missä nämä saksalaiset sotilaat sitten pistää näitä venäläisiä sinne semmoiseen kirkkoon sitten ja vetää sen kiinni ja alkaa polttaa sitä. Niin kuin näin sanotusti kansanmurhaa tekee kyllä. Tämä on erittäin tämmöinen ahdistava elokuva. Tämä on äänimaisemaltaan, kuvaukseltaan. Tämä kaikki on niin kuin täyttä niin kuin sodan terroria kyllä. Tämä ei ole varsinaisesti raaka elokuva, mutta tämä on hirveän niin kuin tämmöinen viskeraalinen elokuva ja groteski elokuva monellakin eri tasolla. Kaikki mädäntynyttä jotain paskaruokaa ja jotain kuolleita eläimiä ja kaikkea tällainen. Niin kuin, Siis oliko se nyt se Enkmeister, jota keneltä tuli tämä? Tämä on muuten hauska, tämä on Criterion Collection, mutta tämä on kiinalainen piraatti. Täällä on kiinaksi jotain tekstiä, jolla mä en ikinä nähnyt näin hyvin tehtyä piraattia kyllä. Piraattiversio, mutta tämä on vielä ihan niin kuin aidon tuntunen tämä kansi, että ne on kyllä oikein vimpan päälle tehnyt kyllä piraattiversion tästä. Mutta joo, olen tän nyt 2 kertaa elämässäni katsoa ja mähän silloin sanoin, että mä en ole ikinä nähnyt sitä, mutta nyt mä oon nähnyt tämän 2 elämässäni ja kyllä täytyy sanoa, että
niin on vaikuttava elokuva kyllä, kautta linjaan kyllä, niin kuin ihan järkyttävä kerrassaan kyllä. Ja tää on neuvostoliittolainen elokuva, eli nämä joutu varmaan 10 vuotta taisteli sitä, että ne sai tehtyä tämän koko elokuvan sitten, että ja siis niin kuin viimeinen este, tiesitkö mikä tässä oli viimeinen este, oli siihen, että ne sai, että okei, lähdetään tuottaa tätä. Se oli se nimi, alkuperäinen nimi. Ja sen alkuperäinen nimi oli Let's Kill Hitler. Ja se oli mennyt siihen viimeiseen tapaamiseen se toinen äijä ja se oli soittanut sen toiselle, että okei, me varmaan saadaan tää rahoitus tähän nyt, mutta semmonen juttu, että meidän pitää keksiä niin kuin nimi, että 20 minuuttia mä menen junalla sinne ja mä soitan sulle sitten, niin meillä pitää olla uusi nimi. Ne ei tule päästään Let's Kill Hitler läpi missään nimessä. Ja se oli ottanut raamatun käteen ja sitten pistänyt sieltä niin kuin chapterin siihen eteen ja sitten siellä tuli ensimmäinen chapteri ja se oli ollut Come and see. Idi is Motri. Joo, semmonen elokuva. Siis niin tää on niin erittäin niin kylmähermoisten ihmisten elokuva. Mä en voi kaikille suositella tätä missään nimessä. Tää on, ei missään nimessä niin kuin, vaikka niin pienten lasten elokuva kyllä. Että jos vähänkään niin nykypäivän tapahtumat pelottaa, niin tämmöistä elokuvaa ei kyllä todellakaan kannata katsoa. Ja siis, siis tämä jätkä, mikä tässä näyttelee, niin uskomaton roolisuoritus ja se, että Zackari sanoi, että juttelin hänen kanssaan, oli kuulemma raskain rooli siihen saakka. Siis tämä ihan helvetin läpi joutui meneen tämä jätkä, se joka aamu joutui juokseen tyyliin 5 kilometriä hotellin ympäri, eikä saanut syödä mitään, tiedätkö. Ja mä en nyt muista ulkoista juttua, mutta ihan siis tyyli tiedätkö, kidutusta vastaava tämä filmin teko oli tälle pojalle. Ja siis se kohtaus, missä se on sen lehmän kanssa, kun ne ampuu valojuovia siitä. Ne ei ole mitään special effectsejä. Siis se on kameramies ja sitten se poika ja sitten se lehmä, niin ne on oikeasti siellä maassa. Samalla kun joku ampuu valojuovia siitä ylitte. Eikä ne ole mitään elokuvaluoteja, vaan ihan oikeita luoteja kyllä. Ton elokuvan ohjaajan vaimon elokuva, The Askent on myös hieno sota-elokuva, joka kannattaa katsoa. En ole kyllä tuommoista nähnytkään kyllä. Joo, ei ollut efektipommeja, ne ei miellyttänyt ohjaajaa, niin ammutaan sitten oikeasti. Ja Hannu Kivi, okei joo. Kyllä mä sanoisin, että tämä on elokuva, joka ehkä parhaiten kapturoi sodan tämmöisen raakuuden ja mielettömyyden. Ja myöskin sen, että semmoinen sattumanvaraisuuden. Tämä poika ei selviä sen takia, että se on nokkela tai ketterä tai ovelampi kuin muut. Sillä vaan käy säkä. Sillä käy uskomaton säkä. Ja siis hyvä esimerkki on se, missä pistää sen Lugerin sen päähän ja ottaa sen valokuvan, ne natsit siinä ja siinä naureskelee siinä. Ja siis ihan varma katsoja on siitä, että kohta ne ampuu sen, mutta ei ne vaan ammu, ne vaan jatkaa matkaansa siinä. Joo, Tää on siis... Mä en mielellään katsonut tätä uudestaan nytten tässä. Siis tää on hyvä elokuva, tää on palkitseva elokuva, mutta tää on myös tämmönen raskas elokuva kyllä katseltavasti. Että voi olla, että vähän aikaa menee sitten, kun seuraavan kerran katselen tätä kyseistä elokuvaa sitten. Suosittelen, mutta sillain omalla vastuulla. Joo. Siinäpä se. Oho. Juman kautta. Juman kautta juu.
I wish we angry faces. Okei. Rocky 4 tuli sitten vuonna 85, 27.11.85 ensi-iltaan USAssa. Ja aika nopeasti sitten helmikuussa sitten 14. päivä, ystävänpäivänä sitten 86 vuonna sitten myös Suomessa. Tämähän jouduttiin leikkaamaan minuutin verran Suomessa elokuvateatterilevitystä varten, missä haluttiin leikata kaikki nämä kohtaukset lopussa pois, missä näytetään sitä Politbyron porukkaa siellä katsomossa, joka taputtaa siellä Rockille ja näin. Siis kaikki kuvat niistä on leikattu pois. Mä oon nähnyt tämän elokuvateattereissa sen elokuva-arkiston versio. Itse mä oon nähnyt tämän 2 kertaa elokuvissa. Niin se teatteriversio, mikä oli se filmiprintti, niin se huomaa aina, se muuttuu vähän punertavaksi se kuva siinä, kun on ne leikatut kohtaukset, mikä oli palautettu siihen, tähän arkistoprinttiin. Niin. Mutta tässä on molokantinen, saakeli siisti Rocky 4 VHS kyllä. Eikö mulla muuten on varmaan 2 näitä kyllä? Voisin vaikka lähettää sen sinne. Niin. Tarina on varmaankin aika selvää pässin lihaa, eli Ivan Drago, Neuvostoliiton punakoneen nyrkkeilymasiina, saapuu Amerikkaan haastamaan riitaa ja ottaa sitten matsia Rocky Balboan parhaan kaverin kanssa, eli Apollo Creedin kanssa. Sen pitäisi olla vain tavallinen ystävyysottelu, mutta ei olekaan. Siellä meinaan kyllä toi Ivan Drago ottaa tosissaan ja pistää Apollon kanveesiin ja henkihän siitä lähtee kyllä pois. No, Rockyhan lähtee sitten haastamaan Neuvostoliittoon Ivan Dragon ja punakoneen ja menee treenaamaan sinne jokin kuuluisille Siperian vuoristolle sitten, mitä siellä on. Ja sitten yhdessä Paulien kanssa sitten treenaa itsensä huippukuntoon ja lopulta sitten otetaan matsi siellä sitten Politbyron pahan pesässä niin sanotusti, eli Moskovan sydämessä, saatana. Oi, siis jos Breakfast Club, niin kun kiteyttää 80-luvun nuorisoelokuva, niin mä sanoisin, että jos yksi elokuva kiteyttäisi niin kuin 80-luvun, no, en mä sano toiminta-elokuva genre, mutta niin kuin 80-luvun hengen, niin se olisi Rocky 4. 80-luvun amerikkalaisen hengen, can-do-asenne, niin kuin miehen taistelu vastoin kaikkia vastoinkäymisiä vastaan, voittaakseen sen tittelin, mitä hän haluaa. Paitsi hän voittaa nyrkkeilytittelin, hän voittaa koko kylmän sodan. Amerikkaa ei pysty pieksemään, se on taattua, nimittäin siinä on tieteellisesti rakennettu ihmisrobottikin on kyllä pelkkää paperia, kun pistetään kunnon Brooklynin amerikkalaismies häntä vastaan sitten jo. Mua aina naurattaa se alkuteksti, kun nämä nyrkkeilyhanskat tulee, ne iskee yhteen toisiaan, niin se Neuvostoliiton nyrkki niin kuin taipuu ennen, niin mä veikkaan, että siis siellä on joku insinööri oikeasti suunnitellut se, että ei vitsi, se on pakko se Neuvostoliiton nyrkki, että se niin kuin hajoaa niin kuin enemmän kuin amerikkalainen nyrkki, niin ne on varmaan miettinyt sitä tuntikausta. Miten me saadaan toi Neuvostoliiton nyrkki hajoon niin kuin nopeammin sitten? Niin, joo. Siis tää elokuva on ihan täyttä niin kuin 80-luvun MTV-tyyliä alusta loppuun, siis okei, leikkaustyyliltä lähtien. Siis nämä tappelut, nämä nyrkkeilyt on leikattu, kuten musiikkivideo, vähän sen tyylit. Mutta sitten nämä lukuisat montaasit, oliko tässä peräti 6 montaasia, niin kuin 85 minuutin elokuvassa. Se on aika paljon kyllä. Ja Robert Tepper, No Easy Way Out. Tarinahan kertoo, että se lisättiin aika lailla loppua kohtaan siihen
loppua kohti siihen filmiin, että oli niinku puula siitä, että se on vähän liian lyhyt, että pitää lisätä tähän vielä yksi montaasi. En tiedä, oliko toi totta vai paskaa, mutta näin mä oon kuullut. Ja sitten tietysti James Brown Living in America ja sitten tietysti Vincent D. Scola, siis toi musiikin tekijä, tämä ihan uskomaton soundtrack, siis se instrumentaalinen, just se instrumentaalinen treenikohtaus, missä on se nyrkkeilykristalli, se, kun toi Ivan Drago harjoittelee, niin se on se tietokone, missä on nyrkkeilykristalli. Se on varmaan antaa sitä salaista kosmista voimaa siihen Ivan Dragolle. Mä en tiedä, miten ne laitteet on, mutta ne on fantastic. Ja tietysti Paulien robotti, niin ihan mahtavaa settiä kyllä. Niin. Mutta nyt sitten on hyvä aika puhua myös tästä versiosta, mikä on 4K Ultra HD, eli täällähän on sisällä sitten molemmat versiot tästä, eli Rocky 4 ja sitten Rocky 4 Rocky vastaan Drago, eli sehän tuli tuossa 2022 vai 2003. Stallone leikkasi tuossa pandemian aikaan, leikkasi uuden version tästä Rockista, mitä nyt ei varmaan kun ei varmaan kukaan pyytänyt semmoista, mutta sen me kuitenkin saimme. Käytiin kattoon se elokuvissa ja olihan meillä se videokin sitten, kun ollaan Apassi ja Antti ja sitten ton Matsin kanssa siinä katsomassa se. Ja se on kummallinen versio, siis se on ihan uusi versio vanhasta elokuvasta, missä on erilaisia kohtauksia ja eri lailla leikattuja kohtauksia. Esimerkiksi justiin se, että mun mielestä ne nyrkkeilykohtaukset, ne on leikattu tässä uudessa versiossa paljon sellainen modernimmin kyllä, ja äänitehosteet varsinkin on paljon paremmat siinä uudessa, mutta mä en tiedä, onko uudempi välttämättä parempi, että Paulien robotti puuttuu tästä Rocky vastaan Drago-versiosta, ja sitten puuttuu nyrkkeilykristalli mun mielestä puuttuu siitä. Sitten siinä on jotain semmoisia uusia kohtauksia, mitä ei ollenkaan tässä vanhassa versiossa. Esimerkiksi se, kun Rocky menee juttelemaan siinä nyrkkeilykomissiolle ja pyytää sitä lupaa lähteä Neuvostoliittoon ja ne ei myönnä sitä lupaa. Sitä ei ollenkaan tässä Theatrical Cutissa. Eli siis nämä on periaatteessa pituudelta about yhtä pitkiä versioita, mutta tässä on enemmän siis erilaisia kohtauksia. Esimerkiksi mun mielestä Paulien rooli on pienetty paljon ja varsinkin sanonut toi Stallonen muija toi Brigitte Nielsenin rooli on tosi paljon pienennetty tässä. Ja vähän kummallista, mikä tässä on kanssa. Eikö se ollut Sage Stallone, joka näyttelee tässä sitä Rockin poikaa? Eli siis Stallonen oma poika. Niin mun mielestä siis yksi hahmo, mitä on kaikista eniten typistetty tässä, on se sen oman pojan rooli. Että sehän on kuollut. Siis toivottavasti mä en nyt puhu ihan pelkkää paskaa, että se oli se poika vai... Ootan nyt, mä varmistan, että mä puhun nyt ihan hevon paskaa tässä päähän. No ei se varmaan kyllä ollut. Talia Shire. Okei, mä en nyt tiedä, näyttelikö sen poikaa sen oma poika. Hei, mitä? Vodka ja pieni luritus laulusta No Easy Way Out, Rocky 4. Okei, mä sekoitan sen, että Saki oli Rocky 5 sitten. Okei, mä otan tämän takaisin. Tää tuli ulkomuistista, I'm very sorry about that, ei tule toistumaan, tai no tulee varmasti toistumaan, mutta siis tää on... Me pistetään Finlandia vodkan piikkiin ja nyt sitten otetaan vähän Finlandia.
Ootas nyt. Okei, mä en muista Easy Way Out. En mä muista sanoja, mutta ne sanat menee jotenkin näin. Ja siinä Rocky menee väärinpäin. Mä näen aina Rockin vain. Mä katselen VHS. Sit mä katson sen 4K. Eikä mä katsele enää VHS. There's no easy way out. There's no shortcut home. There's no 4K out. Giving away VHS can be wrong. Ei vittu mä oon tyhmä. Otetaan, nyt mua hävettää niin paljon, mutta täytyy ottaa äkkiä lisää vodkaa. Rocky menee väärinpäin. VHS ei ole leikattu, toi Rocky 4. Ei ole leikattu. Siinä on ne politbyro, koska siinä oli semmoinen juttu, että siis jos elokuvateatterissa leikattiin leffoja väkivallan takia, niin se oli about aina meni läpi. Mutta jos poliittisen syyn leikattiin elokuvateatterissa, niin sama asia ei päde kotivideokatseluun, koska tämä on niin absurdia, mutta siis se rinnastettiin elokuvateatterissa käynti, rinnastettiin niin joukkokokoukseen. Mutta niin kuin himassa sä pystyt nauttimaan tämmöisestä länsipropagandasta täysin rinnoin. Niin kuin, siis tämä on äärimmäisen epäloogista kyllä. It's about to burst. Joo, siis Burning Heart on kans aivan loistava, aivan saakelin upea biisi kyllä. It's a burning heart, it's about to burst. En kato Rocky VHS, vaan 4K ja kännään. It's a burning tape, it's about to burst. It's not gonna affect my 4Ks today. I'm gonna watch a 4K today. No niin. Joo, mutta Rocky 4, niin siis en mä tiedä. Siis tää on jo niin kuin helposti 10/10, 5/5 elokuva. Elokuva, jonka mä jaksan... Siis mä en kuseta teitä. Mä en vittu kuseta teitä. Mä katoin tän samana päivänä peräkkäin. Mä katoin 2 kertaa. Se oli pikkujoulun jälkeinen aamupäivä. Mä kattelin siis se, kun mä olin työpaikan kanssa, niin pienessä nyt Kohmelossa katselin tän 2 kertaa peräkkäin. Ensin Theatrical Cut ja sitten ton Director's Cut. Siis todellakaan se Director's Cut ei ole parempi versio, mutta niin kun, se on mielenkiintoinen, vähän niin kuin extra feature siihen perään, kun katsois. Mä haluaisin nähdä jotain extra, näistä ei missään versiossa mitään extra. Stallonen haastattelu. Olisi ihan mahtavaa nähdä, että niin kun, mitä se kertoisi, että no, miksi se tuli siihen johtopäätökseen, että Rocky 4 pitää niin kun, leikata uudestaan. Niin kun. Siis haluaisin nähdä kyllä, ehdottomasti. Ja varmasti seuraavan kerran kun katselen tän, niin varmasti tuun katselemaan molemmat versiot siinä sitten kyllä. Joo. Helposti voi katsoa, sanoo Tutipuntti, ja Niko sanoo, että todella helposti. Rocky 4 voi katsoa aina uudestaan ikuisesti. Se on ihan totta, Matti, kyllä. Helvetin totta. Mitä te annatte Rocky 4 tähtiä? Mä annan täydet 5 tähteä kyllä. Ja aina ja ikuisesti.
todellinen nyrkkeilykenttien tuntematon sotilas. Ja hei, tää oli viimeinen elokuva, mitä mulla nyt teille tänä iltana on sitten, että siinä se oli. Nyt se on aika pistää 85 vuosi pakettiin. Aika uskomaton elokuvavuosi. Mä en nyt ole laskenut montako elokuvaa mä käsittelin tässä, mutta varmaankin 90 ehkä. Lähemmäs 90 ainakin kyllä. Jos vielä lasketaan Pornocorner ja Videocorner mukaan, niin se on helposti enemmän kuin 100 sitten kyllä, joo. Mitä mieltä ohjaajan versiota? No mä just selitin, että ei se ole niin hyvä, mutta siis se on erilainen versio. Että mun on tosi vaikea niinku kriittisesti arvioida siis kun se on tosi kummallinen fiilis. Mä en tiedä mitään toista tapausta, että tommonen legendaarinen vanha elokuva olisi leikattu uusiksi sillä lailla, että siinä on erilaisia kohtauksia ja vanhoja kohtauksia on poistettu siitä. Että siis se on kummallinen, se on jotenkin skitsofreeninen, kun kattelee sitä. Mutta onneksi vittu, siis ihan oikeesti, onneksi tässä niin 4K:ssa on nämä molemmat versiot. Sitten olisi alkanut tiedätkö, niin kuin kopeikat ropiseen saatana, kun jos olisi niin kuin, vaan niin kuin se uusi versio. Ei vittu, siis tommonen George Lucas-tyyli, niin jumalauta, sitten olisi kyllä niin kuin lähetty, vittu, sitten olisi barrikaadille lähetty, se on kyllä ihan taattua kyllä. No joo, Tähtien sota, no joo. Mä sanoin klassiset elokuvat. No ei vaan. On ne nyt klassisia elokuvia kyllä. Mutta joo, siinä on toinen esimerkki kyllä. Jep. Mutta siinä on katsojien lista sitten, niin siellä on katsojaton yleisö on puhunut, että kyllähän se näyttää siltä, että Commando on suvereeni ykkönen, 129 ääntä euroissa. Commando 1 ja Rocky 4, niin kuin hyvä, erittäin hyvä kakkonen kyllä niin kuin sitten 94. Sitten on To Live and Die in L.A. Me taidettiin puhua sitä ihan ensimmäisessä 84 vuoden lähetyksessä, joko siinä tai toisessa sitten. Ja Come and See, yllättävän korkealle tämä Come and Seekin sitten kohos sitten, vaikka voisi kuvitella, että tämä on aika marginaalinen elokuva kyllä, että on iloinen siitä. Pale Rider, siitäkin puhuttiin mun mielestä ensimmäisessä lähetyksessä. Back to the Future myös taisi olla ensimmäisessä lähetyksessä. Fright Night, ai että se on mun suosikkeja kyllä. Siitä puhuttiin muistaakseni toisessa lähetyksessä sitten, ja Breakfast Club puhuttiin tästä lähetyksestä. Ja sitten Rambo 2, taisi olla ensimmäisen lähetyksessä kyllä, ja Death Wish 3 oli tässä. Fletch, sen mä unohdin jo. Siitä, oliko se taisi olla ensimmäisen kanssa kyllä. Montako leffaa sulla on, jos lasket kaikki formaatit yhteen? En mä muista, siis se tieto löytyy tuolta videospace.fiistä, kun valitsee mut ja sitten katsoo mun listat ja omistetut leffat, siellä on koko numero siitä sitten. Autokoulun apuluokka, Demons, Phenomena, Police Academy 2, Hei, niin, hei! Loppuun, nyt, anteeksi, tää piti tulla aikaisemmin. Mä ajattelin, että puhutaan tästä. Vielä niinku honorable mentionit, tiedätkö? Että niinku filmit, mitä nyt en varsinaisesti käsittele tässä, mutta kuitenkin puhutaan näistä. Tästä on puhunut jo, ja tää on hyvä filmi Vihollisen armoilla, eli Enemy Mine. Dennis Quaid ja Louis Gossett Jr. näyttelee tämmöistä avaruuden taisteluparia, jotka on sitten joutuu samalle planeetalle, eli ihmiset käy sotaa tämmöistä alienrotua vastaan, ja sitten ne haaksirikkoutuu, tämä ihminen ja sitten tämä, mä en muista mikä nyt rodun nimi oli haaksirikkoutuu samalle planeetalle, ja sitten ensin tämä Dennis Quaid joutuu taistelemaan näitä planeetan olioita vastaan ja luontoa vastaan, ja näin, ja sitten se huomaa, että tämä alieni on siellä, ja sitten alkaa tappeleen keskenään, mutta yhdessä ne sitten tajuaa, että niiden pitää tehdä yhteistyötä siellä planeetalla, että ne voi selvitä. Ja tämä on vähän niin kuin remake siitä Lee Marvin ja Toshiro Mifune leffasta, se Hell in Pacific, mutta avaruudessa.
Oikein mukava filmi ja hyvä filmi, ja oliko tämä Wolfgang Petersenin ohjaama kyllä, että niin kuin näin. Ehkä vähän tunnettu elokuva kyllä, mutta en nyt katsonut sitä tätä lähetystä varten, koska tämä oli tuoreessa muistissa ja me ollaan puhuttu tuossa leffamätössä tästä aikaisemminkin kyllä jo. Ei tämä mun mielestä mikään lapsellinen elokuva. No joo, olihan se on vähän tämmöinen niin kuin positiivinen, niin kuin, miksi se sanotaan, optimistinen loppu kyllä. Mutta mun mielestä hyvin tehty elokuva ja jännittävä ja siis erilainen elokuva kyllä. Ja siis niinku, tätä mä just tarkoitan, kun mä puhuin Predator Badlands-arvostelussa siitä, että tiedätkö, siitä voisi saada tosi kiinnostavan, tiedätkö, jos joku menee vieraalle planeetalle ja se joutuu tutustumaan siihen, varoon niitä monstereita tällä, kun siihen annettaisiin vähän aikaa, tiedätkö, jos jollain olisi jotain painoarvoa, niin se voisi olla kiinnostavaa, mutta jos, niin kuin esimerkiksi tässä niin kuin on aikaa perehtyä kaikkiin asioihin, mutta kun ei mun mielestä siinä Predatorissa ei kauheasti ollut kyllä. Niin. Mutta joo, se oli honorable mention numero 1. Ja sitten on Jackie ja John, Machikan, Jackie ja John. Onko Nikola kotiräntsillä tätä? Ehkä yksi varmaan harvinaisimmista näistä Warner Brosien kaseteista on Jackie ja John suojelija Protectorn. Leikattu kasetti. Tämä on kans 85 vuoden elokuva ja tämähän oli James Kickelhausin ohjaama Jackie Chan elokuva, missä myös näyttelee toi Danny Aiello. Newyorkilaiskyttä ja Jackie Chan on newyorkilaiskyttä ja yhdessä matkustavat Hongkongiin hakkaamaan rikollisia. Mä en katsellut tätä nyt sitä varten, että tästähän tulee 4K. Sen piti tulla tänä vuonna jo, mutta se on myöhästynyt. Mutta 88 Filmissa tulee maaliskuussa. Mä lupaan silloin puhua tästä enemmän sitten, mutta en nyt halunnut sitten ottaa tätä käsittelyyn sitä ennen. Olisihan multa löytynyt se Future-filmin Blu-ray, mutta säästetään tää sinne sitten ensi vuodelle sitten. Onhan tässä kuitenkin aika hyvä filmi kyseessä kyllä. Protectorn. Ai, Warner Molos. Ja sitten vielä, ennen kuin mennään loppuarvontoihin, niin vielä yksi honorable mention, eli Stuart Gordoni, Reanimator. Olis tää Brian Usna. Mutta hei, vanha kunnon Reanimator Splatterin kulmakivi ja amerikkalaisen Splatterin kulmakivi Herbert West ruumiiden ylösnostattaja. Vai mikä se on se H.P. Lovecrafti, se kirja, mihin tämä perustuu. Niin, kyllä te varmaan tämän elokuvan tunnette, niin kuin tiedätkö, kannesta kanteen. Mutta tästä, siis mä olisin toivonut, että se olisi ehtinyt. Mä oon tilannut Second Sightilta sen 4K. Se on varmaankin postissa nyt, mutta se ei vaan ehtinyt tähän lähetykseen. Se on julkaistu mun mielestä nyt, niin kuin, oliko se nyt, vai oliko se virallinen julkaisupäivä, taisi olla 8. päivä joulukuuta, mutta mun mielestä tuli mulle ilmoitus siitä, että on postissa nyt. Limewood Medialta vai mistä se tulee, mutta vähän toivoin, että olisi tullut niin kuin eilen, niin olisin kerennyt katsoa sen, mutta ei nyt tullut, mutta puhutaan siitäkin sitten varmaan lisää sitten myöhemmin, mutta elokuvahan on ihan klassikko kyllä, ja mulla ei ole mitään Blu-rayta tästä ikinä ollutkaan, joten mielenkiinnolla odotan sitä 4K-upgradea, koska tää on leffa, mikä tosiaan ansaitsee sen kyllä. Mad Max Road Warriorista ollaan puhuttu kyllä silloin ensimmäisessä lähetyksessä kyllä. Jes, tää on kyllä legendaarinen filmi, ei siinä mitään. Mutta hei, mä teen tästä joko videotalkkiin tai sitten niin kuin videospaceen. Teen oman videon sitten kyllä tässä. Joo. Jaha, Kimmon leffavlogi on saanut hommattua Back to the Future Limited Edition Steelbook. Noniin, mulla on ei ole Steelbook, mutta mulla on kanssa se samat 4K:t kyllä tossa, niin oi, on kyllä hyvä. Stuart Gordon kanssa ristiriitainen ohjaaja, eka Reanimator, sitten Dagon ja Robot Yöks ja sitten Fortress. Mitä? Robot Yöks on vitu hyvä. Robot Yöks on vitu hyvä. Kyllä me käytiin Polystory läpi 85 vuoden liveissä. Kyllä käytiin.
Toni Tornator piti odottaa loppuja varmistaa, että Commando pitää pintansa ennen kuin pystyy tykkäämään livestä. No hei, ei ole live vielä loppunut, että sä varmaan vähän liian aikaisin tykkäsit tästä livestä. Että on vielä mahdollista, että tulee tommonen niin kuin, 40 € superchatti ja pistää sitten Rocky 4 sinne ykköseksi sitten. Kyllä se on täysin mahdollista kyllä. Näyttelikö Tina Turner ikinä missään muussa kuin Ukkosmessa? Se on muuten hyvä kysymys. Näyttelikö? I don't know. Mutta ei se mun mielestä mikään huono näyttelijä ole, että olisi ihan hyvin voinut näytellä. No joo, mutta Cameo Last Action Heroes, no joo, mutta ei, se on cameo-rooli ei mun mielestä ole näyttelijäsuoritus kyllä. Ei ole legendaarista siis me ollaan käsitelty se jo aikaisemmin kyllä. Mun mielestä oli ensimmäisessä 85 vuoden lähetyksessä oli Mad Max Beyond Thunderdome. Ei ole mikään, siis tää on 4. osa näistä 85 vuoden leffoista, että John, niin katon ne aikaisemmat sieltä, jos et nähnyt niitä. Tina ei tainnut olla Struktur. No ei todellakaan olla. Joo, ja hei muuten 86 vuodesta muun muassa kovia filmejä tulossa sielläkin sitten. Howard the Duck tulee, Big Trouble in Little Tokyo tulee, eikö, Big Trouble in China, mikä? Big Trouble in Little China. Siellä on vaikka kuinka monia. Eli mun mielestä 86 vuosi ei kyllä ole mun mielestä yhtään sen pöljempikään kyllä. Että katsotaan, mä pistän nopeasti siihen. Heitetään vähän sneak peekkiä. Vähän sneak peekkiä. Top Gun, Crocodile Dundee, Karate Kid 2, Aliens, Star Trek 4, Cobra, Poliisiopisto 3, Golden Child, Poltergeist 2, Kärpäne, se on tossa vaan edellisen vuoden jo. Friday the 13th Part 6. Joo. Kyllä siinä kuulee on paljon kovaa settiä tulossa ensi vuonna sitten. Niilin jalokivi. Itse asiassa muuten, eikös Niilin jalokivi ollut 85 vuoden filmi, mutta no joo, kuitenkin. Jäätävä Bolte kyllä tuli muuten. Ja Uno muuttaa maalla. Mun äänet ei varmaan reksitä, mutta John Matrix siis Commando. Mitä? Menikö multa joku superchatti ohi? Menikö systeemiltä joku järjestelmältä? No joo. John Matrixille, eli 6 €. Joo, ei, siis, sorry. Mä en ole vielä niin hyvää järjestelmää keksinyt, että se niin pystyisi tollain laskees. Nyt mä pistän manuaalisesti Commando, 6 €. Noin, nyt on 135 on Commandolla. Koska muuten käsittelit Commando? Se oli edellisessä lähetyksessä, joo. Se on muuten se kansikuvakin. Siinä on Arnold Schwarzenegger siinä, niin joo. Oliko se nyt sitten, sanotaan 1,5 kuukautta sitten se edellinen lähetys. Mä en nyt tarkkaan muista, koska se oli. Joo, Stand By Me, Blue Velvet, ai, kyllä se on niin hyviä. Brighty, ui. Ostin Howard the Duck-elokuvan, kiitos tämän kanavan. En ole koskaan nähnyt, piti laittaa kassallisuuteen nopeasti. Kyllä, Tommy Lee Cooper, hän tietää mistä hän puhuu kyllä. Heitetään vähän kato sneak peekkiä 86-leffoista kyllä. Heartbreak Ridge, se on realistinen sotaelokuva, kuten tosiaan Jäätävä Bolte. Nonni. Hei, nyt alkaa oleen arvontojen aika siinä sitten kyseessä.
Highlanderi on, kyllä. Painakaa hei tykkää, jos tykkäsit näistä, jos otetaan ensi vuonnakin vielä lisää sitten näitä tosiaan vuosikatsauksia. Todennäköisesti otetaan, mutta mä en tiedä vielä kuinka monta. Mä en ole vielä laskenut sitä, moneenko sitä kapasiteettia riittää. Painakaa tykkäistä, jos on joku, joka ei tilannut kanavaa. Painaa tätä tilaa kanavaa ja painaa, että sanota kaverikin tilaa. Paina kaveria, että sekin tilaa kanava. Paina kaveri. Paina kaveria niin, että se tykkää tilata kanavan. Niin. Ehdottomasti lisää tätä. Oot aivan huippu. Enkä ole. Te olette huippuja kyllä. Minä olen paska. Minä olen paskaa porsaan perseestä. Kivoja nostalgiatrippejä. Ja toivottavasti olette myös nauttinut myös Video Corner ja Sex Corner osastoista. Mä voisin ehkä vähän, toi on vähän niin kuin, ehkä niin kuin tommonen vähän niin kuin side, mikä se sanotaan, semmonen vähän niin kuin sivuajatus tää Sex Corner. Siihenkin voisi vähän panostaa kyllä. Niin. 9,5 viikkoa muuten tulee kans 86. Mä en oo ikinä nähnyt sitä. Mä odotan innolla, että mä pääsen kattoon kyllä. Close Range. Hei, Close Range tulee just Vinegar Syndromelta. Ui. Mutta kiitos Sepi XXX nyt vielä. Oliko siinä viimeinen superi siinä sitten, niin mennään arvontaan sitten kyllä. Oi, Armed Response, eli Jade Jungle. Ai saatana, siinä on kovaa setti. Helvetin kovaa setti. Laitatko tuon lopuisen 85 listan Facebookiin? Niin siis tarkoitatko sä nyt tätä top-listaa, mikä tässä... Joo, mä pistän ton top-listan, niin mä voin jakaa sen... No, okei, mä jaan sen Facebookiin tuonne Facebookin yhteisön välille ja Discordiin. Vilho tarina. 85, mitähän mä tein 85 vuonna? Muistaakseni me asuttiin silloin Kemian kadulla Hervannassa, mä ja mun äite. Ja mehän oli silloin hetkinen, mä oon ollut 6 vanha silloin, 5 ja 6 vanha. No, en mä nyt osaa oikein niin tiedätkö, laskea mikä aika oli mitäkin kyllä, mutta niin kun, siis siihen aikaan varmasti asuttiin Kemian kadulla ja mä kävin Kisapuiston tarhassa silloin, joo. Se on, tiedätkö, kun miettii jotain tämmöisiä, niin kuin, tiedätkö, lapsuuden juttuja, niin silloin kun ensimmäiset 10 vuotta, ne niin kuin, se blendaantuu tosi paljon niin kuin toisiinsa. Olikohan se just 85 vuosi silloin, kun me käytiin Legolandissa Tanskassa? Täytyisi varmaan äiteltä kysyä, että mikähän vuosi se oli. Asuntoautolla. Joo. Mä muistan siellä semmonen ihan vitun siisti semmonen siipiratas alus, niin kuin melkein oikein kokoinen, rakennettu Legoista. Mä olisin, ai saatana, mitenköhän toi on tehty? Niin kuin, no varmaan Legoista, mutta niin kuin, ai vittu, hieno. Se on about ainoa asia, mitä mä muistan sitä Legolandista kyllä. Joo, ja Lötköjen yö on kans ensi vuonna. Ja No Retreat, No Surrender, kyllä. Joo, mä imin Legolandissa tissiä. Noniin, okei. Nyt sitten otetaan arvonta superchattaajille. Elikkä mä kaivan tästä nyt erä 2 sitten esiin. Ai. Erä 2. Epis 33, Kimmo Leffa Blogi, Sampola, Ossi Leffa Arkista, Aatte Sakari, Hessu Hoopo, Juuso Paakko, Ghost Dogi, Kummidus, Niko, 75 Simpuli ja Sepi XX. Täällä on, nyt on vähän pelureita.
hyvä sauma voittaa kyllä. Mahtavia, great prizes. Mutta sieltä se lähtee. Toisiksi viimeistä kertaa. Se pyörii sitten, ai caramba, baby! Sieltä se lähtee, äijät on satana itsenäisyyspäivänä pistetty suoraan satana telotusjongiin, että siellä on vierasvalta vaatii satana paskaa, mutta ne ei sano mitä. Ne sanovat, että haista sä vittu, satana kusipää, mene vittuun satana omaan maahas. Vittu, tää on Suomi satana, tää on itsenäinen Suomi satana, täyttää mitä, en mä edes muista montako vuotta Suomi täyttää, mutta onko se 105 vuotta vai 104, mutta ei se mitään, tässä pelissä ei mikään vittu kissanäntiaita, ei aloita saivarsteroa eikä yhtään vittuilla mitään, varsinkin jos on satana jostain idästä kotosi. Saatana, painu vittuun takaisin sieltä, koska nyt on Ossi Los Angeles ja sitten Atte Sakarinen on siellä keskenään tappelemassa, satana viertää viimeisiä iskuja, satana tällä turpaan tulee niin perkeleesti, mutta kumpi näistä herrasmiesistä on vittu voittaja, kumpi on voittaja, mä en tiedä sitä, siellä on Ossi menee johdossa, mutta satana Atte Sakarinen tulee satana mutta nyt otetaan voittaja, ja mä olin, se on kyllä varmasti, kova! Ossi Los Angeles hyytty viimeisellä metrillä, perkelee! Mutta Aate Sakari, se oli saatana. Se vei sitten peli. Herranjumala. Mutta Aate Sakari on varmaan ensimmäistä kertaa voittamassa niitten. Pistä osoitteesi ja laita sähköpostia trashvideofinland@gmail.com. Laita osoitteessa, moi mä oon Aate Sakari ja voitin toisen palkinnon, niin sillä tavalla saat palkinnon sitten. Tosi kova. Ja Ossi Los Angeles, hyvä kakkonen. Kakkonen on ykkönen. Aate Sakari on uusi JJ, pitäisi olla osa. Okei. No hei, mä en mitenkään muista tuommoista asiaa. Sun täytyy lähettää tästä mailia, että niinku JJ, että sun on mun oset. Jos viitsit. Niin, siinä Ossi Los Angeles meni haisteleen kukkasia siinä radan varteen ja sitten meni vihollinen ohi. No niin, hei, nyt taas uudella tapaa, jos kenelläkään ei ole mitään sitä vastaan, ettei vedetä random wheelia, vaan tällä tavalla, jos me otetaan supersäkkijäsenet tässä kisassa tällä, niin kaikki on silloin mukana, kaikki, jotka on supersäkkijäseniä, eikä se vaadi sitä niin kuin paikalla oloa. Mielestäni tämä on reilua. Kaikilla on yksi ääni. Ja myös kaikki on mukana tässä kaikkien nimellä sitten. Että jos tämä nyt ei niin kuin pahoita kenenkään tunteita, niin mennään tällä arvonnalla sitten. Eli nimihuuto arvonnalla siinä sitten. Ja mä voin sanoa spin the fucking wheel. Mutta 6.12. Supersäkkin jäseniä on kyllä Jamde, uusi jäsen, Korodei, Elkemp 1, Mies Velatasta, Niko Räsänen, The Wayne, JK, The Sampola, Timu M, California Jani, Markus Käänsäkangas, Marko Noma, Juhani Mäki Ainali, Bobby Lupo, yo Bobby, where's Richie? I know who did we, Bobby Lupo, Dream Evil, Mikko Heinonen, Someone, Hessu Hoppo, Konero, Niko 75, Jack Rautio, Savikko 24, Niko K, Jip 81, Te Kaippaaja, Kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketun Leipä, Henk Meisters, Harri Jokinen, Baritonisti, Kokko, Freakasoid, Dunked, Yläpelti, Nappi Ojala, Epis 33, Oisku 10, Kondis ja kaikki. Niko 75, 51 kuukautta ollut supersäkkiä. Herra jestas. Herregud. Ei saa puhua ruotsia eikä venäjää, kun ollaan itsenäisyyspäivänä.
No niin, mutta siellä on kanavan supersäkki jäsenet. Heille kaikki kiitos. Arvostan tukea. 39 supersäkkijäsenestä. Mielestäni, mun tietääkseni tämä on ennätys. Mun mielestä koskaan ei ollut enempää kuin 40. Tai siis ei ollut 40, joten tämä on pakko olla ennätys. Joten jälleen kerran, tupla kiitos. Itsenäisyyspäivän vastaanoton kiitos kyllä. Ja sieltä se lähtee sitten ihan tuota pikaa. Tää on niinku tosi raaka. Tässä on niinku 39 sälliä on telotusjonossa ja sieltä heti ensimmäiset lasautetaan pois. Tämä on raaka peli. Otetaan äärimmäisen raaka peli. Otetaan 10 sekunnin peli raksalla saakeli. Joo. Ja sieltä se lähtee 10 sekuntia speedia. Tää kestää varmaan koko illan. Mutta ei se mitään! Siellä on äijä rivissä. Ketkä on ensimmäiset 2 uhria, jotka lähtee täällä. Se on 10 sekunnin sytytyslanka. Dynamiitti palaa jo. Sieltä lähti 3 jätkää. Marko Nomaanillakin yksi. Minä en nähnyt, ketä se muut oli. Mutta tässä oli vasta 3 jätkää. Jumalauta, 10 kertaa vielä tämä. Ei, sieltä lähti. Saatana äijä tipahti. 3 jätkää tipahti sieltä. Mutta kuka on seura? Mies velatas oiskuja, joku kolmas, ei saatana, 3, siellä on satana natsi-upseeri, venäläisryssä on siellä satana pistolin kanssa, satana kusimuna, mutta se ei todista hevon vittuakaan, koska tämä on raatteenti ja satana suomalainen Suomi-poika voittaa, että kyllä se on taisteluun satana käytävä. Ei, Niko Kalifornia Jani ja sit joku kolmaskin tipahti, mä en näe niitä kaikkia 3 yhtäänkään, ei satana, ai, ei tässä kestää, mä en tiedä kuinka mä jaksan juontaa tällä energialla, helvetti energia loppuu, satana, annapa vähän voimajuomaa, otetaan voimajuomaa, saatana, voimajuomaa otettu, nyt taas jaksaa satana huutaa, niin perkeleesti, sieltä kerran 2 ja joku toinen tipahti, ei, älä nyt hidastele nyt enempää, perkeleen peli, speed, 10 sekuntia, tämä on liian, JK ja kaikki putosi maan päältä pois, perkele, kuinka kauan tätä vielä kestää, Einari Keskiaho, ei, montako ihmistä täällä on, vielä pari Toonisti, Epis 3, Sampola, ei, Timo, ei, älä nyt ala yhtä vaan kerralla pudota, tässä kestää koko yö, saatana, ei, kuka seuraavaksi tipahtaa, ei, yläpelti tipahtaa, no, hei, oikeesti tässä kestää, voiko tätä liikuttaa tässä, noniin, tipahtaako se nopeammin, jos mä vaihdan nyt lennosta, Mikko Heinonen tipahtaako seuraava äijä nopeammin tästä näppiojalla, no niin, tämä on vähän järkevämpi vauhti, kun se yhtä kertaa puhuttaa, Dream Evil tipahtiin, no niin, nyt sieltä alkaa äijää tippua, saatana, se Sampola perkele putosi, kuka se on, Niko perkele, saatana, oi, kuka seuraavaksi putosi, perkele, oi saatana, onko se, ei, Henkmeister, siellä on nää Epis, Team Ketolama, Heshopo, Elkep, ei ole enää Episkään satana elossa, siellä on 5 äijää enää, Tevein, Juhani Mäkiän, Elkep, kuka, Team Ketuleipä, Hessu, Hopo, Juhani Mäki, ei Juhani Mäki älä tipat, Tevein, on enää jälleen 3 äijää satana, kuka siellä vielä, mä veikkaan, Hessu, Hopo, voi perkele, siellä nyt on enää 2 äijää, se on viimeinen taistelu, ei jumalata, vauhtia miehet, saatana, tänne ei tulee makaa, perkele, mulla ääni loppuu, perkele, Finlandia vodka ei riitä tähän, kissan, saatana, rahatteen tie, saatana, raksa on rauhoit, perkele, mä en edes keksi mitään mielenkiintoisia anekdootteja enää, perkele. Tässä sonit jo viimeiset. Naapurit varmaan kuulee, satana yläkeränä ja hermostuu niin vitusti, satana, satana se psykopaatti, satana jakomielitautinen runkkari huutaa siellä satana koko yö, satana raatteet ja sitä ja tätä tällä, mutta kerranhan se on vaan itsenäisyyspäivä vuodessa, joten silloin mä huudan, mitä vittua mua ikinä huvittaa, satana, ja se on voittaja on The Wayne, hirvee loppukiri, perkele, saatana. Holy shit. Niinku, mulla mielestä taju lähtee tässä niinku jo. Holy shit. Onneksi olkoon The Wayne. Kirjoitetaan nyt sitten. Siinä, hei, nyt se on 85 taputeltu. 85 taputeltu. Mä pistän tämän listan vielä sitten huomenna tonne näkyville sitten, että
oon pahoillani siitä, että se alkuvuoden lista nyt ei kopioitunut se täysille, mutta niinku, shit happens, man, kyllä. Vielä kerran kiitoksia kaikille katsojille ja kiitoksia kaikille tukien jäsenille ja kaikille tilaajille ja kiitoksia kaikille uijujäsenille ja erityisesti Supersäkkin jäsenille ja kiitoksia kaikille superchattajille ja kaikille, jotka äänesti tähän listalle, kyllä. Palataan sitten 86 vuonna asiaan, ei vaiskaan, ensi viikolla on toi videopörssi, jos en nyt ihan väärin muista, se on aikatauluttu siihen sitten, niin. Okei, hei, mä katson, siellä kysytään mitä loppuvuonna livessä, niin mä kerron teille mun suunnitelman tässä nyt sitten, kun sieltä kerta kysyttiin. Niin mä otan kalendar tähän auki, niin ensi viikolla 13. päivä lauantaina videopörssi, sitten 19. päivä, se on perjantai, koska 20. päivä on Cinemadrome joulutupla, niin 19. päivä on Skifi-trilogia pikkujoulut, eli käydään toi Matsin tekemä Skifi-trilogia läpi ja pidetään pikkujoulut. Sitten näillä näkymin jouluaattona unboxata. Okei, voi muuttua, saatan muuttaa mieleni. Jos mä muutan mieleni, niin sitten unboxataan tiistain sitä ennen jouluaatto. Sitten 27.12. uuden vuoden live 2025 pakettiin. Puhutaan kaikkia, vähän niin kuin vapaampaa aihetta, höpötellään kaikki höpinää ja otetaan pari paukkua samalla sitten, antaa paukku. Mutta siis uuden vuoden aattona varsinaisesti mä en ole suunnitellut pitäväni liveä, mutta come and see, Idi Ismotri, ei sitä ikinä tiedä. Kiitoksia tästä illasta, on aina ilo puhua teille, koska te olette niin hyvä yleisö ja mä nautin siitä tää on aina mun viikon kohokohta myös meikäläiselle kyllä. Hyvää yötä, hyvää itsenäisyyspäivää, parempaa ensi vuotta kuin tämä vuosi.